Aina-lehti uusi. 2+:ssa on nuoren perheen ihanous. Nykyposti koko kansa jottoja maaliin ja suurikin lue tekniikan maailma. Tieto tekniikasta ihan pihalla. Tule kioskiin. R-kioski, sellaisena kuin sinä haluat. Sloggipöksyt aina hyvät ja hyvännäköiset. Ne ovat puuvillan pehmoiset ja pysyvät uudenveroisina. Sloggi, se ryyppytön. Pesusta pesuun, ripyttömät sloggipöksyt ja paidat. Hyvät ja hyvännäköiset. Sloggi, se ryyppytön. Philips Videopack vie sinut huimiin seikkailuihin ja vauhdikkaisiin kilpailuihin. Pelaa kaverin kanssa tai yksin. Vaikeusaste taidon mukaan. Yli 50 eri pelikasettia ja lukuisia eri vaihtoehtoja. Riemukkaisiin hetkiin Philips Videopack videopeli. No niin. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Videospacein ensimmäiseen 1984 vuoden elokuvat lähetykseen. Täällä ollaan ja onpas ollut kyllä todella kuuma päivä tänään. Täällä on Tampereella hellettä niin perkeleesti ja se todellakin todistaa sitä, että nyt on tulossa kyllä helkkarin kuumia leffoja sitten tästä 40 vuoden takaa. Kyllä, hyvää iltaa. Ketäs meillä täällä on? X-Nestori, Jari Toijonen, Ruge, Tarkkis, Niko 75, elokuva herra, Nobody, yeah. Siellä Jamo Salonen sanoi, että ostaisin slokkin sit muijalle, ettei tuu ryppyjä enempää. Joo, siinä oli hyvä mainos kyllä niinku. Hyvä mainos kyllä. niin. Ei varmaan enää menisi kyllä tommonen mainos, ainakaan MTVllä läpi kyllä toi Sloggins mainos, mikä tossa nyt oli, joo. Naavaparta kysytään, ai tänään joo, siis tosiaan pieni poikkeus nyt, huomenna mulla onkin menoa sitten, en edes tiennyt, että vielä viime lauantaina, että tulee tämmönen pienet synttäribileet sitten, tuplasynttäribileet sitten, niin huomenna menee sinne sitten, niin mä ajattelin, että vedetään nyt pitkästä aikaa tämmönen perjantai live sitten, niin ei tarvi sitten tulla mistään puistosta tänne sitten live taas niinku lässyttää, vaikka siitä eräät teistä varmaan olisi nauttinut varmaan ylitse kaiken kyllä, mutta eiköhän sinä huomenna sitten saada taas jotain vaikka kuvasatoa siinä kyllä, joo. Halloween Jack sanoi, että ai saakeli kun on seksyhelle, joo todellakin, siis ihan sikakava, mutta huomenna varmaan pitäisi vähän viilentyä, mitäs mitäs se siitä mieltä? Rukella on muutto huomenna, vittu mikä stressi näiden vilimien kanssa. No niin, hyvä, että silti Ruge oot päässyt tänne liveen sitten lähettelee vähän viestejä sinne ja Naava Partta sanoo, että tulee tuskahiki vempatessa, oi. Viikonloppu alkoi nyt, niin oot vapaa duunari, sanoo Jamo Salonen. Kyllä, tänään siis käsitellään kevään ja kesän 84 vuoden elokuvat. On luvassa Visamäkistä ja vähän Spedea ja sitten on Friday the 13th vähän luvassa. Ja aika kova kevät kyllä oli. Mä nyt ajattelin, viime vuonna mä tein 4 näitä lähetyksiä, mutta mä ajattelin, että mä nyt kompressoin nää 2 lähetykseen. Eli 1 ja 2. Ja sitten tässä on lisukkeena sitten on semmonen kuin videosäkki, eli mulla on tässä läjä videoita, mikä on 84 vuoden leffoja, siis semmosia leffoja, mikä on mielenkiintoisia puhua, mutta ei nyt välttämättä tarvi omaa sekvenssiä sitten siitä tehdä, niin se on videosäkki-osuus tässä sitten, ja tietysti on uutisia sekvenssi on tässä kanssa sitten. Se mitä ei ole tässä on sensuuria, koska vittu
siis tajusin, että siis kato, kun tästä mä oon niitä kattellut näistä studiokirjoista, ja mulla on Studio 14, eli tää on 84 vuoden kirja. Tää oli viimeinen, mitä mulla on. Mä en tiedä, jatkuuko studiokirjasarja tästä enää, mutta siis tää tarkoittaa sitä, että tässä on 83 vuoden päätökset. Jos on Studio 85 kirja, niin siinä olisi 84 vuoden kieltopäätökset, niin mulla ei ole semmoista kirjaa. Niin se nyt jäi tästä. Kenties sitten, jos mä saan semmoisen kirjan, jos niitä edes on, niin saan semmoisen kirjan sitten ensilähetykseen, niin sitten korjataan tilanne, mutta niin kuin tällä hetkellä mulla ei semmoista ole, ja ei ole oikeastaan semmoista järjestelmää, missä voisi selata tommosia niin kuin elokuvatarkastamon kieltopäätöksiä. Että mä tiedän, että on semmosia jotain niin kuin, semmosia niin kuin, monisteita ja tämmösiä, mistä pystyy selaamaan niitä, mutta mulla ei ole semmosia, joten näillä mennään nyt sitten tällä kertaa, mutta eiköhän me pärjätä ilmankin kyllä sitten kyllä. Matti sanoi, että hemmetin kova leffavuosi on kyllä nytten kyllä, on todellakin joo, sitä vähän etukäteen tietysti on katsellut tuossa. Ja True Misty sanoi, että moi, tänään vedetty 3 treenit, nyt on hyvä ottaa leipiä ja katsoa tätä. Ai mitä, 3 treenit, mitä sä oot True Misty tehnyt sitten? Jamo Salonen 249, tästä Väyrynenkin tykkää, joo. Olettaisin näitä Jamo Salonen äänestää sitten Hall of Fameille vapaa duunari Ville Kalle, jonka katselin muuten ekaa kertaa elämässäni sitten mä kirjoitan vaan vapaa duunari, koska se on DVD-titteli, niin 2,5 on äänestetty. Eli kaikki varmaan tietää, että mä en pysty kaikkia 84 vuoden filmejä edes kevään käymään läpi, mutta Superchatilla voi äänestää tälle listalla omaa 84 vuoden suosikkia, ja Jamo Salonen on mukana sitten Vilmi-arvonnassa, joka tulee sitten, ensimmäinen arvonta tulee sitten, jos tulee toi satku täyttä, niin kyllä te tiedätte. Ja myös sitten lähetyksen päättää sitten kaikkien arvonta, siis kaikille tietovisa, johon kaikki voi osallistua sitten ja viimeksi kun oli tää kesäleffavisa, niin siellä taisi olla 99% oikeita vastauksia. Se oli aivan liian helppo kysymysvisa. Ja nyt mä takaan, että nyt on extra hard. Nyt ei kyllä tule 99% oikeita vastauksia, mutta toivottavasti tulee 9% ainakin sitten, että joku tietää ainakin sitten tämän vastauksen kyllä. Ja palkintona on sitten pari vilimiä siitä sitten, jos voittaa tämän kiisan kyllä. Viskit auki Terminaattorian. Viskit auki Terminaattori äänellä. Fuck you asshole. Whisky asshole. I will take the whisky asshole now. Mulla on tässä kuule vanha Loch Lomond whisky. Se on vielä vähän juomatta. Mutta mulla on sitten Highland Way. Tänään ostettu ihan korkkaamaton whisky. Tätä mä en oo maistanut. Tämän kuun viski oli se AC/DC Ballantines, mutta se on loppu nyt, mutta nyt on sitten uusi viski, Highland Way. Eli nyt korkataan sitten korkataan Nikon kunniaksi. Mä tiedän, että Niko arvostaa varmaan tätä, niin korkataan tää uusi viski nyt sit. Pitää ensin sitten juoda toi Highland Parkki, korkataan, pitää se juoda sitten loppuun, joo. Kiitoksia, Nico. I will take the whiskey now. Come on, let's drink whiskey. Oliko Nikolla joku 84 vuoden leffa, mikä halusi pistää listalle? Koska Freakazoidilla ainakin on Ghostbusteri kyllä. Those Bastards, joo, Ghostbusteri. Ja mullahan oli tästä tällä viikolla kysely tuolla jäsenvälilehdellä, yhteisövälilehdellä täällä YouTubessa, että mikä on 84 kevään paras filmi, ja siellä oli paljon äänestäjiä, se oli melkein yli 300 ääntä, ja toistaiseksi Indiana Jones taisi olla suvereeni voittaja jollain 38% äänistä, että niin kuin näin. Ja Jakke Rautio jäsenenä 8 kuukautta Supersäkki-jäsenen Jakke Rautio oli päivittänyt Supersäkki-jäsenyyttä. Jakke Rautio on kova jätkä, Jakke, joka lahjoittelee sitten Plevnan hyviä simojakin, kyllä. Kyllä Terminator on 84 vuoden filmi. Pistetään Terminaattori listalle. Terminaattoria listalle. Joi. Eli heitetään tästä Hall of Fameille, niin heitetään tästä Ghostbusteri. Ghostbusters.
Ja niin tänne 2. Niin mulla on nyt vähän väärin tää nyt, että pistetään se mieluummin näin. 2 ja 2.5 ja sit 10. Terminaattori. Kyllä, hyvin lista lähtee käyttöön. Terminator 1. Juhani Mäki aina oli poliisiopisto trulaa, eli pistetään tähän sitten vaikka poliisiopisto 5 poliisiopisto. Mä olettaisin näin, että tää haluttiin listalle kyllä. Onks kämpässä kuuma? Itse asiassa ei oo, mulla ei kämpässä ei oo niin kauhean kuuma vielä, että siis pitää... Tää on sillain hitaasti lämpenevää sorttia tää mun kämppä. Että se pitää olla, varmaan viikko pari pitäisi olla tämmöstä keliä, että sit täällä oikeesti olisi lämmin, mutta ei tässä tarvii ainakaan vielä mitään tuuletinta. Partaparoni sanoo 46 kuukautta jäseninä. Oi, Parta itse kokkasin juuri Makers Mark Bourbonin auki. Pehmeitä ja suun makuista on kyllä. Ja hei, muuten kuulin, että on tulossa, ei voi olla totta, katsojalahjoituksella on tulossa ihan oikea pullo JB:tä. Eli mulla on tossa vaan tyhjä pullo JB:tä, mutta olisi tulossa JB-pullo sitten. Te olette ensimmäisiä, jotka saa tästä tietää sitten, jos... No voi vitun poliisiopiston musiikin. Ei se nyt aina tarvis soida, kun mä vaihdan tätä. Miltä vuodelta tuo talo? 1899. Täällä on täällä on painovoima-ilmastointi. Ei ollut silloin vielä paljon... Ei ollut paljon vielä silloin laitteita sitä varten kyllä. Kirjoitetaan tästä muuten Nikolle arpajaislipukkeita. Tää on tämmönen systeemi, tää on vähän huono systeemi, mutta sillä mennään. Mä en oo parempaakaan keksinyt. Ghost Freaka Zoid 85 ja sitten Juhani Mäki. Aina oli. Yeah. Ja sitten mitäs ja Jakke Rautio. Top Secret Jakke Rautio, oi että. Pistetään toi top-lista tähän näkyviin, ei tarvitse vaihtaa aina skenee Joo, ja oi et. Joo, Top Secret. Tänään puhutaan myös Top Secretistä kyllä. Eli Ghostbusteri. Top Secret. Joo. Teet talon kunniaksi jakso 1899 vuoden leffoista. Kyllä niitä varmaan oli jonkun verran. Mutta mä en tiedä, onko ne kauhean niinku siis semmosia leffoja. Ne on aika lyhyt elokuvia meidän Nyt takkalive niin joo, nyt olisi kyllä niinku viksua pistää takka päälle, se olisi ihan varma kyllä. Joo. Alright. Ei mitään, ei mulla muuta ole sillain ilmoitusluotoista asiaa, että me voidaan oikeastaan alkaa tässä perkaamaan kohta vähän Vilmeä. This goes 11, Henkmeister 5 euroa, Henkmeister, ja minä tiedän kyllä mikä menee 11iin, eli se on tietysti Spinal Tap, siitäkin puhutaan tänään kyllä. Spinal Tap, ja joku sitä kysyikin, että niin kun, onko sä puhunut koskaan Spinal Tapista, ja mä en oo kyllä puhunut. Mutta tänään korjataan se tilanne. Olen toki nähnyt Spinal Tapin vaikka kuinka monta kertaa kyllä, että niin. Mutta nyt on semmoinen ensimmäinen hetki, kun tästä tulee jotain juteltavaa. Vuoden 89 leffat on jotain tirkistelyboksipätty, naiset kylpee, no joo, just näin. Tai niin kuin juna, niin kuin raitiovaunu menee kadulla, niin se riitti silloin elokuvassa. Kaikki se, oh shit, niin kuin vittu, tää on parasta paskaa ikinä, voi vittu paras filmi ikinä. Noniin. Okei, mennään nyt asiaan. Eli vuosi 84 sitten avataan. Tammikuu oli vähän kyllä hiljainen kyllä. Oikeastaan tammikuussa oli vaan yksi semmonen, mistä mä olisin voinut puhua
Angel, minkä on julkaissut toi Vinegar Syndrome, mutta mä en ole ihan varma, tuliko se sitten, se oli USA:n ensi-ilta, niin ei me nyt siitä ehkä Angelista puhua, mutta aika vaisu kyllä ollut, ei ollut oikein mitään semmoista mistä olisin niin kuin saanut jutun juurta, mutta sitten seuraava kuukausi onkin jo ihan toista luokkaa. 16.2. saa ensi-iltansa tämmönen Abel Ferraran elokuva kuin Fear City, armoton kaupunki. Joo, tässä on pääosissa toi Tom Berenger ja Billy D. Williams ja sitten Jack Scalia ja Melania Griffithikin on tässä. Eli kyseessä on tämmönen mä haluaisin sanoa, että tämä on sarjamurhaaja-elokuva, mutta se ei mun mielestä ehkä pidä paikkaansa. Se on vähän tämmönen rikostrilleri, missä jahdataan sarjamurhaajaa. Eli tässä on ideana se, että nämä Jack Scalia ja Tom Berenger pitää jotain semmoista strippareiden välitystoimistoa New Yorkissa. Siellä sliiseillä siidikaduilla pitää sitä, ja sitten eräänä päivänä sinne semmoinen sarjamurhaaja alkaa sitten murhailemaan naisia sitten, ja sitten se on huono asia näille kahdelle jätkelle, koska se vähän niin kuin haittaa bisneksiä, että kukaan ei uskalla lähteä strippailemaan eikä mitään sitten pikkuhiljaa, kun se aina silloin tällöin aina kadulla sitten menee ja brutaalisti hakkaa näitä avuttomia naisia. Tää on jos nyt verrataan Abel Ferrara aikaisempiin filmiin, eli toi Angel of Vengeance ja Miss 45, niin tää on huomattavasti enemmän mainstreamimpi elokuva, ja niin kuin paremmat näyttelijät tietysti, ja ehkä vähemmän semmonen raw kuin ne. Mutta kuitenkin tässä on kyllä tämmöistä jytyä tämmöistä niinku sleazy-jytyä kyllä, ja mun mielestä tässä on poikkeuksellisen mielenkiintoinen aspekti tässä elokuvassa, tää itse murhaaja, siis se, että tää murhaaja ei ole mikä tahansa jamppa, vaan se on semmonen sarjamurhaaja, joka käyttää martial arts-taitojaan sitten näiden avuttomien naisten hakkaamiseksi. Se on jotenkin ajatustasolla tosi brutaali, se on niin tosi vastenmielinen. Se mitä mä toivoisin tästä elokuvasta, että tässä käytäisi vähän enemmän tämän sarjamurhaajan niin sielunmaisemaan niin enemmän käsiksi. Se on niin hyvin pintapuolisesti käydään sillä lailla, että niin tämä sarjamurhaaja äijä niin tekee vähän tällaista manifestia siitä, että joo, kuinka kadut on täynnä saastaa ja tällä, että hän on tullut niin puhdistamaan kadut. Vähän niin kuin tämmöinen Taxi Driver, Travis Bickle-tyylinen tyyppi. Mutta ehkä jotenkin vielä paremmin olisi saanut ehkä tuoda, jos taas vähän niin kuin Maniac, kuvitelkaa Joe Spinelli vetämässä karatepotkuja ja niin kuin nuntsilla hakkaamassa ja miakalla hakkaamassa ja tällainen. Siinä olisi niin kuin oikein niin kuin tämmönen originaali sarjamurhaajan filmi, mutta tällaisenään, tää on aika hyvä kuitenkin, siis mä tykkään näistä näyttelijöistä, kaikki on tosi hyviä näyttelijöitä tässä, ja tää juonen kuljetus on aika solid tässä, ja tässä on hyvin jännitettä. Mä itse asiassa yhdessä kohtaa tulee tämmönen mafiasota, mikä sekin jää vähän pintapuolisesti. Mä en oikein tiedä, minkä takia ne yhtäkkiä alkoi ammuskeleen ne mafia-äijät. Se tuntuu ihan päälle liimatulta se ammuskelukohtaus siinä. Mutta niin kuin vähän tämmönen mikrokosmos niin kuin New Yorkin alamaailmasta on sitten tällainen niin kuin, joo. Ei nyt mikään paras filmi, mutta ihan aika jees filmi. Kyllä tää on niinku semmonen 3,5, haluaisin sanoa kyllä tälle elokuvalle arvosanaksi tähtiä kautta 5. Ja mä katselin sen tästä 101 uudelta Blu-raylta, mikä on tää Black Label Blu-ray tässä, ja vittutti saatanasti, kun tässä on siis 2 versioa tässä Blu-raylla, ja totta kai se olisi oletuksena se R-rated-versio, mikä on siis lyhennetty. Siis sitä puuttuu tää muutama nopea verinen kohtaus, ja sitten siitä puuttuu jostain syystä tää Rae Dang Chongin ja sitten Melania Griffithin tämmönen, vähän niinku tämmönen lesbosuhdejuonen käsittely siinä, että ne on kokonaan leikattu pois jostain syystä. Ja mä olisin mielellään voinut katsoa se unrated, on sen kyllä nähnyt aikaisemmin, mutta niin vittu en huomannut katsoa ekstroista, että siellä on ekstrana se R-rated-versio. Sitten kun filmi loppui, mä olin, vitutti niin saatanasti, mä olin saatana vittu kun vitutti, kun katsoin satana jenkki paska R-rated paskaversio, saatana, kattoin sen saatana. Mutta joo, ihan totuuden nimissä, niin ei ne nyt kauheasti erilaiset versiot oo. Ja siis toivoisin, että tää olisi niinku vähän rohkeampikin elokuva niinku väkivallan suhteen kyllä. Siis tässä olisi ainekset klassikkoa, mutta te ei ehkä ihan ole siellä klassikossa. Ai niin, sekin vitutti tässä, että siis tässä saatana
R-rated-versiossa, minkä mä katson, se on väärä se kuvasuhde. Se on niinku venytetty jotenkin liikaa se kuva, että kaikki näyttää vähän leveämmiltä nämä ihmiset. Sekin vielä. Ja tästä on tullut just uusi Shout Factorin Blu-ray. Tietysti heti kun mä tän tilasin, niin tuli semmonen. Ja siinä on ilmeisesti oikein nämä kaikki, ja se on unrated. Selvästi valitaan siinä. Mutta en mä nyt lähde sen takia päivittelen. It is what it is, ja näin. Mutta joo, jos Abel Ferrara-filmi kiinnostaa, niin tää nyt ei välttämättä filmi ole miehen filmografian parhaimmistoa, mutta kuitenkin oikein suositeltava urbaanin väkivallan semiklassikko. Ootteko te nähnyt Fear City? Minkälaista arvosanaa teille tulee Fear Citystä? Ja nyt luetaan Spinal Tap, Superchatti, Kupikeppo 599, Spinal Tap ja kippis kaikille. Kippis tää, Kupikeppo, mikä se on Kupikepon juoma, mikä on naaman edessä sitten. Ja Janne S. 2 €, Friday the 13th, the final chapter, kyllä, se on tulossa tässä. Ja Niko K, 5 €, Terminaattorille ääni, kyllä. Hei Niko K, katsoitko unboxauksen? Toivottavasti olit tyytyväinen siihen unboxaushommaan jo. Heitetääs nää nimet sinne listalle. Eli Spinal Tap. Ei, Spinal Tap menee nyt johtoon 11. Se ohittaa Terminaattorin, kyllä. Ja Friday the 13th, Janne S102 sisään. Frida, mä kirjoitan nyt Frida 4 vaan tohon, niin se varmaan on kaikille ihan selkeää. Sitten Niko K äänestää Terminaattorin ääni, joten Terminaattori menee takaisin johtoon. Kyllä Terminaattori tulee. Mä veikkaan, että kun me jatketaan tätä listaa sitten siellä lähemmäs joulua sitten, niin mä veikkaan, että Terminaattori tulee olemaan aika kovilla sijoilla kyllä tässä listalla kyllä. Eikä syyttä. Johan Lustigilla on Fear City omasta hyllystä. Se taitaa jos se on Futura-filmin DVD, se taitaa olla toi perusjenkki teatteriversio kyllä. Mutta niin kuin sanottu, niin ei se kauheasti kyllä poikkea se R-rated-versio siitä kyllä. Ja Kupikeppo juo Saimaan Panimon California IPAa. Onko hyvä? Toimii. Joo. Magic 6 sanota, ei ole Spinellillä ihan kiertopotkua ehkä lähtenyt. No, älä sano, kyllä Joe, se vetää tarpeeksi lunta nokkaan, niin kyllä mä veikkaan, että Joe saa vaikka minkä tahansa liikkeen tehtyä kyllä niinku helposti. Mihin mä pistäisin vaikka tohon, joo. Siellä Chakkari 66 heittää kakkosta, Spinal Tap menee aina 11. Toi muuten joo, aivan, Spinal Tap oli 11, what a missed opportunity. Nyt se meni 13 sitten, hei kiitos Zachary, yeah, Zachary. Joo, kirjoitetaan tohon vielä sitten tonne Henkmeisterille. Jipika-jeemata. Niin, mä olisin ehkä voinut päivittää tätä Jipika-jeema. Aina sama juttu. Mä en vaan saa päivitettyä sitä. Kupikeppo. Janne S. Toi on niin hyvä toi Bruce Willis. Jipika-jee, motherfucker. Minä tykkään ainakin. Niko K. Niko K:lle 3. Ja sitten Chuck Harry. 6. Superchat 400 €. Those bastards. Jaa, okei, 400 €. Okei. Joo. Niin se on Atlantic-julkaisu. No siis joo, no sitä mä tarkoitin kyllä. Mulla menee aina vähän sekaisin noin Atlantic ja Future-filmi kyllä. Jep. Pistetään tähän toi scrolli päälle, edit filters, scroll. Scrollaus päälle. Scroll. Vittu kun nyt alkaa olemaan kuuma, kun vähän viskiä hyrppäs tossa, niin nyt alkaa lämpö nouse. Rock'n'roll kuuntelija Spinal Tap lähellä sydän sanoo parta paroni 5 €. Oi, okei.
pistetään sinne sitten listalle Spinal Tap. Tai siis nostetaan Spinal Tap 18. Spinal Tap menee johtoon. Jiihuu! Noniin. Kupikeppo sanotaan rokkia kärki. Noniin. Alright. Kuuma. Seuraava elokuva tulikin sitten, mikä mulla on listalla, niin tulikin sitten Suomessa. 17.2. tuli Spede Pasasen elokuva. Lentävät luupäät. Mä oon muistaakseni aikaisemmin tästä puhunut, mä en muista missä yhteydessä se oli. Olikohan se joku videovinkit-ohjelma, silloin muistatte parin vuoden takaa videovinkit. Silloin mä katsoin se salilla kuntopyöräillessä ja mä sanoin, voi vittu, että oli paska. Ja nyt kun mä olin tässä, ei vittu, pitäis mun katsoa uudestaan lentävät luupäät. Kyllä minä katsoin uudestaan lentävät luupäät. Täytyy kyllä sanoa, että siis, ei vittu, siis, herra jumala. Okei, Spede Pasanen lähti niinku kuvailemaan ja testailemaan kaikkia erilaisia lentohärveleitä, koska niinku, sehän kaikki tietää, että Spede Pasanen oli vähän tämmönen keksiä äijä sitten niinku, muun muassa sitten. Ja ilmeisesti koko tää elokuva keksittiin tämän idean ympärille sitten, että siellä Spede Pasanen ja Simo Salminen on tämmösiä jotain maalaistorpassa asuvia juntteja, ketä puree perseeseen Spede Pasasta semmonen kärpäne. Ja sitten menee lääkärille. Lääkäri sanoo, että ei tää on pudonnut lentokärpäneen tällä. Ja sitten se niin kun alkaa lääkitsemään tätä kärpäsen puremaa sitten niin kun keksimällä kaikkea erilaisia lentohärveleitä. No, sitten samaan aikaan armeijalla on uusi tämmönen robotti testissä, robotti, joka käy viinalla ja sitä esittää sitten Vesku Loiri. Sitten se Vesku Loirin esittämä robotti lähtee sitten kaupungille kävelemään ja hakee sitten viinaa eri paikoista. Periaatteessa mä en oikein näe, miten nämä liittyy toisiinsa nämä tarinat. Tää on ihan irtonainen tää Vesku Loirin tarina, mutta siihen tulee sitten Riitta Väisäsen esittämä joku tämmönen supermalli sitten, joka sitten Heikki Kinnunen ja oliko se Aake Kalliala se sen kätyri sitten, joka ne yrittää saada mallireissulle ulkomaille, mutta Riitta Väisänen niin kova tämmönen raviurheilun harrastaja haluaa sitten kouluttaa koiraansa kun hevostaansa sitten sen sijasta, että lähtisi ulkomaille. Ne yrittää saada se häviään sitten ne kisat tällä ja sit mukaan astuu sitten tää hyvin sekavasti niin selitettynä, koska siis juoni on vähän mitä sattuu, niin Vesku Loiri sitten tapaa tämän Riitta Väisäsen ja se jotenkin alkaa sen robotin kanssa ihastua. Ja sitten samaan aikaan tämä Simo Salminen niin on joku vakoajakurssilla tällä. Ja sitten vittu, satana. Sitten nämä Heikki Kinnunen ja tämä Aake Kalliala, niin ne tajuaa, että okei, me halutaan tää vakoja tähän mukaan, tähän soppaan, että niinku käsketään se niinku vetää vituis kaikki nämä Riitta Väisäsen jutut ja tällä. Ja hyvin löyhästi niin tää liittyy sitten nämä 3 erilaista tarinaa nivoutuu yhteen sitten. Mutta pääasiassa on nämä lentotemppuilut, mitä saadaan pitkin filmiä koko ajan ihastella. Ja sitten lopussa nähdään tämmönen niin yllättävän impressive tämmönen ilmataistelu, missä ammutaan konepistoileilla riippuliitimistä kyllä tällä. Itse asiassa joskus, oliko se joku tämmönen yhteiskatselu Japen kanssa, ja mä vaihdoin kanavaan sitten tälle, sattui tuleen tää lentävät luupäät, ennen kuin olin nähnyt. Mä otan, oho, tässä näyttääkin, että tässä on oikein actionia, ja tässä ammutaan konepistoilla ja tällä, että niin kuin, tämähän on semmonen elokuva, mikä mun pitäisi katsoa, koska en yleensä tykkää Spede Pasasen elokuvista. No, big mistake. Tää on ilmeisesti yleisettikin aika lailla niin kuin ihmiset pitää tätä yhtenä Spede Pasasen huonoimmista tuotannoista. Ja mä en yhtään syytä sitä, niin kuin, siis tää ei oo hauska. Tää ei oo yhtään hauska elokuva. Siis niin kuin, tiedätkö, vittu, jos sulla on komedia-elokuva, niin kuin on vitsi ja sit sillä on punchline. Niin tässä ei oo niin kuin punchlineja, eikä tässä oikeastaan vitsejäkään. Tässä vaan niin kuin tyhmiä, hölmömies puhuu hölmösti, hölmöjä asioita. Se on niin kuin se huumorin niin kuin se keskusta tässä ja tällä.
Niin, ja tässä on paljon tämmöistä niinku viinanjuontihuumoria, eli tämä robotti, kun Vesku Loiri robotti, niin se osaa juoda paljon kaljaa ja paljon viinaa, niin siitä sitten revitään niinku paljon huumoria irti sitten, kun se juo niin paljon, että ei nyt oikeastaan niinku mitään kauhean oivaltavaa tälläkään sektorilla kyllä ollut kyllä niinku. Ei vittu. Siis tää on yksinkertaisesti todella paska, tää on vaivaannuttava paska ja siis niinku tää kestää joku 84 minuuttia tai jotain semmoista ja tää tuntuu, että tää kestäisi 184 minuuttia. Tää tuntuu niin vitun pitkältä kyllä. Hymyilytty tää kertaakaan? No ei kyllä oikeastaan. Ei oikeastaan. Ei todellakaan, ei lähelläkään niinku. Siis niinku mä oon varmaan ihan vitun tosikko ja näin. Ja mulla ei minkäännäköistä nostalgiaa tähän filmiin, niin mä en saa tästä paljon mitään. Se nyt pitää vaan niinku kehua se niinku lopun ilmataistelukohtaus. Se oli semmonen, mitä mä en olettanut tästä kyllä. Ja myöskin se, että se pitää sanoa, että Riitta Väisänen on oikeesti ihan helvetin paska näyttelijä. Siis, no, en mä nyt yritä paskantaa sen päällä niinku, sillä, että niinku, tiedätkö, haukkua. Hän on varmasti mukava ihminen, mutta siis näyttelijä hän ei kyllä ole. ei niinku missään olosuhteessa. Hyvän näköinen kyllä ja varmaan sopii niinku just tähän 10 tonnin juontajaksi, mutta niinku, en mä kyllä sanoisi, että se olisi. Niin. Kauhean hyvä näyttelijä. Siis 0/5. Okei, jos pakko antaa, niinku, jos pakko kehua jotain, niin okei, mä sanon se ilmataistelukohtaus, ja sitten mä sanon se tyhmä syntikkaskore, mikä siinä soi, se on niin huono, että se on niinku tavallaan jo hauska. puoli tähteä kautta 5. Herranjumala. Tää sai 80 000 katsojaa Suomessa. Ei voi ymmärtää. Ei voi ymmärtää. Siis, vittu, mä en ymmärrä. Okei, mitä mieltä te ootte lentävistä luupäistä kyllä? Matti sanoi, että tuo on pakko nähdä. Viinalla toimiva robotti oli hauska. Joo. Olis tehnyt jotain niinku järkevää sillä kyllä. Hieno paita, Ville. Joo. Bring me the blood of werewolf. Merinakin näyttelee siinä elokuvasta. Menkääpä katsoo Bring me the blood of werewolf. YouTubessa löytää ja siellä näkee Merina von Ruttenhjelminkin sitten kyllä. Mitä sä rageet siellä? No mä, joo. Ihme. Vittu, täällä on kuuma. Speden huonoin mitä muistan sanoo CBFin. Bruno Ryksek sanoo, että ei lähelläkään huono. Okei, Bruno, mikä sun mielestä on huonoin sitten? Beverly Hills Kytte, tuleeko Live 2? Joo, se on 5.12. muistaakseni Beverly Hills Kytte tuli 84, eli se tulee vasta seuraavassa lähetyksessä. Ville Välijohi sanoi, että mulla on aito Ghostbusters Original Soundtrack C-kasetti, löysin sen mummoni varastosta. No ne, siinä on kunnon soundtrack. Kotimainen elokuva taisi olla aika huonossa jamassa tuohon aikaan, niin paskat spedetkin kelpasi kyllä. Onko sulla Letterboxd? Ei ole. Mulla on videospace.fi. Mitä mieltä naisen logiikka? No itse asiassa mä oon kattonut sen jopa yhteiskatselussa joku kerta tällä YouTubessa. Silloin ihan kanavan alkuaikoina kyllä. Joo, siis se oli huono. Oli se huono kyllä, joo. Ei siinä mitään. Tee paskasaavi-ohjelma lentävät luupäät. No, tossa melkein jo oli jo. Tukko kattoo mun kanssa ihan ystävä. No, mutta mä kyllä on melko varma siitä, että mä en tule enää elämässäni koskaan katsomaan lentäviä luupäitä. Ei. Ei. Juu, se Riitta ei osaa näytellä yhtään, ja ei kai ollut missään muissa kuin jokaisessa spedeleffassa 10 tonnin lisäksi. Joo, kyllä. Joo, mutta tässä ehkä on sanottava se, että ainakin nämä uudet, mitä mä oon katsellut, niin Riitta Väisänen, jos se niissä on, niin se on kohtalaisen pienessä roolissa, eli siis niinku tyyliin niinku kävelemässä kalussa ja sanoo ehkä repliikin pari, mutta tässä se on yllättävän niinku isossa roolissa ja sillä NS kantavassa roolissa kyllä. Riitta kiipes pedenreittä pitkin leffoihin. Näin mä oon ymmärtänyt, että
taisi olla Riitalla ja Spedellä vähän sutina. Voisin tästä heittää jonkun Spede-aiheisen vitsin, mutta en ole vielä ihan niin juhlatuulella jo. Speden spedet. Tatu Aaltonen, 2 € iltaa pitkästä aikaa livessä. 2 €, kiitos Tatu Aaltonen. Hei, haluatko sä äänestää jotain 84 vuoden leffaa tonne listalle? Tatu Aaltoselle ainakin tosta Onko se niin, että toisille taitaa tää perjantai-päivänä sopia liveen paremmin kuin toisille sitten? Se, kekä täällä spedejä haukkuu, saa maksaa kallisti. Mä en oo kuullutkaan moisista luipäistä, nyt tekee mieli katsoa. Joo, kuule Richard Papen, sä et tuu meille katsoon sitä. Mä voin lainata sen sulle kyllä. Joo. Mutta Richard Papen, sinun pitää ensin siirtää 300 € superchatilla. Se on vuokra. Vuokrahinta. Alright, mutta minä tulen. Mulla on spedeboxia sohva. Minä tulen. Joo. Mutta joo, kyllä spedestä puhutaan. Uunosta puhutaan vielä sitten tänä vuonna lisää sitten. Ehkä Pertti Pasanen Magnum Opus tuli sitten syksynmänä sitten ja siitä puhutaan sitten kyllä. Aha, Tatu Aaltonen äänestää Terminaattori. Alrighty then. Eli Terminaattori meni melkein johto. No niin. Mutta herran vuonna 1984, heti seuraavalla viikolla, kun tuli Lentävät luupäät, eräs toinen suomalainen elokuvantekijä, hän antoi oman vastaiskunsa, oman vastauksensa Spede Pasasen tuotannolle, ja meille tuli elokuvateattereihin Visa Mäkisen elokuva Vapaa duunari Ville Kalle. Itse asiassa tässä VHS lukee vaan Vapaa duunari, mutta ilmeisesti se on oikein nimi Vapaa duunari Ville Kalle, kyllä. Oli ensimmäinen kerta, kun katselin tämän elokuvan, ja voin, rakkaat katsojat, vakuuttaa teille, että tämä oli myös viimeinen, ainoa kerta, kun minä tulen katsomaan tämän kyseisen elokuvan. Tämä sai ensi iltaansa Tampereella just tänä päivänä, 24.2. Itse asiassa elokuvateatteri Olympiassa, eli se on tässä 200 päässä mun kämpästä. Se ei ole enää nykyään elokuvateatteri, mutta siinä on Olympiakortteli, hyvin suosittu tämmönen baarimesta kyllä. Niin se oli ilmeisesti Suomen ainoa teatteripaikka, missä esitettiin. Itse asiassa se luki Wikipediassa, mutta ainakin Elonetissa sanottiin, että tästä oli 5 kopioa. Hämeenlinnassa pyörii ja missä Savossa pyörii jossain tällä. Mutta että tämä elokuva sai vain 511 katsoja elokuvateattereissa. Heija. Tässä Allan Tuppurainen näyttelee Ville Kalle sitten, joka on vähän tämä yksinkertainen peräkammarin poika. Ja sitten se räjäyttää niiden maatilan semmoisen myrkkyvaraston dynamiitillä, koska hän ei halua, että eläimiä tapetaan sitten. Ja se lähtee pakosalle sitten sieltä kotosaltaan sitten. Ja on 300 puukkojunkkariveljestä ja semmoinen psykoiskä siellä sitten. Ja no, sitten se tapaa tämän sitten Matti Ruoholan esittämään, mä en muista mikä se hahmon nimi oli, mutta niin kuin semmoinen 2 huijariäijää on siinä sitten. Ja vähän niin kuin ottaa tämän siipiensä suojaan sitten tämän pakosalla olevan Allan Tuppuraisen sitten. Ja yhdessä ne sitten, periaatteessa tässä ei ole mitään juonta, siis sitten niin kuin alkaa erilaisia työpaikkoja kokeilemaan sitten, että mikä voisi sopia tälle vapaa duunarille sitten, joo. Okei, hyvät uutiset ensin. Mä tavallaan tykkään sitä, tää Visa Mäkinen on tosiaan tämmöisen independent-elokuvan pioneeri, kuten Spede Pasanen Suomessa aikanaan. Ja tästä kyllä niin kuin on selvästi havaittavissa tämmöistä lämminhenkisyyttä kyllä tässä niin kuin tässä elokuvan teossa, että tässä on niin kuin selvästi tekijöillä ollut hauskaa, ja varsinkin Allan Tuppuraisen ja Matti Ruoholalla on ollut hauskaa tätä tehdessään.
Ainoa asia vaan on se, että pieni ongelma, että melkein sillä on vähän väliä, mitä ne sitten ruudussa tekee, että se ei riitä, että sä niinku vaan ilveilet tällä ja puhut tyhmästi. Hyvä esimerkki tässä on kohtaus, missä Allan Tuppurainen kokeilee joku uima-opettajan työtä, ja sillä on semmoinen lankku, millä se pelastaa ihmisiä, ja sitten tikku jää sormeen. Ai, tikku jäi sormeen, otetaanpa se erikoispinseteillä pois. Tällä. Se on selvästi varmaan improvisoinut kokonaan tämän pari minuuttia. Sitten seuraavassa kohtaus heti se esittää Bruceleetä sitten. Se on tällainen rasistisesti maskeerattu kiinalaisen näköiseksi siinä sitten hoto, huitoo ilmaa tällä tällä ja yrittää rikkoa tiiltä ja sitten se tulee se iso jätkä ja se lyö itse päänsä niinku tiileen ja sitten sieltä lähtee etuhampaat irti tällä. Tää kuulostaa varmaan hauskemmalta mitä tää on. Mua ei todellakaan naurattanut, kun mä jouduin tän 85 minuuttia katteleen tätä kyllä. Okei, tässä on Irvin Goodman nähdään ehkä maksimissaan 5 minuuttia. Se on joku jätkä, mille tää Allan Tuppurainen on velkaa jotain. Ja, no, Irvin näyttelee itteensä. Mä en tiedä, miten ne on saanut tähän leffaan sen tultua, että niinku, jaa, oot sä vittu saat velkaa mulle tälleen, maksa huomenna tälleen. Ei siinä ole mitään pointtia. Miksi Irvini on tässä elokuvassa? Se on varmaan vaan, että ne on saanut se tähän leffaan kyllä. Ja lopussa rikotaan sitten tämmönen 4. seinä, siitä itse Visa Mäkinen tulee ruutuun ja sanoo, että ei mitään elokuvissa mitään käsikirjoittajia tarvii, että sanokaa käsikirjoittaja, että pistää poikki tässä kohtaa, että pistää lopputekstit pyörimään. Niin kuin. Se oli semmonen filmi. Ei tällä nyt oikein voi vihanenkaan olla kyllä. Siis täysin onneton, täysin luokaton paskaläjä. Niin siis sillä että tiedätkö, niin kuin otettu filmikamera ja niin kuin alattu tuhlaan filmiä ja sitten keksitään jotain hauskaa. Täytyy keksiä jotain hauskaa. Mulla on pari ranskalaista viivaa, mitä voisit sanoa kyllä. Niin kuin. En ihmettele No siis voi vittu. Jos tää saa 80 000 katsojaa ja tää saa 511 katsojaa, niin mitä Mikael Fränti sanoi tästä, että tää on amatööritason niin kotivideotekele. No siis ihan täsmälleen samat sanat pätee tähän lentäviin luupäikkiin kyllä. Niin kuin, se oli semmonen helmikuu suomalaisessa elokuvassa kyllä, että huh heija, kyllä niin kuin, heija. Mitä te tykkäätte vapaaduunari Ville Kalle elokuvasta? Wow. Siis niinku, jos nää näyttäisi jollekin ulkomaalaiselle, niin siis toi voisi olla ihan hyvin, siis noin 2 elokuvaa, joku keskitysleirin kidutusvälineet, niinku, niitä näyttäisi jollekin ulkomaalaisille. Se on, make it stop! Come on, make it stop now! What's the matter with you? I tell you everything I know! Make it stop now! Kartsa heittää 249 ja äänestää listalle suuri gangsterisota! Sitä ei vielä ollutkaan, ja kyllähän sitäkin tänään puhutaan. Ai. Pistetään tähän 25 ja suuri gangsterisota. Mä käytän nyt tätä suomalaista nimeä, kun se on niin pitkä se Once Upon Timein. Once Upon Time. Vilholle kunniamitali, kun jaksaa tahkoa läpi luupäät. Siis niinku, joo, uskotaan, nää oli peräkkäisinä päivinä, kun mä kattelin sellainen, niinku, älkää niinku sanoko, että mä niinku tee ohjelman eteen uhrauksia kyllä. Nyt on Eurojaska vetämässä, että jos rysähtää, niin tehdään Vilho sellainen luupää-leffa, että oksat pois. Mitä siinä tapahtuisi True Mist? Ei ole vielä käsitelty Friday the 13th The Final Chapter-elokuvaa. Se tulee vasta sitten tässä huhtikuun tienoilla, eli vähän aikaista. Joka kerta on kasinilla käynyt kattoo kotimaista leffaa, niin voin sanoa, it ain't no White Boys. Joo, ja siis tämä vielä paranee, nimittäin kuten Spede Pasanen, myös Visa Mäkinen teki vastauksensa ja oman magnum-opuksensa sitten syksymällä, ja sekin tuli viikko Speden jälkeen, vai oliko se periaatteessa tuli viikkoa ennen, mutta hyvin samoihin aikoihin. Varmaan tietäjät tietää, mikä tämä Visa Mäkisen magnum-opus on, ja siitä puhutaan seuraavassa lähetyksessä. Yksi lähetys on aivan liikaa jo,
niinku, siis liian paljon jo niinku lentäville luupäille ja vapaaduunari Ville Karle. Herra jestas, kiitos, mä oon nyt käsitellyt tämän niinku, siis kiitos. Once Upon Time in America oli 84 vuoden 16 katsottu elokuva. Morjes Antti Murtanen, siis tarkoitatko Suomessa vai missä? Mua kiinnostaisi tietää, monentenako toi vapaaduunari Ville Kalle oli. Se on varmaan ollut viimeisimpänä katsoja. Siis 511, se on nykyaikaisellakin mittapuulla todella vähän. Tarkkis, vihreän timantin metsästykselle Femma, aivan liian vähäiselle huomiolle jää aina, vaikka väitän mestariteokseksi. Alright, hei se ei oo vissiin vielä tällä puoliskolla. Mä en tiedä, kai mulla se on tossa listalla. Romancing testo. Eikö se ole romancing testo? Romancing. Jaa. Tää täytyy muistaa. Vihreän timantin metsästys. Että koskahan se sai ensi illan? Mutta joo. Oliko se romancing testo? No vittu, mä kirjoitan vihreän timantin metsästys, saatana. Se on Robert Zemeckiksen ensimmäinen siis niin kuin ensimmäinen hittielokuva. Ja ilman sitä se ei olisi päässyt tekemään Back to the Future. Lentävät luupäät oli 17 katsoti. Romancing the Stone. Romantisoidaan kiveä. Se on myös hyvä pornoelokuvan nimi. Hei, 161 ihmistä katselee. Painakaa tykkään nappia. Tykkään nappia. Ui. Heti kun tulee 50 tykkäystä, niin ota huikat viskiä sitten. Joo. Mä en muuten huomannut katsoa muuten noita siis määriä tuossa, mikä on yleensä ollut tai vuoden 84 leffat trouppi kyllä, mutta niin kun, nyt unohdin sen tehdä kyllä, mutta jos sieltä joku katsojista heittelee näitä, niin mä arvostan sitä todella paljon. Juuso Paakko, morjesta, tervetuloa chattiin. 10 € Once Upon Time in America. Ai saatana, Amerika on kyllä, se on niin vittu. Katsotaan se sitten tossa niinku. Tänään puhutaan myös suuresta gangsterisodasta sit hieman myöhemmin. Kyllä, se on taattua. Kartsa listalle muuten joo. Ja Tarkkis. Mites on Tarkkiksella mennyt vauvatarkkiksen kanssa? Malauta, ei pitäisi kyllä juoda viskiä. Alkaa muuten hikivirta. Juuso Paakko, 6 arpajaislipuket. Onks meillä kohta jo arpajais? Saakeli. Tullut ihan hyvin äänestyksiä, kyllä. Huhhuh. Vauva Tarkkiksen kanssa on mennyt enemmän kuin hyvin. Kiitos kysymästä. No niin. Alright. Wait a second. Mun piti jotain tehdä. Ai niin, juoda kaljaa, joo. Hei, kun juoda viskiä, koska 52 tykkäystä. No niin, pistäkää tykkäyksen lisää, niin joo, viskiä lisää. Joo. Ota viskiä lisennettuna ja lämpö. Feel the heat! Feel the heat! Mistä leffasta? Feel the heat! Feel the heat! Siitä puhutaan vasta ensi vuonna sitten. Ei kun anteeksi vasta 2 vuoden päästä. Seuraava elokuva on katsojien listalla äänestetty ensimmäiseksi toistaiseksi Spinal Tap. Cobra, se on oikea vastaus kyllä. Mutta joo,
Spinal Tap katsottiin Richard Pappenin kanssa tuossa, onko tässä pari kuukautta aikaa sitten? Itse asiassa taisi olla ensimmäinen näistä 84 vuoden leffoista, mitä katselin sitten tätä lähetystä varten. Siellä ei ollut vielä ihan tarkka päivämäärä selville, koska tämä pidetään, mutta any case, katselimme tämän klassikkofilmin sitten, Rob Reinerin ohjaaman klassikkofilmin. Eikö tämä ollut Rob Reiner? Kyllä se varmaan on. Klassikkofilmin, ja mikä on siis ensimmäisiä tämmöisiä mokumentteja sitten. Eli mokumentti tarkoittaa sillä lailla, että se on tehty niin kuin oikein dokumenttiri omaiseksi, mutta se on kuitenkin näytelty sillä lailla, että kaikki menee päin helvettiä niin kuin siinä elokuvassa. Ja tämä kertoo rock-yhtyeestä nimeltä Spinal Tap sitten, joka on lähes kiertueelle, Amerikan kiertueelle sitten. Ja siellä on erilaisia kommelluksia tulee sitten matkan varrella vastaan. Kaikki menee päin helvettiä ja siis tässä on monta klassista vitsiä sitten, että ei tämä nyt juoneltaan ole kauhean kummonen, mutta niin kuin, siis tämä, miten siis elokuva toimii, on se, että niin kuin, on ihan älyttömän hyvät kemiat näillä Spinal Tap-äijillä sitten. Siinä on se toinen näyttelijä, mä en ikinä muista sen nimeä. Kaikki muut oli oikeastaan aika tuntemattomia tässä leffassa. Mutta nämä kaksi keulahahmoa on se, mikä pistää sen elokuvan toimii. Ja klassikkovitseinä voidaan mainita justiin tämä Stonehengen, nämä kääpiöt tanssiin, mikä rikkoo Stonehengen, koska ne on tehnyt sen väärällä skaalalla sen lavasteen. Ja sitten tietysti se, että niin kuin se kysyy, että kun ne sanoo, että joo, meidän vahvistin menee 11, se on vitun kova. Ja sitten se kysyy, että niin kuin, minkä takia ette vaan tehnyt niistä 10, niin kuin numeroa 10 vaan kovemmaksi. Sitten vittu, nämä menee 11, niin se ei ymmärrä sitä kysymystä. Ja myöskin siitä naurahdin ääneen oikein se, kun se sanoo, että smell the glove, niiden levy on tullut, että niinku, ette sitten pidä yhtään niinku seksistisenä tätä, että niinku tää nainen on kontilla ja haistaa nahkahanskaa siinä, niin olisittepa nähneet poikien ensimmäisen idean, että mikä se oli sitten tähän levyn kanteen, ja sitten se nyt, mitä te olette mieltä siitä, että teitä syytetään seksistisiksi ihmisiksi, ja sitä, what's wrong being sexy? Ne ei ymmärtänyt, mitä tarkoittaa seksismi, vaan että kai sitten voi olla seksikäs, ei kai siinä ole mitään vikaa. Tää on just tämmönen vähän tämmönen, tässä on draaman kaari semmonen, että ensin kovalla tohinalla lähdetään keikalle, kiertueelle, sitten menee asiat päin vittua, sitten niille tulee riita, ja lopulta nämä sitten palaa yhteen sitten soittamaan yhdessä, ja lopulta kaikki asiat on hyvin. Erittäin lämminhenkinen elokuva kyllä, ja tää saa aina hyvälle tuulelle, tää aina saa nauraa, aina jaksaa naurattaa. Kyllä mä tälle elokuvalle siis, en ehkä täyttä 5 tähteä, mutta niin kuin vahva 4,5 tähteä kyllä on tällä elokuvalla, ja on nähnyt tämän monta kertaa, ja varmaan kaikki, joka millään tavalla niin kuin musiikkia harrastanut, on joskus elämässään ainakin kuullut Spinal Tap-elokuvasta. Kyllä tämä niin kuuluisa elokuva on tässä mokumentaarin saralla, ja varmasti leffa, jonka tuun katsoon monta kertaa vielä uudestaankin. Tässä oli mielenkiintoista, että tässä on poistetuissa kohtauksissa on kauheasti tämmöisiä vähän niin kuin viittauksia huumeiden käyttöön näihin bändärihommiin tällä. Ja itse asiassa niin kuin ihmettelen, että miksei tämä elokuva on roundchimpi. Eli tässä olisi niin kuin just jotain tissihommaa ja tällainen panohommaa, mutta ihan oikea päätös, että niitä ei ole ja se vähäkin on leikattu pois. Niin kuin se jotenkin tekee näistä niin kuin huomattavasti niin kuin sympaattisimmat nämä päähahmot. Taas erilainen elokuva. En silti väitä, etteikö se olisi hyvä elokuva siltikin, mutta tämä on erilainen, tämä on paljon lämminhenkisempi elokuva sillä lailla, että nämä on aika kilttejä nämä pojat. Ne on vähän niin kuin pikkupoikia, mikä on tässä nämä bändin keulahahmot, niin se on, niin kuin antaa siihen niin kuin enemmän tämmöistä niin kuin, lämminhenkistä energiaa, feel good energiaa kyllä. Tosiaan tämä Universalin Blu-ray, tämä on aika hyvä kyllä. Tässä on varmaan tunti poistettuja kohtauksia ja kaiken näköisiä dokumentteja. En nyt tällä kertaa katsonut kaikkia sitten kyllä, mutta tämä kannattaa kyllä hommata, jos tulee vastaan kyllä tämä. Valitettavasti mulla sitä VHS ei ole. Mä oon pari kertaa huutanut huutonetistä, mutta ei ole tärpännyt sitten. Se on aika harvinainen se VHS-kin kyllä. Mä en tiedä, tuliko tätä Suomessa DVD:llä. Ehkä tuli, ehkä ei. Mutta tää on mulla tää Disco 11 Edition. Up to 11 Edition on kyllä meikäläisen suositus. Jos tästä tulee 4K, niin eiköhän se pidä päivittää. Kyllä tää sen verran hyvä filmi on. Vai mitä? Vai mitä? Voiko katsojat olla väärässä? Se on Spinal Tap on huipulle äänestetty. Voiko katsojat olla väärässä?
Nyt kun on palkkaa tilille, niin vähän voi rahaa pistää likoon. Boost ja Terminator 1 on sanonut Tatu Aaltonen, jumalauta. Terminaattori menee ykköseksi. Fuck you asshole, I'm from the future, I'm the Terminator, ja. Maailman kuulu Terminator-imitaatio, kuultiin tässä. Mikäs on 84 harvinaisin VHS? Mä kyllä ihan heitetään top of my head, harvinaisin VHS. Mä sanoin sitä Chuck Norris in Missing in Action kyllä. Mä en kyllä veikkaa, että se on julkaistu 85 kyllä, mutta vaikea sanoa mikä niinku filmi, joka on julkaistu vuonna 84, siis VHS, että mikä niistä olisi harvinainen. Mutta heitetään top of my head, heitetään Missing in Action siihen kyllä vastaukseksi kyllä. She was smelling something, let me tell you. Joo. Se ei ollut hanska, mitä nainen haisteli. Eilen ilmoitettiin DVVlle ihan toinen nimi. Mikä DVV? Te puhutte jostain. Mä en tiedä. Ekoja mokumentteja oli Ruthless 78. Mä en oo kuullutkaan tommasta. Onko se vähän niinku Beatles-parodia sitten vai? Spinal Tap oli paljon ennen kuin Metallica-albumi Black Could Smell the Glove kansi sensureita. Spinal Tap Shit Sandwich. Hei, sitä piti vielä kysyä liittyen tähän Spinal Tappiin, niin ootteko te nähnyt sitä And Making of God Spoke? Se on vähän niinku elokuva-aiheinen tämmönen mokumentaari. Siinä missä ne tekee sitä raamattu-tyylistä elokuvaa, Mooseksen 10 käskyä. Siis pitäisi nähdä uudestaan. Mun mielestä se tuli joskus TV2, ja mä nauhoitin, ja se katsottiin kanssa monta kertaa. Nyt mä oon hukannut sen kasetin johonkin. Ja se on niinku leffa, mitä ei oikeasti ole yhtään missään. Että sen mä muistan siitä, että siinä oli se, että Mooses tulee sieltä, että minä kävin vuorilla ja löysin teille nämä 10 käskyä. Ja sen lisäksi löysin teille Sixpackin Pepsi Maxia, tai Coca-Cola Zeroa, että tämä on raikas ja vähäkalorinen virvoikejuoma, että sitten se on ohjaaja, mitä vittua tällä tapahtuu. Ei kato, kun tuottaja sanoo, että niinku, kato, kun meidän piti hommata sponsoreita tähän, että niin saadaan tää leffa tehtyä, niin hommattiin Pepsi tähän sponsor. Siis just tämmöstä siinä on se pitäisi nähdä kyllä, se pitäisi nähdä uudestaan kyllä. Seppo Sakari, 10 €, hyvää iltaa. Kyllä se on pakko äänestää Terminaattorina, sen verran kova pätkä tuo. No siis se on yksi parhaista vilmeistä koskaan kyllä. Kiitos Seppo Sakari. Onkos tänään juominkeja, mitään juominkeja vai onko Helle jo niinku vienyt juomakin ilot kyllä? Ai mikä oli Mooses-elokuvan? And Making of God Spoke. Mun mielestä se oli sen nimi. Ruthless on myös nimellä All You Need Is Cash. Pitäisköhän toi kattoo jostain? Ruthless on kova, se oli tosi TV-spessu, eikä se ole teatterillisesti käsittääkseni. Python äijä useampikin. Monty Python taustalla. Mitä muistikuvaa Ville on vuodesta 8? En mä osaa sanoa. Mä en osaa sanoa kyllä niin kuin... Mä en tästä vuodesta osaa kyllä sanoa mitään, vaikka mä oon ollut silloin 4 vanha ja täyttänyt 5 sitten joulukuussa, niin tossa varmaan ymmärrätte, niin tossa iässä niin vuodet ei ole niin kauhean merkitykselliset, se ne vaan vilistää eteenpäin. Joo. Hyvä. Mennäänpä sitten. Ei mennäkään vielä, kirjoitetaan muuten täällä Tatu Aaltonen listalle Terminaattorin äänestä. Tatu Aaltosen nimi listalle. Sinne tulee 6 arpajaislipuketta. Kyllä. Mitäs Tatu muuten? Onko juomaa nautittu? Seppo Sakarille sama treatmentti. Alright. Meillä on kohta ensimmäisessä arvonnassa sitten. California Janille en ole muuten lähettänyt vielä arpajaispalkintoa. Muille kyllä on lähettänyt. Sitten oli se yksi kaveri, joka sanoi, että tulee hakee. Ei ole tullut hakee, mutta muille on lähetetty kaikki arpajaispalkinnot. Kyllä. Kuuma. Nyt on kuuma. Saakeli.
Seppo Sakari sanota, kyllä mulla muutama virke maittaa näillä helteillä. Onneksi loma alkaa maanantaina. Onneksi olkoon Seppo Sakari. Meitsi Poitsilla on vasta loma alkaa vasta 5 viikon päästä. Ei sillä, että laskisi. Little J sanoi, ei tainnut Spede saada elokuvasetin tuohon. Ei varmasti. Ei tainnut saada. Saiko se naisten logiikkaan, niin ehkä se siihen sai. Oikein hyvää iltata, Ville. On tosi paljon elokuvia lähetyksessä, sai se tänään kotio. Mitä? Kimmo Vainto lähettää 2. Ui. Teinilan silmät auki vuosi. Smitsin eka depparit ja valtava määrä hyviä Siis ihan oikeesti niin kun, ei voi kukaan väittää, niin kun, tiedätkö, ettäkö leffat ei olisi huonontunut. Jos vertaa niin kuin 2024 elokuvatarjontaan, niin siis vittu, ei voi kukaan väittää, etteikö 40 vuotta silloin olisi ollut asiat paremmin. Ei edes niin kuin paatunein nutipää, saatana, niin kuin saakelin zoomeri voi väittää semmoista. Ei edes se. Hän ei voi väittää. Oi! Mantas! Ruotsin vahvistus lahjoitti 5 kanavajäsenyyttä. Timo, Dr. Benway, Richard Pappen, Tatu Aaltonen, Little J ja saivat jäsenyyden, joka lahjoitti Mantas. Kiitos Mantas, kiittäkää Mantasta. Ui. Mantakselle sikana lippuja. Ja hei Mantas muuten, nyt mä muistan kirjoittaa nämä. Huomasitko edellisen lähetyksessä, että pistin sinun nimet kyllä siihen ensimmäisen arvantapeliin? Ne unohtu edellisestä sitten, mutta hyvä kun sanoit. Nyt ei käy samaa virhettä. No niin, Kimmo Vaintola on saanut arpajaiskirjan. No niin, hyvä juttu. Mantas on alfa, kiitos. Todellakin. Harmi, valitettavasti Mantas voitto ei tullut, mutta kuitenkin. No niin, mennään eteenpäin vuodessa 84 sitten. Kerätään varmasti 1 ottaan tässä välissä ennen kuin arvonta. Sitten. Spinal Tap oli siis 2. maaliskuuta ja samana päivänä tuli USAssa ensi iltaan sitten tämmönen punk rock elokuva Repo Man, eli Emilio Estevez näyttelee tämmöstä jätkää, joka joutuu työttömäksi sinne. Punkkari jätkä, se vittuilee kaikille. Tässä on hauskaa kielenkäyttöä. Kaikki se fuck you, fucking asshole, you fucking cocksucker, motherfucker. Joo, niin se jää työttömäksi ja sitten puolivahingossa pestautuu sitten tämmötteeksi Repo Maniksi, eli henkilö, joka takavarikoi autoja sitten. Ja taustalla tässä on myös juonena se, että Area 52 on siinä, Area 51 niin on siinä lähellä, ja sieltä on sitten semmoinen hullu äijä karannut tai tuonut mukanaan auton takaluukussa sitten alieneiden ruumiita, jotka säteilee sillä tavalla, että kun sä avaat sen takaluukun, niin sitten sä muutut luurangoksi ja limaiseksi luurangoksi, se polttaa niinku ihmiset tällä. Ja sitten se ajelee ympäri Los Angelesin yötä siellä ja sitten näin säteilyllä tekevän sairaaksi sitten kaikkia spukeja, jotka asuu siellä Skid Rowlla. Tämä on kummallinen elokuva, siis hauska, kummallinen elokuva, aika menevä elokuva kyllä. Emilio Estevez on loistava tässä ja myös hänen kaverinsa sitten, joka on tämä vanhempi Repo Guy, eli Harry Dean Stanton, yhdessä sitten kiroilee siinä ja vetää speediä ja tällä. Ja tässä on punk-rockia hyvin paljon ja tämä Emilio Estevezin hahmo on just tämmönen punk-äijä, niin kuin, siis se ei välitä mistään mitään. Niin kuin. Tässä on hyvää asennetta tässä leffassa ja kuten oikeastaan kaikki Alex Coxin elokuvat, niin tämäkin on ehkä enemmän, tämän leffan vahvuus ei välttämättä ole niinku tarina, vaan niinku vahvuus on niinku nimenomaan rikkaat hahmot. Ja niinku semmoinen niinku, tosi anarkistinen niinku, tarinan lähestymistapa, mikä tässä hieman ehkä vaikea selittää, mutta niinku, sen ymmärtää, kun katselee sitten tämmöisiä filmejä. Tässä muuten mulla on Esselte videon
tämmönen kohtalaisen harvinainen tää keltakoppainen VHS. Ei sitä kauhean usein myynnissä näy. Mutta katselin nyt tän Universalin DVD, mikä on tääkin aika harvinainen sinänsä. Mutta tästähän on justiin Criterion ilmoitti, että on tulossa 4K Ultra HD. Mä en tiedä, vaikka mä tykkään tästä leffasta, niin ei tää ehkä välttämättä semmonen leffa, mikä mä kauhean usein tuun katseleen kyllä, että kyllä mä voisin antaa ihan asentainsa puolesta tälle, sanotaan vahva 3,5 tähteä, mutta ehkä kuitenkin semmonen, että pienin varauksi. Se, mikä mun mielestä tässä on vähän ehkä heikkoa tässä leffassa, on se, että niinku, viimeinen niinku ehkä 15 minuuttia, se menee vähän liian, tiedätkö, läskiksi heitetyksi, tiedätkö. Vähän sama pätee moneenkin Alex Coxin filmiin, että siinä niinku, okei, nyt vedetään kaikki, niinku, antaa mennä, vittu, me ollaan punk-rock-elokuva, niin me antaa mennä vaan kaikkia. Tää menee vähän täyteeksi tajunnan virraksi sitten, että se vähän vahvempi loppu, niin tää olisi varmaan se solid 4 tähteä, mutta niinku, tällaisena ihan mielenkiintoinen kulttielokuva kyllä, en mä sitä kyllä niinku kiistä yhtään kyllä. Repo Man, joo. Mitäs te ootte mieltä? Repo Man! Ootteko te nähnyt Repo Man? Repo Man. Have you ever met the Repo Guy? Mitäs siellä Jakke R heitti 2 euroa? Haluatko sä äänestää jotain Vidimiä Jakke Rautio? Paskasaska, ai, ui, Repo Man. Joo, siis kova soundtrack, sitä piti sanoa, että on tosi kovaa. Circle Jerks ja kaikkea on kyllä tuosta menee kyllä Criterion 4K-hankintaan, sanoo Halloween Jack. Eli siis ihmiset varmasti paljon tykkää kyllä Repo Man. Se on kulttileffa, niin kuin Partaparin sanoo, on kulttileffa termin varsinaisen merkityksen. Oli kovassa rotaatiossa nauha-aikaa. Pitäisi uusia kyllä. Makeen anarkista Alex Cox elokuvan teko. Onko Repo Jake tuolla suku? Ei taida olla. Mä tiedän kyllä, mistä sä puhut. Joulupukki hakee autoja varikolle kyllä. Joo, Mantakselle vielä kiitoksia toista ja kyllä joo. Soundtrack on ihan tykkiä. Repo Man on kyllä hieno elokuva, sanoo Niko K. Ja Diumies. 84 vuoden huonotkin leffat jaksaa kyllä katsella. Dreamscape, hei joo, Dreamscape. Ehdottomasti mun pitää pistää tälle listalle kyllä Dreamscape. Se ei taida olla mun listalla, mutta joo. Top Secret on helvetin hauska. Joo, siitä puhutaan, Top Secretissa puhutaan tänään kyllä. Let me show you. Pistetään tänne Jakkerautiolle arpajas lippukeitra. Yeah. Huhhuh. Uncle Nightmares. Just pääsin putkasta. Aamulla pisti mut takaa. Mitä Uncle Nightmares on tehnyt siellä? Onko helle auringonpistos iskinyt vai? Mä oon tässä sieltä sanonta, olkaas hyvät, käykääs katsomassa jäsenvideota, sieltä löytyy helmiä, varsinkin se laiturin korjausvideo. Joo, se missä me oltiin Matchin mökillä ja korjataan laituria, niin Richard Papen, ootko sä sitä nähnyt? Se missä lukee erittäin typerä video, älä katso. Tämä on typerä video, älä katso. Matti, siinä on, kato kun menee YouTubessa, niin painat sinne jäsenvälilehteen, niin siellä mun mielestä on jäsenvideot, ihan sitä varten. Siellä näkyy vaan ne jäsenille tarkoitetut videot, niin sä voit sieltä selata sit. Siellä on varmaan, onko vähän päälle 50 jäsenvideoita, kyllä siellä varmaan katsottavaa riittää kyllä. Uncle Nightmares on ottanut muutaman lonkeron, vain muutaman lonkeron tähden. Rauno Repomies. Joo. Dr. Penway on kattonut laiturihomman. Joo, siellä on paljon muutakin. Typerää. Joo. Alright. Mikäs meillä seuraavaksi oli tässä listalla sitten? No, kyllä, se oli semmonen elokuva seuraavaksi 84 vuoden listalla, kun semmonen, ootte ehkä joskus kuullut, ootte ehkä joskus nähnyt Suomen televisiossakin tämän elokuvan.
En kyllä tajua, minkä takia nyt en ottanut VHS esiin, koska siinä on siisti kansi, mutta ensimmäinen poliisiopisto tuli sitten ensi-iltaan 23.3. Joo, eli siis tää oli niinku ihan tusina komedia. Tekijöillä ei ole mitään hajua, että tästä tulee minkäännäköinen hitti, että tehdään nyt pois tällä ja jotain tapahtui, jotain oli vesijohtovedessä. Siitähän tuli yksi vuoden katsotuin elokuva sitten poliisiopistosta, ja se poiki sitten 6 jatko-osaakin sitten, että näin, ja kokonaisen instituution ja vaikka kuinka monta erilaista kopioa sitten, kyllä, eikä se Japella ole tänään nyt, tällä kesänä on sitten poliisiopistokesä, että siinä riittää paljon puhuttavaa, erityisesti niin kuin näissä kopiofilmeissä, että mitä se on, ninja-opisto, lääkäriopisto, suksiopisto, hiihtoopisto, vaikka se lasketteluopisto, sanoinko mä jo lääkäriopisto, kaikki opistot oli varmaan käyty sen jälkeen kyllä sitten, että enemmän tai vähemmän hyvine lopputuloksineen sitten. Mutta tässä elokuvassa joukko tämmöisiä losereita sitten, vähän niin kuin väkipakolla joutuu sitten tämmöiseen poliisikoulutukseen sitten, että, ja päähenkilö on tässä tämmönen Mahoney, jota esittää Steve Guttenberg, ja se on sitten vähän tämmönen punk ass, vähän saman tyylinen jätkä kuin toi Rebo Man, eli Emilio Estevez. Sekään ei vittu välitä mistään vittuakaan, ja se sitten joutuu poliisiopistoon, ja sitten niin siellähän kaikkea hauskaa tapahtuu. Tuskin mun tarvii selittää tätä elokuvaa kenellekään. Uskoisin näin, että kaikki ovat nähneet tavalla tai toisella poliisiopisto, ainakin yhden näistä elokuvista. Mä en nyt oikein edes tiedä, että mä en oikeasti osaa sanoa, mikä tässä on se salainen soosi, mikä on tehnyt tästä menestyksekkään. Nimittäin 84 vuonna tuli aika paljon komedioita, ja tää ei ole edes parhaita näitä. Siis jos verrataan Spinal Tappiin, se on huomattavasti parempi elokuva. Tää on ihan ok. Mun mielestä mä oon aina tykännyt poliisiopistosta. Tää on semmoista harmitonta hauskanpitoa, harmitonta huumoria. Monet näistä vitseistä on kyllä semmosia, mitkä ei ehkä nykyään enää tämän päivän komedioissa menisi läpi, että varsinkin nämä, mitkä viittaa Blue Oyster Bariin ja myöskin tämmöiset sutkautukset, että Sleeping is for faggots ja tämmöiset, mitä kaikkea siinä on, ja kaikkea tämmöistä ehkä tämmöistä racial prejudice-huumoriakin tässä, että näin. Mutta en mä tiedä, ehkä justiin tää aika oli oikee, siis silleen tää oli tämmöiselle elokuvalle oli tilausta, missä vähän irvaillaan poliiseille sitten ja tämmöiselle instituutiolla, ja myöskin se on varmaan ollut yksi osatekijä, että nämä hahmot on tässä kohtalaisen siis hauskoja, persoonallisia ja pidettäviä. Leslie Eastbrook, ui. Se oli varmaan joka pojan ihastus siihen aikaan sitten kyllä kun se tulee liikunnan opettajana siinä, ja sitten on tää äijä, ketä koko ajan koijataan, että mitä Mahoney tekee sille temppuja koko ajan, että se pistää siihen megafoniin pistää jotain kenkälankkia, ja sitten sille tulee nämä ruskeat huulet. Ja minun suosikkini kyllä tää Blue Oyster Gag, mikä toistuu muistaakseni ainakin osaan 4 asti, että aina joku vahingossa saapuu Blue Oysteriin, ja alkaa soimaan kyllä. Mutta onko tämä nyt mikään ratkirjan mukaisen elokuva, niin ei välttämättä kyllä, mutta siis sinänsä ihan lämminhenkinen. Se mikä on tässä yllättävää, että tämä ensimmäinen elokuvahan, tämähän on R-rated elokuva, että tässä on ihan tissejä, tits and ass kyllä näkyy kyllä, vaikka ei tässä kiroilla, mutta tissejä tässä on jonkun verran, että niin. Mikä on vähän tuntuu out of place kyllä tämmöisessä, vähän yleensä family friendly elokuvassa Police Academy, mitä ainakin mä miellän, niin tuntuu vähän erikoiselta, mutta uskokaa se. Kyllä mä mun mielestä poliisiopisto ensimmäinen on ihan solid 3 tähteä kyllä, että en mä mitenkään saa kyllä enempää tällä, että meikäläisen mielipide on siinä. Ja ai niin oli, niin se mun suosikkivitsi kans on tässä tää se puhujapönttöjuttu, kun se palkkaa sen prostituutin ottaa poskeen Lassardilta, ja sitten se Mahoney kurkkaa sieltä, kun Lassard katsoo taaksepäin, ja sitten Mahoney on siellä, vilkuttaa tällä lailla, että niin sitten se Lassard luulee, että Mahoney on imassu siltä kikkeliä, niin, niin se oli ihan hauska joo. Niin tämän tyylisiä vitsejä tässä on jo. 2 euroa on maksanut tästä poliisiopistoboksista, mitä vittu, tää on yksi rumimmista kansista ever kyllä tää, mä en tajua mitä vittua ne on
They were smoking some glass pipes when they made this cover. Mutta Kirpputori Kodin kakkosessa 2 euroa. Tässä lukee vielä DVD. Tää on kyllä Blu-ray-levy, mutta joo, 2 euroa. Mun mielestä se on ihan bargan kyllä niin kuin 7 elokuvasta kyllä. Mitä te olette mieltä Poliisiopistosta? Varmaan pistäkääpäs muuten viesti, jos joku on siellä, joka ei ole ikinä nähnyt Poliisiopisto-elokuvaa kyllä. Musan lähteminen on aika generational thing. Jonne ei toi. Pistetään nyt sitten. Tiesitkö muuten sitä, että Poliisopistosta tehtiin myös NES-peli, mutta sitä ei ikinä julkaistu. Fun fact. Eikö kuulu musea? No varmaan kuuluu. Ettekö se muka kuule tätä musiikkia? Come on, don't bullshit me, cause I don't like it. Mutta tänään Tube ehdotti Apassin uutta laivabaarissa. Joo, se on jäsenvideo. Richard Papen, se on jäsenvideo, mutta nyt sä voit katsella sitä, missä Jere ja Apassi ollaan laivaterassilla ja puhutaan Santa Sangre-elokuvasta, joo. Naavaparta sanotaan, että tänään olisi tarkoitus katsella Market for Death vähän aikaa. Sielun silmin näin, kun Apassi antaa hyväksyä nökissä. Joo, se käytiin kattoo viimeksi tuolla Niagarassa sitten, kun oli Cinemadrome. Poliisiopisto 8 oli suunnitteilla, mutta moni näyttelijä ehti menehtyä. Kyllähän se aina vähän väliä tulee otsikoihin, että nyt esimerkiksi puhutaan sitä, että Steve Guttenberg meinaisi tehdä niin kuin Poliisiopisto remakein tai jatko-osan tai jotain. Niin. Kyllä mä luulen, että siis, kyllä nyt varmaan kun kaikesta paskasta on tehty remake, niin mun mielestä Poliisiopisto on semmoinen, mistä oikein huutaisi sitä, että remake tai jatko-osa. Niin. Maissilapset tuli 84, siitä puhutaan, se oli muistaakseni Halloweenin tienoilla, kyllä on. YouTubessa löytyy kokonaisen Blue Oyster-kappale. Ai että, kiitos Maantakselle, joo kyllä. Siis mitä vittua, te ette kuule tätä musiikkia, se kuuluu... Wait a second. Tän pitäisi teille kuulla tosi lujaa. Mulle ei niinkään. Moni... Okei. Tää vittu. Ei perse. Mikrofoni on aivan täysillä. Kielenkäytössä vitsissä tuli mieleen, että Beverly Hills Cop yhtään leffa ei voisi nykyään julkaista. No nythän meille tulee uusi Beverly Hills Cop. Onko se ensi viikolla sitten tulee Netflixi? Nyt alkoi musekin kuulua, joo. Noniin. Okei, no niin. Hello. Come on, what's the matter with you? Don't you hear me? I'm talking to you now. Kuuluuko yhtään paremmin äsken tossa? No joo, ehkä ei tää nyt ei ole ehkä illan pointti tää, että El Bimbo soitellaan tässä. Joo, mennään eteenpäin nyt sitten.
Oho, 4 euron päästä arvonta kyllä. Nyt okei, siis mulla on toi äänentoistolaite, kato, se oli äänettömällä, niin ilmeisesti se täytyy olla niin kuin täysillä. Se täytyy olla äänellisellä, muuten ei kuulu mitään noista. No niin. Tämä mysteeri on ratkaistu nyt. Joo, no niin. Mennään nyt eteenpäin sitten meidän listalla. Jaakko ja Rautio vastoin kaikkia oddseja. Jaakko ja Rautio. Mikä se on vastoin kaikkia oddseja? Toi ei ole mullekaan tuttu kyllä. Breaking 2 The Electric Boogaloo. Okei, no mä en tiedä tuliko se 8... Mä en tiedä, että Breaking tuli keväällä. Sitä mä en ole ikinä nähnyt. Se on mulla listalla tässä, mutta mä en oikein pysty puhumaan sitä, kun mä en ole ikinä nähnyt sitä. Mutta siis Honorable Mentioneissa mulla on Breaking. Mutta tuliko Breaking 2 samana vuonna sitten? Against All Odds. Okei, sitäkään mä en ole nähnyt kyllä. Ja tuliko se 84? Ei sillä ole mitään väliä. Tähän voi äänestää vaikka Schindlerin listaa tai nussitaan ihan homona. Raha puhuu. Raha puhuu. Hevon paska kulkee tässä chatissa. Mutta Freakazoid äänestää Breaking 2 Electric Boogaloo. Se on muuten filmi, minkä haluaisin nimen perusteella kyllä katsoa. En ole sitäkään nähnyt kyllä. Pistäis nää tänne listalle kyllä. Okei, en mä lähde väittelemään. Jos se netissä sanoo, se on pakko olla totta. Mutta siis ei mulla mitään toistakaan tietoa siitä. Että kyllähän nyt Cannonin pojat ahkeraan kränkkäs elokuvaa ulos markkinoille, niin ei se mikään yllätys olisi, että Breaking olisi ollut. Kakkonen olisi tullut Breaking 2. Mun on pakko kirjoittaa Electric Boogaloo. Ehkä paras filmin nimi ikinä. Ja vastoin kaikkia oddseja. Haluatko, Jakke, kertoa tästä elokuvasta? Against all the odds. Against all odds. Mä kirjoitan mieluummin vastoin kaikkia oddseja. Se on tyhmä nimi. Vastoin kaikkia oddseja. Mikä on oddsit? Karotiinikit. Joo, mä tiedän ton oddsit, niin mä tiedän ton kasetin. Siis mä oon monta kertaa kattonut sitä, että tyhmä nimi, pitäisi varmaan sen takia ostaa toi. Koska minä luonnollisesti ostan elokuvia tyhmien nimien takia ja katselen niitä tyhmien nimien katso. Boogaloo on hauska sana. Hei! Ensimmäinen 84 arvonta! Oh shit, man, oh shit. Mä menen hakeen arvonta juoman ja sitten pelataan arvontapeli. Kuuma. Mulla on tämmönen Saimaa Lingonberry Juniper Hard Seltzer arvonta juomaksi. Maistetaanpas nyt ensin. Sanokaa mitä sanotte, mä tykkään hard seltzereistä, ne on tosi miedon makuisia, ne on raikkaita varsinkin tämmöisellä kesähelteillä kyllä. Jee. Yeah. Mennään arvontaan. Juhuu! Nyt on varmaan ihan vituluja. Noniin. Sitten heitetään nämä nimet sinne. Supersäkki! Superchatti! Jee! Yeah. Itse asiassa joo, ei. Otetaan tää vielä pois. Nyt mennään. Juhuu! Noniin. Eli tämä arvonta on
superchatti lähettäjille. Ja sieltä se lähtee! Raatteen tiellä on sota sytytetty, perkele, siellä on jätkät tullut niinku sotimaan oikein kunnolla, eikä mitään tullut kissannäitipeliä haastamaan. Ei, nämä pojat ampuvat pistoilella, he eivät ammu millään ritsoilla. Nämä pojat ovat tulleet tappamaan, he eivät tule luomaan elämää, eikä silitteleen kissanpentuja. Nämä pojat ovat hirttosilmukassa kasvaneet ja eläneet ja varmasti tulevat siellä kuolemaankin. Siellä konepistoli laulaa ja äijää tipahtelee niin, että kyllä veri lentää kyllä. Raatteentie on jälleen kerran vaatinut omat poikansa. Se on veristä meininkiä, kun Raatteen pielle lähtee. Tämä on verisempi kuin kansanmurha. Tämä on verisempi kuin ydinsota. Mantas ja Niko K. 2 miestä nousee kehiin. Vain yksi niistä enää selviää takaisin pois. Mitä tässä voi tapahtua? Tämä on selvää taistelua. Tämä on kyllä niin kova tappelu, että kyllä perkele hampaita vaan lentelee. Siellä kattoonkin lentää hampaita kiinni ja verta lentää hammaslääkärin suuhun. Ai saatan, tämä on lopun nyt. No niin, Niko, ei, kyllä Mantas, jaiks! Mantas veti viimeisellä henkäyksellä veti Mantas ohi, voi, tää oli niinku tiukoista tiukoin kyllä. Tiukoista tiukoin. Huhhuh. Mantas, kirjoitetaan ylös. Noniin. Miltäs nyt tuntuu olla niin kuin erittäin kova jätkä? Kyllä se siltä näytti ja Niko vie, mutta viimeisellä hetkellä Mantas puristi sieltä takavasemmalta kyllä. Huhhuh. Oho. Kuuma tulee. Sanokaa mun sanoneen. Joo, toi oli nyt sitten super chatti-arvonta numero 1. Pylly on numero 1. Ja nyt päästään jatkamaan meidän leffalistaa sitten. Joo, pistetään tähän sitten 2. Toka. Noniin, mennään täällä. Joo, myöhemmin illalla tulee Supersäkki jäsenten arvonta sitten luonnollisesti niin kuin ennen viimeistä tätä visaa sitten. Joo. Kuten yleensä tapana on ollut. Jep. Mennään listassa eteenpäin sitten. Joo. Elikkäs. Siellä on. Seuraavana vuorossa. Joo, anteeksi. Supersäkki jäsenten arvo on aina lopussa, ja tossa kun oli se jäsenlista oli auki valmiina, niin se aina unohtuu meikäläiseltä. Pyydän anteeksi. Antakaa anteeksi. Missäs mun lista? Joo. Seuraavaksi sitten. Hypätään huhtikuuhun 84 ja 13. päivä huhtikuuta oli perjantai. Ja silloin tuli 4. osa yhtä 80-luvun ehkä ikonisimmista yhdestä niistä elokuvasarjoista. Kauhuelokuvasarja, joka ehkä vielä tänäkin päivänä saa jatko-osaa. Elikkäs puhun nimenomaan Friday the 13th Part 4, Joseph Ziton ohjaama kauhujännäri vuodelta 84. Pääosissa on joukko tuntemattomia henkilöitä, mutta myös nuori Corey Feldman ja sitten muuan Crispin Glover, joka oli ensimmäisissä rooleissaan tässä. Mitäpä tästä nyt sanoisikaan muuta kuin juonesta sen, että Jason Voorhees on edellisenä päivänä tapettu. Itse asiassa tässä tää kaanoni menee vähän vituiksi, niin miksi tää on Friday the 13th Part 4, koska eikös Jason herännyt 3. niin se oli 13. päivä, niin eikö tää on sitten 14. päivä sitten?
Vai onko tää nyt jo maanantai sitten, jos 2 oli samaa kaanoni? Mä en nyt tarkkaan muista. Mielestäni pohdin tätä samaa siinä mun filmisarjassa sitten, kun kävin ne 2 vuotta sitten, 3 vuotta, mä olisin varmaan 4 vuotta, kun kävin kaikki Fridayt. Silloin kun tää Scream Factorin boksi tuli, niin kävin nämä kaikki läpi. Mun mielestä samaa pohdiskelin siinä. No anyways, Jason herää ruumishuoneelta, vailla mitään syytä, ei sen kauheasti mitään syytä tarvi. Jason herää ja palaa Crystal Lakeille sitten tappamaan uutta nuorisosettiä siellä sitten, että nääkin niin ne ei ole kuullutkaan tästä, että edellisenä päivänä on tapettu ihan vitusti jengiä sinne, ne menee silti Crystal Lakeille, että siellä ilmeisesti tieto liiku yhtään. Any case, samat jutut toistetaan, paitsi että niin kuin, mun mielestä Josep Chito osaa ohjata tämmöistä jännitystä niin kuin paljon paremmin, eikä ihme. Nimittäin Josep Chito oli edellisenä vuonna tehnyt tuon semmoisen elokuvan kuin The Prowler, mikä on mun mielestä niin kuin yksi tämän kasari slasher boomin yksi parhaimmista filmeistä kyllä. Tehnyt sen leffan ja sitten sen ansiosta pääsi tekemään sitten tätä Friday the 13th 4 sitten. Ja sitten se mikä tekee tästä hyvän, niin kun, ensinnäkään nämä niin kun, hyvin suunnitellut ja verkkaiset, tai siis ei verkkaiset, vaan ne on nopeasti etenevä nämä tarina, ja siis tämä pitää huolen siitä, että tässä ei kauheasti ole tylsiä hetkiä. Tämä etenee nopeasti, ja tässä on tasaisesti murhia, ja tässä oli muistaakseni tähän mennessä korkein murhatilasto tässä Friday the 13 elokuvissa, kun tämä tuli niin kuin hands down, missä niin kuin yhteensä tapettiin eniten kyllä, ja myöskin tässä on niin kuin muistettavat nämä hahmot, varsinkin Crispin Gloverin, tämä niin kuin Crispin Glover-tanssi, se on monta kertaa esittänyt tässäkin lähetyksessä, tai en tässä lähetyksessä, mutta yleensä Video Space Livessä, että se on kyllä niin kuin se klippi löytyy YouTubessa, se on jotain niin käsittämättä se Crispin Gloverin diskotanssi, se huomaa se tyttö, mikä näyttelee sen kanssa, se niinku repee sitä, ei, mitä tää jätkä niinku tekee? Se ei ole mikään näköinen tanssi, mitä mä oon ainakaan nähnyt, mä en tiedä mikä se tanssityyli on, se on Crispin Glover tanssi. Lisäksi mä sanoisin, että tässä on myös plussaa se, että tässä on tää nuori Tommy Jarvis sitten, jota näyttelee Corey Feldman, ja sen huomaa, että se on hyvä näyttelijä kyllä, ja se semmoinen vesseli, pikku vesseli, ja seuraavana vuonna hän näytteli sitten Gooniesissä, ja tietysti on näytellyt paljon muissakin leffoissa, ja itse asiassa tää justiin tää, mikä vittu, mä just äsken sanoin, Tommy Jarvis, niin se on ainoa recurring character, tai hyvin harvoja recurring karaktereja, mikä on sitten niinku pyörinyt näissä Friday the 13th, että sehän palaa sitten, Tommy Jarvis palaa sitten siinä osassa 5 ja sitten osassa 6 sitten palaa ruutuihin. Tosin kaikki on eri näyttelijöitä siinä sitten. Niin. Ja lisäksi, siis Tommy Jarvis on sympaattinen hahmo ja hyvin näytelty hahmo siinä, ja se on semmoinen maskeeraushahmo, vähän niin kuin nuori Tom Savini, ja Tom Savinista puheen ollen, niin tässä myös niin kuin on niin kuin ensiluokkaisia nämä Tom Savinin efektit, ja jostain syystä tähän on aika paljon jätetty näitä gore-efektejä kyllä sitten, että tässä on hyvin niin kuin älykkäästi käytetty niitä sillä lailla, että MPA on jotenkin jättänyt niitä sitten sillä lailla, että mä en tiedä miten ne on onnistunut, ja muuten tässä Blu-raylla oli extroina niitä outtakesseja, että huomaa, että ei ne ole kauheasti joutunut jättää kyllä niinku mitään pois siitä. Ja tässä on aika brutaaleja nämä tapot, että Crispin Glover, sitä vedetään lihakirvellä naamaa ja korkkiruuvella käteen, ja se on ehkä muistettavin näistä. Ja sitten se uima kumivene tappoo, se on aika hyvä, ja sitten tietysti Jasonin tappo, niin se on aika näyttävää. Tämän piti olla tosiaan viimeinen jakso Friday the 13th, mutta ei se ollut. Tämä sai vielä lisää jatkua kyllä, koska oli hirveä menestystä tällä. Kyllä mä sanoisin, että tämä on Friday the 13th sarjan parhaimpia, kyllä ne, ellei paras, siis jatkoosista ainakin. Niin, mutta niin kuin ei varmaan kaikki varmaan ymmärtää, että mikään näistä ei ole mitään elokuvataiteen mestariteoksia, että ei tääkään, mutta siinä sarjassa tämä on kyllä niin kuin mielestäni kohtalaisen hyvin onnistunut, kyllä. Antaisin arvosanaksi kyllä, no Jason asteikolla antaisin tälle 4 tähteä, mutta sanotaan niin kuin peruskauhuelokuva-asteikolla, niin varmaan se solid 3 tähteä on tälle ihan hyvä. Mä en muista mitä mä annoin sille siinä kun tein ne arvosteluvideot sitten, niin olikohan se enemmän sitten tai vähemmän, mutta sanotaan tällä kertaa nyt kun katselin sen uudestaan, niin sanotaan näin mennään tällä kertaa. 3 tähteä.
Ui. Huhtikuussa oli perjantai 3. päivästä, et sinällään. Joo, eikös mä niin sanonut, 13.4. huhtikuuta oli 84, perjantai 13. päivä, Kupikeppo, kyllä sanoin. Niin, joo, Kupikepolla heitetään arpaislippuja ja haluatko äänestää Friday the 13th listalle sitten, ja ensimmäinen seuraava arvona nimike sieltä sitten, nimi tulee listalle, oi. Mä pistän sut nyt. Mä pistän Friday the 13th tän. Pitäis taas laittaa Friday maraton päälle. Montako kertaa oot katsonut, siis jos puhutaan nyt Friday the 13th elokuvista, niin montako kertaa olet ne katsonut? Ei kun niin, olihan Friday oli listalla, joo. Se on 7. Ai saakeli, Friday pääsee 4. peräti. Nonne. Selkeä parannus 3. ja myös viimeisen klassiselta tuntuva perjantai. Tuon jälkeen jotenkin erilainen mood. Joo. Musta tuntuu, että se muuttuu vähän niin kuin, ehkä enemmän itsetietoiseksi sen jälkeen. Ja siis vähän enemmän se on kieliposkella. Varsinkin se 5. Se on enemmän tämmönen sleaze-festi. Ja sitten 6 on taas niinku ihan komedia. Ja sitten 7 menee taas, yhdistelee ehkä niinku tämmöistä paranormaalia elokuvaa. Ja sitten 8 mennäänkin Manhattanille. Niin mä tajuan, että vähän erilainen niinku toi. Sanooko Villelle Roger Mooren pahan kasvot tai Naked Face kellekään? Joo, siis mulla taitaa olla se VHS. Mä en oo ikinä katsonut sitä elokuvaa. Melko monta kertaa katson. Ykkösen useammin tietysti. Yeah, Danko äänestää suurta gangsterisetää. Suuri gangsterisetä. Pistetään tähän gangsterisetä. Onko se Marlon Brando sitten suuri gangsterisetä? Eli Sergio menee sitten 2. Oi. Arrovehän julkaisi tiedota Friday, joo siis remake, en aio todellakaan, siis Friday the 13th remake se on pelkkää hevosen paskaa, en aio kyllä todellakaan mitään 4K:ta hommata, en todellakaan. Mitäs te puhuitte vielä Onko tossa taas paras perjantai? Onko tossa se kuuluisa Crispin Clover tanssi? Kyllä on, joo. Toi näytti kyllä Seagal tanssalta. Mutta sieltä Niko heittää 10 kielelle vähän virkistystä viskistä, sit sujuu laulu Terminator-tyyliin. Ai. Terminaattoria ei estä mikään, 47 Terminaattorille. Nyt ei mitään jämäviskejä, vaan Nikolle kunnon tavaraa. Hei, muuten on aika vähissä tää kunnon tavaraa. Nikon kympillä, oi, kun on niin hyvää. No ei täytyy sanoa, että ei tää kyllä mitään kauhean hyvää viskiä. Tää on tämmönen talousviski. Täytyy kyllä vähän, ehkä sitä savuviskejä, ne kyllä pitää hommata kyllä niitä sitten, kyllä. Jipikka jee, motherfucker. Ja niin ja Dankoolle arpajaislipukkeita, kyllä. Suuri gangsterisetä. Ja Niko. Yes, sir. Yes, sir. Niin, ja sit sitä viskiä. Mie. Jussi Master kysyy, miksi ei enää tehdä elokuva yhteiskatsolla, mitä tulee telkkarista. No, ei ole kyllä vähän aikaan tehty.
No siis yksinkertaisesti siitä syystä, että siis ei siellä niin paljon katsojia. Ja muutenkin kun yleensä, kun se on niin kuin arki-ilta sitten, että niin ei ole vaan jaksanut tehdä. Miksei? Siis jos ei olisi päivätöissä, jos ei olisi töissä ja ei olisi mitään, olisi hirveästi aikaa, niin miksei niitä kattelisi? Niin vois katsella vaikka Tukkijoella elokuvia päivisin tossa ja höpistä niissä, mutta niin valitettavasti siis tommosen lähetyksen tekeminen, se vie aikaa. Niin ihan oikeasti. Ja yleensä, jos me Japen kanssa aletaan katteleen niin jotain vaikka Let Halve Upon 3, niin vähän niin tarvii ehkä tutkia, että okei, mistä mä nyt puhun. Niin kuin, siis silleen, että voihan se niin kuin ihan kylmiltään lähteä sanoa, mutta niin kuin, tai puhumaan, mutta niin kuin, on kiva, jos olisi siinä jotain sanottavaakin kyllä. Mutta never say never. Never say never. En mä ikinä sano, että ne olisi aina siis kokonaan lopetettu. Jos tulee joku hyvä lähetys, hyvä ohjelma, ja se tulee juuri sopivaan aikaan, niin miksei? Saa pistää aina vinkkejä, että olisi tulossa telkkariin. Mä en lupaa, että me katsotaan sitä, mutta niin kuin joo. Kossu 2 €! Ensimmäinen superominaisuuttu live-striimi, se Kossu 2 €. Kiitoksia todella paljon, lisätään arpajaislipukettinne. Kossu. Kuinka harvinainen vuoden 84 Jud Suomi kansein? Onko se Phoenix-video vai toi Kotikina? Vastaappa se. Mä sanoisin, että ei nyt mitään megaharvinaisuuksia kumpikaan niistä. Että sanoisin, että Phoenix-video, no itse asiassa nyt kun sanot, niin en mä kyllä pitkään aikaan myynnissä nähnyt, että saattaa hyvinkin olla enemmän kuin 20 €, mutta eikä kukaan mitään kotikinoa kerää, niin ei sillä varmaan mitään niin kauheasti arvoa kuin tunnearvo sitten. Sanoisin, että kotikino ehkä niinku max 5. Siis nämä on vaan mun mielipiteitä, että ei mitään, tiedätkö, kiveen hakattuja totuuksia, mutta heitetään Kossu sinne. Ja sitten Parta Paroni, vihreän timantin metsästykselle Femma, siis 10. Ihan vaan sen huume-lentokoneen sisällä tapahtuvan kohtauksen vuosi. Ihana Kathleen Turne ja Douglasin kommentti. Mitä, onko Doobie Brothers hajonnut? Mun täytyy sanoa, että mä en muista yhtään tämmöistä kommenttia, mutta Parta Paroni on puhunut viherille timantille sitten 15, eli se nousee heti gangsterisedän perään sitten. Yes. Ei kun Spinal Tappi. Selkäranka hanan perään, joo. Joo, ehkä meidän pitää vihreästä timantista keskustella tässä sitten. Ei tässä lähetyksessä, mutta varmaan seuraavassa. Mun mielestä tulee sitten myöhemmin kyllä. Parta Paroni. Mutta me ollaan, mun mielestä me ollaan Under Siege, katsottiin yhteiskatselussa kyllä Japen kanssa. Yuzi Master. Siitä löytyy meidän yhteiskatselu. Tietysti niitä on vähän huono näin jälkeenpäin katsoa, kun se ei tule televisiosta. Siinä on vaan niinku mun naama vaan. Mutta siis ehkä se suurin syy on se, että ei niissä vaan ole niin paljon katsojia. Se ei ole niinku semmoista sisältöä, mikä ei kiinnosta niin paljon kuin esimerkiksi se, että jos mä puhun vaikka Crispin Glover-tanssista. Niin joo. Missäs mä nyt olin sitten? Joo. Niin. Jatka. Oi saakeli, 140. Kohta on toka-arvonta. Toka-arvonta tulee. It's coming. Niin ja tossa on filmipaketti. 5 filmiä tulee sitten. Mulla nyt ei ole esillä tässä, mutta aina tulee 5 filmiä Supersäkkiä ja sitten tulee 2, tulee kaikkien arvonnasta kyllä. Ja Supersäkkin jäsenille tulee sitten oma arvonta. Kyllä. Mennäänpä nyt eteenpäin sitten jo. Missäs mä muuten olin suunnitellut ton uutisia sekvenssin. Katsotaan, oliko se tullessa seuraavaksi. Mihin mä kohtaan sun? Joo. Ai, se oli jo poliisiopiston jälkeen, mutta pidetään nyt uutisia. Nyt me ollaan niin yli jo puolen välin sitten tässä. Niin. Uutisia, maailman uutisia. Te tykkäätte uutisista, mä ainakin tykkään. Tää on mulle kunnia-asia, että mä poimin uutisia maailmalta. Mitä tapahtui vuonna 1984? Ja niin nyt täytyy kyllä sanoa, että tää oli tosi hiljainen kuukausi, ainakin puoli vuotta. Tää nyt kevät 2000.
tai 1984. Ehkä ihan hyvä niin, koska kylmä sota melkein meni kahdesti jo kuumaksi sitten tuossa syksyllä 83, että ehkä oli hyvä, että tämä kevät oli vähän rauhallisempi. Mitä nyt siellä Irakin ja Iranin välisessä sodassa käytettiin kemiallisia aseita ja tämmöisiä, mutta mennäänpä nyt niihin uutispointteihin, mitä poimin teille tästä. Okei. Tietoteknisiä uutisia. 22. tammikuuta 84. Apple esitteli Macintosh-tietokoneensa. Ensimmäinen Macintosh saapui silloin markkinoille. Tässä ihmelaitteessa oli 120 kilotavua keskusmuistia ja Sonyn korppuasema. Ja tässä oli sisäänrakennettu monitori ja käyttöliittymä. Se oli se joku Apple OS joku semmonen. Ja sitten resoluutio oli mustavalkoinen 9 tuuma ja 512 kertaa 384 resoluutio. Aivan state of the fucking art laite. Mutta tämä ei suinkaan ollut Applen ensimmäinen tietokone. Kuka osaa sanoa, mikä oli Applen ensimmäinen tietokone? Sieltä heti tulee 10 pistettä ja papukaija-merkki. Kuka osaa nimetä Applen ensimmäinen tietokone? Muistaakseni mä oon puhunut tästä jossain lähetyksessä, mutta jos siellä on tietokone-eksperttejä, he voivat sen sanoa. Tästä tulee hirveä hitti tästä Macintoshista, ja vielä tänäkin päivänä puhutaan Maceista, eli PC vastaan Mac-maailmasta kyllä. Tää oli Apple 1, siis tää oli Apple Macintosh 1. Milloin puhut tuomion se itse tulee vähän näin päästä kyllä. Siis se ei ollut pönttömäksi, se oli semmonen monitori, missä on levyasema ja siihen tulee näppäimistö kiinni. Mulla nyt ei ole kuvaa siihen. Mutta se ensimmäinen tietokone, se oli Apple Lisa. Se tuli pari vuotta tai vuosi aikaisemmin, ja se oli hirveän kallis laite, mutta tää Apple Macintosh oli ilmeisesti riisuttu versio siitä, ja tää myi kuin häkä sitten. Little J tiesi Lisan, se mainitsee Lisan, se oli se Apple Lisa, oli se. Kyllä, 10 pistettä ja papukaija-merkki. Noniin. Mutta sitten nyt tulee tärkeä uutinen. Tää oli ehkä koskettavin, siis tää oli niinku järkyttävä uutinen. 27. päivä tammikuuta. Michael Jackson. Hänen hiuksensa syttyivät palamaan, kun hän oli tekemässä Pepsi-mainosta. Michael, come on, what's the matter with you, Michael? Why did you have such a glowing hair? What's the matter with your hair? It's burning all around, yeah. Syö samalla tässä iltapala. Ai siis, no en mä nyt syö iltapala. Vai tarkoitatko, että sinä syöt, Kimmo? Ei mulla nyt on nälkä, en mä oo mennessä ottaa iltapalaa. Joo. Rauha Michael Jacksonin hiuksille. Sitten ei tapahtunut mitään helmikuussa, ei tapahtunut mitään maaliskuussa. Jotain paskaa, joku lahjusjupakka Suomessa oli. Ihan paskaa, en mä kirjoittanut edes ylös tätä. Ja sitten 1. toukokuuta vappuna. Tiedätkö mitä vappuna tapahtui? Teini-ikäiset mutantti-ninja-kilpikonat esiintyivät ensimmäistä kertaa sarjakuvalehdessä. Yes, torille, Vappu 84, never forget. Vappu 84, never forget. Sitten 5. toukokuuta järjestettiin Euroviisut Luxemburgissa. Kuka tietää, kuka voitti? Mikä maa voitti tämän Euroviisut? Nämä 84 Euroviisut. No, joku siellä varmaan googlaa just parhaillaan hikihatussa tässä. Mä voin sen sanoa, että mä oon ikinä kuullutkaan tästä biisistä. Digiloo Digilei. Herrys Ruotsista voitti jälleen kerran ruottalaiset voitti Euroviisut 84 vuodesta. Digiloo Digilei. Ei sano mulle niinku yhtään mitään.
Sitten Suomen oloissa epätavallinen onnettomuus tapahtui heti seuraavana päivänä. Oliko tämä sattumaa vai pelkästään niin kuin, oliko näillä joku yhteys, kun Ruotsi voitti Euroviisot? Mutta siis Suomen olosuhteissa epätavallinen onnettomuus. 5 ihmistä sai surmansa ja 20 loukkaantui yleisölennätyksellä olleen helikopterin pudottua väkijoukkoon Ahveniston moottoriradalla Hämeenlinnassa. Joo, toi on aika epätavallista kyllä, että noin tapahtuu, ja varsinkin Suomessa kyllä. Mutta niin tapahtui kyllä. 5 kuoli ja 20 loukkaantui. Herrys, muistan kyllä 3 kiiltävää hampaista Svedupoikaa laulaa. Ei mitään sano mulle kyllä toi. Kyllä ne score. Eikö ole tuttu? No ei sano mitään. Ei vieläkään. Sitten 1. kesäkuuta. Tästä oli varmaan 83 vuonna jo puhetta, mutta puhutaan nyt uudestaan. 1. kesäkuuta sai Suomen televisio ensi-iltansa Dynastia. Ja kuka muistaa, kuka teki tunnusmusiikin tähän sarjaan? Tästä puhuttiin 83 vuonna. Ihan varmasti viime vuonna puhuttiin tästä. Henkmeister tietää Bill Conti. Kyllä, Bill Conti oli se musiikin tekijä, kyllä. Se on erittäin hyvä, siis tunnusmusiikki sille. Mä oon joskus, kyllä mä sitä killinä katoin, kun se tuli sitä Suomen telkkarista, mutta niin en mä sitä varmaan uudestaan lähtisi katsoa, I don't care. Kuka se kuuma muija oli, se blondi muija siinä, se Linda Evans, kun sen nimi oli se, joo. Se Michael Jackson teki Dynastian sound. Hei, that's it. I'm out. Siis mitään ei tapahtunut tämän mielenkiintoisempaa 84 vuoden keväällä. Ensimmäisellä puoliskolla kyllä. Dynastia oli hyvä jatko Dallasille. Joo, siis kyllä se vähän samantyylinen ohjelma oli. Mä en tiedä, tuliko Dallas vielä rinnakkain tämän kanssa sitten. Kyllä varmastikin kyllä, mutta Dynastia on vähän niin kuin semmoinen Dallas 2.0 kyllä. Kattoko Ville Falcon? Kyllä katoin, siinä oli Lorenzo Lamas ja kyllä mä sitä kattelin. Se tuli muistaakseni PTVltä, eli se muuttui sitten 4. kanavaksi jossain vaiheessa, mutta PTVltä taisi olla Falcon Crest. Lorenzo Lamas. Joo, kyllä, Lorenzo. Kirka koetti Euroviisujen hengaillaan biisi. Ei me täällä olla vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan. Oliko tää 84 vuonna? Okei. Tää on mielenkiintoinen trivia. Hei! 144 ihmistä tykkää tai katselee. Painakaa tykkää. Jos tulee 100 täyteen, niin otetaan tästä vähän viskiä. Sitten Paina tykkää, jos sulla on kaverisia katsomassa sun viekussa siellä, niin käske sen Morsmaikun pistämään kanavatilaukseen sitten kyllä. Ja jos on jotain tuttuja, mikä ei ole vielä Videospace-kanavaa katsonut, pistä heille jakoon videolinkki, kyllä. Muistan, kun koulun pihalla tapeltiin, kumpi on parempi, Dallas vai Dynasty. Noniin. Alright, mennään eteenpäin. Yes sir, sarjassamme. Jep. Sitten tuli Breaking 4.4. toukokuussa, mutta niin kuin sanoin, niin tää on mulla honorable mention. Mä en ole ikinä nähnyt Breakingia, enkä Electric Boogaluuta. Haluaisin nähdä kyllä, mutta mä veikkaan, että nämä on ehkä hauskempia paperilla, kun itse asiassa katsoo näitä. Mutta niin ohitetaan se olan kohautuksella, koska niin en ole nähnyt. Mutta sitten tuli iso jytki. Jytky tuli 23.4. Oi. Jumalauta. Ai että. Indiana Jones ja Tuomion temppeli. Eikös me puhuttu jo hikisissä leffanörteissä tästä ja sitten on puhunut 4K-julkaisuista omalla kanavalla tästä ja vittu nyt mä taas puhun Indiana Jonesista taas tässäkin live-lähetyksessä sitten kyllä.
Joo, eli jatko-osa sitten kadonneen aarteen metsästäjille, ja tässähän Indiana Jones, tässä prequelissa Indiana Jones seikkailee Intian viidakoissa, ja hänen tehtävänä on mennä Pankot Palace. You will go to Pankot Palace and you will rescue the children. Joo, siinä hyvin lyhyesti juoni, eli Pankot Palasessa asuu tämmönen kusimulkku, paskahousu, intialainen runkmeistari, joka niin, käyttää hyväksi lapsityövoimaa ja poimii tämmöisiä sankarakiviä sitten, ja se on kyllä vitunmoinen voodoo-kusimulkku, ja Indiana Jones sitten Willie Scottin ja sitten Short Roundin kanssa saapuu sitten tänne Pankot Palaseen, ja yhteistuumiin sitten alkavat selvittämään Tuomion temppelin salaisuutta sitten jo. Kyllähän tää nyt ihan katsottava, siis sanotaan näin, että tää on niinku 50-50. Ensimmäinen tunti on siis tosi paska, siis ihan oikeesti. Siis siinä on sellaista typerää komiikkaa. No en mä sano tosi paskaa, mutta siis todella low, subpar verrattuna ensimmäisen osa. Siinä missä Indy 1 on mun mielestä niin kuin vielä tänäkin päivänä todella solid seikkailuelokuva, hyvin rakennettu. Juoni vaikka nyt ei mikään realistinen ole, mutta se on hyvin soljuva ja hyvin rakennettu ja se on looginen. Tää on vaan niin kuin pelkkää niin kuin tämmöistä niin kuin typeriä koomisia kohtauksia toinen perä. Ja siis niin kuin, okei, Willie Scott, tästä ei voi tarpeeksi puhua, niin kuin, siis se on todella rasittava hahmo tässä. Mä en oikein tajua, miten se on mennyt. Mutta toisaalta sitten pluspuolena tää viimeinen tunti on erittäin hyvä seikkailuelokuva. Todella loistavia toimintakohtauksia, action set pieceä toisen perään. Jumalan kautta kaikki, jotka on nähnyt tämän, muistaa taistelun siinä Kalimaa, siinä alttarilla, ja jätkää lentää laavaa, ja jumalauta sitten menee kaivostunnelissa ajaa siellä kärryllä. Siis se yksi runkkumaisteri, se mikä on helvetin isokokoinen jätkä, ja sitten tappelee, ja pää jää sinne murskaimen väliin tällä, ja sitten Kalimaa saatana repii sydämen irti siltä yhdeltä jätkältä tällä, ja ai, tässä on monta hyvää kohtaa. Riippusilta taistelu on todella hyvä, erittäin hyvä. Se niin oikein tempasee mukaansa se viimeinen tunti tässä kyllä seikkailuelokuvassa. Tää on vähän tämmönen mixed bag, eli ei läheskään niin klassinen mun kirjoissa kyllä kuin toi kadonneen aarteen metsästäjä, mutta kuitenkin, mä sanon, että tää on plussan puolella, tässä on paljon hyvää kuitenkin, ja tää jättää hyvän maun suuhun, ja erikoistehosteet on ILM:n käsiala, ja siis ne on, näkee nyt tietysti, ne on vähän sen ajan visuaalisia tehosteita, mutta niin kun kuitenkin hyvällä tavalla kyllä, ja täällä on aina kuitenkin tämmönen pun intended, paikka minun sydämessäni, niin kuin Kalimaa repii sydämen irti, niin on kyllä joo, hyvin toimiva. Mulla on tässä vielä muoveissa tää Steelbookki, Jenkeistä tilasin kun halvalla tarjouksessa sai, ja sit mulla on se 4K-boksi, mikä oli ihan karmeita artworkia, mutta siis näin se tehdään. Steelbookki tai mikä tahansa bookki, pistäkää alkuperäinen kansi, ei se tarvitse mitään muuta. Tää on vitu hyvä, älkää keksikö pyörää uudestaan, tää on vitu hyvä, antaa mennä sillä. Tosi hyvä kuva näissä julkaisuissa, siis niin kun, mä en tiedä minkälaisia arvosanoja tää on saanut, mutta ääni ja kuvanlaatu on ihan niin kun mun mielestä niin kun top notch kyllä tässä 4K:ssa. On kyllä. Mitä tosta nyt muuta sanois sitten, no siis aivojen syöntikohta, apinan aivot on klassikko ja sitten se torakkahäkki on klassikko tällä, mutta en mä kyllä killinäkään mun mielestä. Mun suosikot on aina ollut toi viimeinen ristiretki ja sitten kadonneen aarteen metsässä. Ne tuntuu vähän mustalta lampaalta niitten. No, mä en edes puhu kristallikallasta, vaan niiden 3 80-luvun filmin seassa, niin tää tuntuu vähän välityöltä tää kakkonen kyllä. Ja miksi se pitää olla prequel? Miksei se voi niinku sijoittua, tieksää niinku. Miksi se pitää olla 30-luvulla? I don't know. Mutta joo. Kyllä mä tälle annan, jos ei 4 tähteä, niin erittäin vahva 3,5 kyllä. Mitäs te ootte kirjoittanut? Jätkää kaatuu, kun Videospacen arvonnassa se on kyllä. Joo, siis siinä kuolee aika paljon ihmisiä kyllä tossa jo. 84 kattelin yöjuttuja Safiria Terä. Vittu, mä en oo ikinä nähnyt Safiria Terä. Kaikki on kehunut, että se on kovaa settiä. Mä en oo ikinä nähnyt yhtäkään jaksoa. Mä kyllä tiedän, että se on David McCallum ja näin. Mutta en oo nähnyt. Special dish, frozen monkey brains.
Mä pidän ton leffan synkkyydestä. No joo, no siinä on tietyt segmenssit, on synkkiä kyllä joo. Mutta siis niin kun, eikä täällä kukaan ole sitä mieltä, etteikö näistä 3 paras olisi toi Kadonneen aarteen metsästäjät. Se alku tuntuu ihan James Bond-leffa. Joo, se on vähän tyhmä se alkukin. Siis sellainen se... Ja, niin kuin, okei, nyt kun mä katoin uudestaan tätä varten, niin katoin taas uudestaan, niin siis niin kuin, verrattuna siihen Indyyn, mikä on Kadonneen aarteen mestaja, niin se alkujakson Indy, se on aikamoinen mulkku. Niin kuin, siis, se on niin selvästi rahan perässä siinä. Ei se ole mihinkään museoon näitä viemässä. Se on niin kuin selvästi niin kuin for own profit. Se on ihan erilainen. Se on niin kuin nimenomaan tämän James Bond Indy kyllä. Oh jumalauta, Mantas pistää 100 sekkiä, ui, Crispin Clovet. Pistetään Svenska Erkki kruunureita likoon, että saadaan Tuomion temppelin listalle. Todella nostalginen leffa mulle. Kiitos Mantas, antaisitko Mantas 5 tähteä tolle Tuomion Se on varmaankin vähän niinku toi sukupolvikysymys kans toi. En mä tiedä minkä ikäinen Mantas on, mutta niinku jos sanotaan nostalgiakysymys, jos olet lapsena nähnyt tosi monta kertaa Tuomion temppelin, niin se on sitten silloin se. Mulle on taas sitten Kadonneen aarteen metsästä ja pistän tähän toi 10. Siis ihme, että tää ei edes ollut listalle, vaikka se oli toi katsoja äänestyksen, se tuolla yhteisöäänestyksen, niin se oli niinku suvereeni ykkönen kyllä. Indy 2. Varmaan kaikki tietää, mistä puhutaan. Ei oo Last Crusade paras. Älä höpise. Minun mielestä ykkönen... Sir Yesman, yes man! Siirtyy tasolle tukia. Kiitos Sir Yesman. No niin. Anna mennä. Mitä Sir Yesmanille kuuluu? Yes man. Yes man. Alright. Kyllä joo. Tiesittekö, Dan Aykroyd on pienessä roolissa siinä ihan alussa kyllä. Se on uncredited. Se on se yksi äijä, mikä on lentokentällä töissä, mikä ohjaa sen Indyyn sinne sinne reittilennolle. Se on uncredited. Se voi missata, jos ei katso tarkkaan. – 90 tykkäystä. Tuleeko 100? Vasta sitten otan seuraava huikan viski. No ei vaiska, mä otan heti viskiä. Oi, kun on niin hyvä viski. Mä otan lisää viskiä. En pysty antaa 5 tähteä. 4 on kyllä ok antaa. Riders of Lost Ark on 5 tähden leffa. Joo, Tuomion temppeli on paras indie-leffa. Sen takia mulle rakas. Joo, täysin ymmärrettävä. Ymmärrettävä kyllä niin kuin syy. Alright. Hyvä on. Mennään eteenpäin listalla. Tuleekohan toka arvonta? Eiköhän se tuu sitten tossa. Tossa sitten ne. Sitten tulikin. Malauta. Sitten tuli tämmönen pieni elokuva. Sergio Leonen Once Upon Time in America, joka näyttää olevan listalla sitten jumalauta. Se on heti toisena, heti Terminaattorin pyllyryydissä kiinni on tämä Sergio Leonen Mammutte-teos, joka oli ilmeisesti tätä yritettiin tehdä jo 75 kummisedän aikaan sitten, mutta niin kun, tämä myöhästyi ja viivästyi. Tämä oli tosi kallis elokuva. James Woods ja Robert De Niro näyttelevät tässä Mammutti-elokuvassa sitten. Vähän niin kuin yin ja yang, rikoskaksikon niin kuin kaksittaisia puolia tällä. Ja hyvin eeppinen rikoselokuva, mikä lähtee aina sieltä 20-luvulta vai 10-luvulta ja menee kieltolakiin ja sitten tulee sitten 70-luvulla vai 60-luvulla se on kun se vanha Robert De Niro tulee ja Beatles on Yesterday,
Hyvin eeppinen elokuva kyllä ja hieno elokuva, mutta mä en voi olla välttämättä siitä, kun nyt katsottiin Richard Pappenin kanssa Once Upon a Time in West vähän aikaisemmin. Nyt kun mä en ole koskaan katsonut muistaakseni näitä kahta elokuvaa sillä niin kuin pienen väliajan niin kuin välein, niin kuin, tiedätkö sä, uudestaan tällä. Kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä Westi on nyt ihan definitiivisesti parempi elokuva kyllä. Ja todellakin, mä en nyt hauku, että tää on huono elokuva, en missään nimessä. Mutta täytyy sanoa, että niin, mä aloitan nyt huonoista puolista, mitä mä nyt huomasin tällä kertaa, kun katselin näitä Once Upon a Time in Americaa, niin tää kestää tosi kauan, että nämä James Woods ja Robert De Niro on kunnolla ruudussa, ja siis se valitettavasti nämä lapsinäyttelijät ei ole oikeasti kauhean hyviä, ne ei vaan niinku saa mulle semmoista. Ja ehkä nämä hahmot tässä, Robert De Niro ja James Woodsin Noodles ja sanonut mikä se toinen oli toi Bugsy, ei se oli se Bugsy oli se jätkä mitä googletettiin siinä, niin mä en missään vaiheessa saa semmoista fiilistä, että nämä vois ystävystyä niinku kauhean tiiviisti. Mä en vaan saa sitä fiilistä, siis siinä mielessä mulla ei minkäännäköistä ongelmaa niinku, tiedätkö, hyvin seurata motiiveja Westissä, mutta niinku Amerikassa mä en jotenkin vaan näe sitä, että tää on kauhean niinku semmoinen uskottava paremman termin puutteessa, niin tää näitten suhde. Ja sitten myöskin se, että vaikka mä tykkään eeppisistä elokuvista ja tällä, tässä on monta hienoa kohtausta, ihan mahtava se timanttiryöstökohtaus, ja mä tykkään sitä, että tää on tosi eksploitaatiivinen elokuva. Siis niinku mun on todella vaikea kuvitella, että nykyään tehtäisiin tämmönen elokuva, siis tää kaikki nää pankkiryöstö, missä samalla ne alkaa raiskaa. Sitten kaikki nämä pääosan esittäjät, ne on muuten kaikki raiskaajia. Niin kuin, tosi vaikea niin kuin nähdä, että nykyään tehtäisiin tämmöinen elokuva. Tässä on paljon tissiä, tässä on paljon, niin kuin, paljon moraalitonta väkivaltaa. Niin nämä jää kaikki vähän, niin kuin, niin kuin, ei kauhean pidettäviä ihmisiä kyllä. Ja siinä missä niin kuin Westissä taas niin kuin, ainakin Harmonika ja sitten tää toi Cheyenne, niin ne on pidettäviä tämmöisiä antisankaria kyllä, mutta mä en voi valitettavasti sanoa Woodsista ja De Niroista tässä elokuvassa, ne olisi millään tasolla kauhean pidettäviä ihmisiä kyllä. Lisäksi sanon vielä sen, että tää loppu on hieman epätyydyttävä. Se on tämmönen, mä tiedän, että se on tarkoituksella moniselitteinen, siinä pistetään se varjoon, että mitä siinä oikeasti tapahtuu tällä. Se on vähän kuin tää on eeppinen elokuva, jos ei se pääty oikein kauhean tyydyttävästi, niin tulee vähän semmoinen fiilis, että okei. No miten se nyt meni sitten? Se oli ilmeisesti unta sitten vai oliko? En mä tiedä. Niin, näin. Niin. Mutta hienosti kuvattu elokuva, Ennio Morriconen musiikki, Tässä on monta niin hienoa, upeaa kohtausta kyllä ja hidastusta. Kun se jätkä juoksee, että ammutaan tällä. Ihan vitu hyvä. Siis nämä kaikki kohtaukset, missä Woods ja De Niro on, mikä nyt varsinkin, niin kuin, vaikka mä sanon, että ei ole uskottavaa tällä, eikä ne ole pidettäviä hahmoja, mutta kaikki ne on vitun hyvin näytelty. Sitä mä en kiistä. William Forsythe on yksi näistä jengiläistä kyllä. Ja sanon vielä sen, että siis toi Tuestau Welt, joka näyttelee sitä muijaa, ketä raiskataan siellä pankkiryöstön yhteydessä, ja mistä tulee yksi niistä jengiläistä. Ihan loistava roolisuoritus. Ja sanon vielä sen, että aivan ehkä mun suosikki roolisuoritus tässä leffassa on siis toi Burt, toi Rockin toi Pauli ja sanon Burt Young. Se kun se puhuu sen Cock Insurance jutun, niin se on pieni rooli, mutta aivan loistava rooli. Täydet 5 tähteä kyllä näille. Mutta niin kun huonot ja hyvät asiat punnitaan näin, niin mä sanoisin, että kyllä joo, Westi on solid 4 tähteä kyllä, että ei niin hyvä kuin Westi, mutta kun Amerikka on solid 4 tähteä, ei niin hyvä kuin Westi, niin Westi on niin kuin ihan kiistatta 5 tähteä, näin, mutta niin kuin, tää on, jää siihen nyt, tällä katselukerralla ainakin. Mä katselin tältä Blu-raylta,
Tästä on ilmeisesti 20 minuuttia pidempi italialainen versio. Mä todella toivon, että jonain päivänä mä näen sen pitkän version vielä. Mä tuun varmasti elämässäni katsomaan tämän vielä monta kertaa. Ja hei, vielä vaikka mä oon nyt paskantanut tämän päälle vähän ehkä turhankin paljon, vaikka mä tykkään tästä elokuvasta, sanon vielä sen, että 4-tuntinen elokuva, vähän vajaa 4 tuntia elokuva, katsoin sen yhdeltä istumalta ilman mitään vaikeuksia kyllä. Se oli, oliko se nyt toissa maanantaina, kun kattelin? Ei mitään vaikeuksia. Ja se on jo jotain sanottu leffasta kyllä. 4 tähteä, vahva 4 tähteä. Yeah. Kyllä tää on harvinainen tää Showtimein tupla VHS, missä tässä on 2 kasettia ja K18 tarkastettavana elokuvatarkastamossa leima lukee tossa, että en mä muista, että vähän aikaa olisin nähnyt tätä myynnissä kyllä. Siis tää on, mun mielestä Talvisota on samantyylinen VHS, mutta muita mulla ei tule mieleen kyllä. Kyllä Richard Papen, se raiskaa sen, muistako sen Jennifer Connellyn esittämä, mikä on nuori muija, se raiskaa sen siellä taksissa, De Niro. Mutta Tuesday Welt se itse pyytää sitä siellä pankkiryöstökeikalla. Mitäs te ootte mieltä? Super Heavy Mursu 250 suurelle gangsterisodalla. Paras leffa ikinä, Whitefire. Onks Whitefire? Ai jumalauta, Whitefire on 84 vuoden elokuva. Ai saatana, ai. Tuskin maltaan odottaa, että pääsen puhumaan Whitefireista. Siis noita on niin miljoona, tieksää, siis semmoista niinku, mikä on siinä niinku kasin niinku listalla, mutta niinku, monesti nämä vuodet voi vain niinku heittää tällä. Mutta joo, pistetään 25 Whitefire ja 25 sitten pistetään tonne Gangsterwood. Ja ymmärtääkseni herra Heavy Mursu on katsellut tämän pitkän version. Siitä oli puhetta tuo Discordissa. Eli 21 menee Gangsterwood, suuri gangsteriset. Onneksi Suomessa ei enää sensuroida. No ei jos Suomessa ei enää vuoden 2001 jälkeen sensuroitu mitään elokuvaa mun tietääkseni. Joskin pieniä heittoja ikärajassa on ollut. Esimerkiksi se, muistatte tanskalainen elokuva Speak No Evil, sen ikäraja nostettiin 16-18 ja mielestäni ihan syystä. Ihan syystä. Mä oon nähnyt sen ja se on ihan loistava filmi kyllä. Mutta se on kohtalaisen rankka elokuva. Super Heavy Walrus. Kirjoitais Walrus tänne. Super Heavy Mursu. Ja niin ja Sir Jesman tietysti kirjoitetaan ylös. Se meinas jäädä. Jesman. Jaha, lähestytään tokaa arvontaa. Joo, siis mun tää yksi keräilypahe on toi, että mä kerään leikattuja filmejä, koska ne on harvinaisia maailmassa. Missään muussa maassa ei välttämättä ole samalla lailla leikattu kyllä. Kuulemma sai Cannesissa 20 minuuttia kestävät uploadit, kyllä. Ja se oli Sergio Leonen viimeinen elokuva. Kiitos Tatu Sorsa, ei kun Ville Väliaho. Joo, unohdin sen mainita, joo. Jesman menee huomenna tuskaa, ai saatana. Joo. Niin, tästä vielä piti sanoa, siis Sergio Leone sanoi, tai siis ne oli haastatellut siinä, tai miten se puhui silloin, että USAssa, kun tää tuli tosiaan 84 vuonna, mitä tää päivä nyt oli huhtikuussa, niin Paramount, vai kuka sitä levitti, ne leikkasi tämän ihan uudelleen, ne teki siitä 2,5-tuntisen version, 150 minuuttia, ja ne leikkasi sen lineaariseen järjestykseen. Näin murskaten koko niin kuin, tämän mielenkiintoisen, tämän vähän niin kuin episodimaisen rakenteen siinä, unenomaisen rakenteen siinä. Ja I hear you, Sergio, siis niin kuin, ihan vitun paska. Mä en ole ikinä nähnyt tuota versiota, mutta niin kuin, enkä halua. Siis tää on se ainoa oikea versio, missä tää on kuvattu silleen, että se on takautumissa, se muistelee tätä menneisyyttä. Se opiumluola takautumissa, vai mitä se nyt ikinä onkaan. Niin
Herranjumala, mitä raiskausta kyllä. Se on se pahin raiskaus. Iso kaato, ja missä se laulu Arnold kautta Terminator? Mitä se... Okei, no pistä... Mitä laulu? Mitä sä haluat mä laulaa? Arnold Terminator laulu. I'm an Arnold, I'm a Terminator, I will crush your balls into the ground. Every new town just brings me all the new opponents. I will crush them with my bare hands and feet. The Arnold is Terminator. Okei, sano mitä mä laulan. Mutta pistetty nyt Terminatorille nyt otetaan iso kaato. Okei, otetaan iso. Nyt vedetään niin iso kaato, että vedetään loput tästä saakelin Loch Lomond viskistä. Nyt on saakelin perkeli. Jos tää ei oo tuplaviski, niin mä en tiedä mikä on tuplaviski. No ne. Mitäs Richard Papen siihen tuuma? Se oli siinä, Loch Lomond. Melkoinen paukku. Joo. Sergio Leonen seuraava projekti oli, ja siis se on kohtalon ironia. Sen piti aloittaa viikon tai parin päästä se kuvaukset, eli Once Upon a Time in Russia. Ja se piti kertoa justiin tuosta Stalingradin piirityksestä. Tai Leningradin. Mutta tämä mies kuoli. It's a long road when you roll alone. And it En mä pysty laulamaan Long Roadia oikealla sanana Arnoldina, niinku, mutta... No joo, ehkä... Toivottavasti nyt... Are you not entertained? Tässä oli paukku ja hyvä laulu. Tosi hyvä. Kyllä mun mielestä Rambo 5 on kyllä se mun mielestä on K-18 elokuva. Se on semmonen nihkeä ja nihilistinen elokuva. Vähän niinku Nelonen kanssa. Että niinku... Siis siinä mielessä, mikä mun mielestä niinku... No, okei, Rambo 1 voisi olla 16, mutta mun mielestä Rambo 2 ja 3 voisi ihan hyvin olla 12 elokuvia. Ne on sarjakuvamaisia elokuvia täällä, vaikka ne on väkivaltaisia, mutta niinku, se ei varmaan kenelläkään ole mitään epäilystä, kuka on hyvissä. Tässä ei mitään niinku, nyansseja. Mutta Rambo 4 ja 5 on vähän kyllä, siis nämä tulee näitä seksijuttuja, seksirikollisuutta ja tällä, niin vähän, kyllä mä mun mielestä 18 on ihan hyvä ikäraja kyllä. Siis kuka tahansa nykyään, Henkmeister ja kaikki, niin kuka tahansa nykyään pystyy kouluttautumaan elokuvatarkastajaksi. Mun mielestä on 2 kertaa vuodessa Helsingissä on se kurssi. Sä voit mennä sinne MEKUN, eli media- ja kuvakasvatuskursseille. Se on kaikille avoin. Mä en tiedä, mitä se kestää. Onko se viikon tällä? Ja siellä käydään läpi, että niinku, mistä ikäraja muodostuu tällä. Mun piti joskus mennä ihan piruuttaan. Siis, muistaakseni maksoi 1000 euroa tai jotain semmoista. Mä sit vaan peruin sen, koska mä ajattelin, no en mä tiedä, niinku, mitä vittua mä sitä teen. Se oli silloin, kun me tehtiin vielä trash-videofilmeitä. Mä olisin voinut olla se ikärajan antaja. Totta kai se on aina K-18. Harvemmin niistä alaspäin valitetaan. Mutta joo, kuka tahansa voi olla nykyään niin kuin ikärajan antaja, kunhan se on käynyt sen MEKUN media- ja kuvakasvatus mestan kurssin kyllä. Mun mielestä se oli aika kallis, siis se oli jotain 1000 euron luokkaa. Haista sinä, saatana Richard Papen vittu. Jätkä ei uskalla. Sulla varmasti on joku vesilasi sua naamaa edessä. Tarkastajilla parhaat vuodet kokonaan kielen. Matti sanoi, joo, olisiko se 1500? Joo, siis se ei ollut mikään halpa. Ei todellakaan mikään halpa. Kato, joo, hei, nyt mä kerron teille tarinan. Se lähti siitä, kun, siis mulle oikeasti tuli lappu elokuvatarkastamosta, että silloin kun me myytiin vielä noita DVDtä aktiivisesti, tuli lappu elokuvatarkastamolta, että hei, kuule, teillä on
YouTubessa noita videoita. Nämä on elokuvia, se on niinku levityksessä nämä teidän elokuvat. Hei, te olette muuten ikinä maksanut tarkastusmaksua näistä. Mä oon, vittu, haistakaa nyt vittu. Niinku, että niinku, me tehdään elokuvia, tästä meidän pitäisi maksaa niinku elokuva tarkastamolle, tai siis tonne, mikä saatana se nyt onkaan, niin Kaville pitäisi maksaa niinku maksua siitä. Mä olin ihan vitu hiilenä. Ihan vitu hiilenä. Niin Mats otti yhteyttä sinne. Mä lähetän pommin teille. Mä en muuten maksa näitä. Vittu. Tulee postissa, tulee satana C4 seuraavaksi. Mä lähetän mailia. Mats lähetti mailia sinne, että nämä on harrastelijavideoita, että me ei olla saatu rahaa näistä. Että niinku, mitä nyt pari kaljaa, kun ollaan myyty tällä ja näin. Ne oli sitä, harrastelijavideot, ei tarvitse maksaa. Siis se oli joku hirveä lasku, niinku, tyyliin joku niinku 800 per filmi. Voi vittu, niinku vittu tääkin vie. No, se siitä, mutta sitten sen jälkeen tuli mieleen, että hei hetkinen, me saadaan oikea ikäraja. Tiedätkö, että nykyään se on kaikille avoina tässä niinku tää arvosteluprosessi, että näin. Mutta sitten se hinta tosiaan oli se 1500, tai mitä Matti sanoi, 1000 ja 1500, tosi kallista kyllä. Mitä antaa olla. En mä kyllä muista, että mä olisin ikinä tarvinnut tätä ikärajaa kyllä. Ei se ollut tekijän oikein. Siis se kysymys oli se, että nämä oli tarkastamattomia levityksessä olevia videoita, ja siihen tuli sakko. Niin mä en muista mitä se oli, mutta se oli hirveän iso hinta, niin tyyliin niin 100 euroja per titteli. Vittu, satana. Kohta lähtee, jumalauta. Mutta Niko, hei, mä kirjoitan arpajaislipukkeet tästä nyt. Niko, 75. Noin. Sitten mennään eteenpäin. Sergio Leonesta, tämä oli hieno puheenaihe, mutta sitten mennään ehkä hieman kevyempään elokuvaan. No niin, kuka arvaa tämän elokuvan? Tässä näyttelee Christopher Lloyd pahista. 5 pisteen vihje. Kuka arvaa ensin? Ei vaan siis, ne oli meidän itse tekemiä elokuvia, eli pistäen meidät niinku NS-tuotantoyhtiöksi. Ei ole Roger Rabbit. Tuleeko lisää vastauksia? Tämä elokuva sijoittuu avaruuteen, 4 pistettä. Ei tuu vastauksia. Okei. Tässä elokuvassa etsitään jotain henkilöä. Yes! JJ tietää Star Trek 3 ja Tero Berglund. Star Trek 3. Kyllä. Star Trek 3 The Search for Spock, eli Spockin paluu. Elikkä Wrath of Khan vuodelta 82 oli hirveen iso hitti, ja se varmaan löi Paramountikin assholet ällikällä, ja varsinkin Star Trekin porukat ällikällä, ja Leonard Nimoyta vitutti se, että hänet kutsuttiin takaisin, koska eihän nyt Star Trekia voi lopettaa, koska Spockki kuolee Star Trek 2 lopussa. Niin, mutta Spockki, eli Leonard Nimoy sanoi, että voi vitun kusipät, mä tuun teidän elokuvaan niin kun sillä ehdolla, että mä saan ohjata sen, ja kyllä Leonard Nimoy ohjasi tämän 3. elokuvan, ja Search for Spock, eli Spockin paluu, niin tässä toi Enterprisein miehistö, tämähän periaatteessa niin kuin jatkaa tätä Star Trek Wrath of Khania. Joissain yhteyksissä sanotaan, että Wrath of Khan ja Search for Spock ja sitten Voyage Home, ne on niin kuin Star Trek-trilogia. Eli siihen ei lasketa ensimmäistä Star Trek-elokuvaa eikä sen jälkeisiä elokuvia. Mutta periaatteessa siinä on logiikkaa, koska nämä on periaatteessa samaa tapahtumaa sitten. Tapahtumaketjua, mikä alkaa Khanin vihasta jo. Niin sitten Enterprisein miehistö saa sitten selville, että tämä Spockin äijä Saavik sanoo, että voi vitun kusipät. Te pistitte Spockin sinne planeetalle, Genesis-planeetalle, että ette se tiedä, että vulkanuslaisten niin sielu niin matkustaa eteenpäin ruumiissa ja tällä. Ja
Voi vittu. Sehän on Makkoon mielessä on tää Spockin tietoisuus, ja sitten ei mitään kuin Enterprise pöllii, tai Kirkki ja kumppanit pöllii Enterpriseen sieltä telakalta, ei muuta kuin Genesis-planeetalle takaisin etsiin Spockia. Siellähän sitten on tää kusimuna Klingoni, mitä esittää tää justiin Christopher Lloyd sitten, ja niillä on vittumainen homma, että ne meinaa hommata tämän Genesis-planeetan tekolaitteen sieltä, että ne voi räjäyttää maapallon hevon paskaksi sillä, niin yrittää sen saada sitten, ja siitähän tulee tämmönen kissa-hiiri-leikki. Ihan ok avaruusseikkailu näin. Verrattuna Wrath of Khanin selvästi heikompi elokuva, verrattuna Voyage Homeen selvästi heikompi elokuva, vähän tämän väli Star Trek kyllä. En sitä sano, etteikö tässä olisi paljon hyviä juttuja kyllä. Mä tykkään Christopher Lloydista ja mä tykkään ILM-efekteistä, ne on viimeisen päälle tehtyjä kyllä. Itse asiassa Ghostbusters ja ILM ei kerennyt tekemään sen takia, kun ne teki tähän filmiin efektejä kyllä, niin Spockin paluuhin. Niin, joo. Kyllä ei tämä. Siis tää on mun mielestä tämmönen keskivaiheen Star Trek. Ei huono, mutta ei nyt mikään niinku, tiedätkö, ikimuistettavakaan kyllä. Kyllä niinku tää elokuva, mutta niinku efekti, niin kuin sanottu, keskimmäinen osa Star Trek-trilogiaa ja efekti on aika jees. Ihan ok seikkailu, avaruusseikkailu elokuva kyllä. Ja täytyy myöntää, että Leonard Nimoy, joka ohjaa ensimmäistä elokuvaa, tekee kyllä aika hyvää jälkeä kyllä, että niinku, no, tietysti tämän kaliberin elokuvassa sillä on paljon avustajia kyllä, niin ei sen tarvitse itse miettiä esimerkiksi, niin miten efektit tehdään tai miten me rahat riittää, vaan niin kuin, nyt on kyllä niin kuin, kovat piipussa kyllä. Joo. Ihan solid 3 tähteä kyllä Spockin etsimiselle kyllä. Mitä te olette mieltä Spockin etsimisestä kyllä? The Final Frontier on kyllä paras trick. Eikä, Niko, ei voi olla. Miten kukaan voi sanoa The Final Frontier paras trekki? Ei voi. Ei millään mittakaava. Ei. Herra Jumala. Ei ole uusia Trek-elokuvia Leonard Nimoyn jälkeen. Jacques Quinto oli hyvä Spock uusimmassa. Mä jopa tykkäsin siitä uudesta Star Trek-elokuvasta, siitä ensimmäisestä. Toinen oli tosi paska, ja 3, herra jumala, se oli persettä. Se oli persettä suoraan paskasta. Joo. Mulla meni niin maku sen 3 jälkeen näihin uuteen, että mä en halua katsoa näitä uusia enää ikinä uudestaan. Niin vaikka mulla taitaa olla se Blu-ray, kaikista Blu-ray, mutta joku paskasaavi niin voisi ehkä olla, mutta niin kuin, nyt kun mä ajattelen, niin se ensimmäinenkään, ei se kyllä oikeasti ollut kauhean hyvä. Se oli ehkä niin semmoinen breath of fresh air, että tiedätkö, niin kuin, meillä on Karl Urbani, oliko se McCoy on siinä, ja sitten oli Simon Pegg oli Scottina ja tällä, ja siis niin kuin, vähän niin kuin uudelleen toisto niin kuin ensimmäistä, mutta niin kuin toisaalta ei. Mutta sitten kun tuli se Khanin remake, niin ei. Ette se tehnyt jo remakein. Miksi teidän pitää 2 tehdä remakeina? Joo, mä tykkään Cumberbatchista, Benedict Cumberbatchista, mutta niin kuin, come on. Te teitte jo kerran se, ette te voi tehdä niin kuin remakeinä niin kuin joka vitun osaa niin kuin, vittu, come on. Kyllä mä sanoisin, jos pitää valita paras niin kuin original Gru-elokuva, niin kyllä mä sanon, että mun suosikki on kyllä justiin toi Voyage Home. Se on mun meikäläisen suosikki kyllä ja valinta. Hei, jos ei joku vielä painanut tykkää, niin nyt on 6 enää, niin on 100 täynnä, niin siitä otetaan iso kulaus viskiä kyllä. Kyllä te Search for Spock on parempi. Eikä oo, Niko ei ole. Noniin, 4 enää ja sit lähtee satku täyteen kyllä. 3 enää. Alright. Ei mulla oikeastaan kauheasti Trekistä. Nyt on 101. Noniin. Cheers. Thanks.
En irvistä, en irvistä. Richard, en irvistä. Jusimaster 68. Ei, sinun pitää refreshata ruutusi. Se ei päivity sua reaaliaikaisesti. Koitappa piruuttas. Sillä välin täytyisi kyllä kohta mennä kuselle taas. Mutta otetaan vielä seuraava elokuva. Hei, mulla ei se ole tässä... Miten ihmeessä mä voin poistaa tän Noniin. Noniin. Vilo, katos kun paino refresh. Hei! 1.6. tuli siis Star Trek 3 ja sitten Once Upon a Time in America. Ja samoin tuli Walter Hillin Streets of Fire. Tästähän puhuttiin Jeren kanssa. Pitkäkin pätkät tuossa Walter Hill-elokuvat osa 1 kyllä. Ja nyt näin nopea recap, eli toi Michael Paré näyttelee jätkää, joka saapuu vanhaan kaupunkiinsa sitten, että kun sen vanha tyttöystävä on kidnappattu sitten tämmöiseen kusimuna jengin toimesta, jota johtaa toi William Dafoe. Rock'n'Roll Fable, eli Rock'n'Roll Satu, mikä on todella kummallinen käsitys. Mä en tiedä, onko mitään toista elokuvaa, jota on sanottu Rock'n'Roll Saduksi. Mutta tämä on Rock'n'Roll Satu. Täytyy sanoa, että tämä on hienosti tehty elokuva, hyvin visuaalisesti korea elokuva tällainen. Mutta jotenkin näin niin kuin jälkeenpäin, tästä on pari kuukautta mennyt, kun mä tämän kattelin, katsottiin Jeren kanssa ja tosiaan tehtiin se video, niin vähän ehkä tyhjäksi jää, vaikka niin kuin, no joo, kyllä mä tykkäsin sillä, mutta ei missään nimessä Walter Hillin niin kuin merkityksellinen elokuva, ei missään mielessä. Ja vähän niin kuin se, että tämä on PG-elokuva, että väkivalta on vähän puolitiessä ja näin. Joskin visuaalisesti hieno, ja mä tykkään siitä, miten tää Rock'n'Roll-kaupunki on tehnyt. Ja mä tykkään soundtrackista, helvetin kova soundtracki. Ja siis tää saakeli muija, mikä oli Diane Lane. Siis ihan uskomaton setti vetää kyllä, niin kuin nämä biisit, mitä se vetää. Vaikka se nyt varmaan itse laula niitä, mutta niin kuin kuitenkin miten se vetää, niin täytyy sanoa, että nuori likka, niin, niin hyvin osaa vetää kyllä. Niin kuin kaikki propsit sinne kyllä. Michael Paré on ehkä tää heikoin lenkki tässä, että siis se olisi ehkä vaatinut just jonkun semmoisen niin kuin Clint Eastwoodin tai jonkun niin kuin Christopher Lambertin tai jonkun semmoisen näyttelijän, jolla on enemmän ehkä tämmöistä niin kuin kannattelevaa karismaa, niin kuin Powers Booth tai joku tämmönen äijä niin kuin tähän. Mutta niin kuin joo, katsokaa siitä Walter Hill-spesiaalista, mitä niin kuin tarkemmat analyysit. Meillä niin kuin, siinä me puhutaan aika pitkään tästä. Ei todellakaan mun Walter Hill-suosikki, eikä 84 vuoden suosikki, mutta sen sanon, että tämä oli pitkään semmoinen leffa, mikä oli silleen, että mä en ollut nähnyt ikinä, ja kaikki on puhunut, että joo, kato se tällä. Eikä se nyt sinänsä pettänyt, että niin kuin, kyllä mä viihdyin, kun mä katon tällä, mutta niin kuin sanottu, jälkeenpäin kun aattelee, niin joo, voisi se parempikin olla kyllä, joo. Mitäs te olette mieltä? Irvistelet vielä. En irvistänyt. Hey Ray, you never got me down. Hey Pappen, you never got me down. Hey Pappen, you never got me down. Näytä kansikuva lähemmän. Joo, tässä on tosi siisti kansi. Sitä en kiistä kyllä yhtään. Jusimaster, mitä oot mieltä? Ja tää 4K Ultra HD kuvanlaatu oli fantastic. Erittäin fantastic. Toinen aika mieto kulaus. Älkää nyt viittikö yllyttää juoppohullua. Joo, onko Richard Papen nähnyt Streets of Fire? Hei, nyt mä menen kuselle ja sit seuraava elokuva on yksi ehkä varmaan
lähetyksen odotetuimmista kyllä. Ai! Kusele taas, 84, kusele vaan. Uudestaan, mä kuusen Kuustavaa. En paskana yrjötä, enkä rukkamaankaan. Aina vaan uudestaan, kuuselle taas. 84 vaan, mä kuusen Kuustavaan. Uudestaan, mä kuusen 84 Kuustavaa. 84 Kuustavaa. Juu. Ai. '80s Rebel Collection, missä näkyy Streets of Fire. Mutta hei, sitten oli aikamoinen superpäivä 8.6. kesäkuussa 84. Tuli elokuva nimeltä Ghostbusters. Pääosissaan Dan Aykroyd, Bill Murray ja Harold Ramis, ja ohjauksesta vastaa tietysti Ivan Reitman. Tää oli semmonen tosi yllättäjäfilmi, siis elokuva, joka oli pitkään tuotannossa, tai siis sellaista siis oli vaikea saada rahoitusta tämmöisen kummalliselle elokuvaidealle, ja varsinkin se Dan Aykroydin ensimmäinen käsikirjoitus oli kyllä niin over the top, eli siinä mentiin helvettiin ja New York helvettiin ja takaisin ja tällä. Mutta ne päätyi sitten kuitenkin vähän tämmöiseen business-elokuvaan, eli jätkät perustaa yrityksen, mikä nappailee haamuja sitten jo. Mielestäni Ghostbusters ei ole kyllä, tämä ei ikinä ollut mikään mun suosikkielokuva, joskin mä allekirjoitan se, että tämä on erittäin hyvä kasarielokuva, ja tämä on ikoninen kasarielokuva kyllä. Mutta esimerkiksi mä en tiedä, että esimerkiksi just Jape Leffavlogi, se tykkää tästä yli kaiken. Plus tietysti Howard the Duckista, mikä on Jape Leffalogin ehkä yksi kaikkien aikojen suosikkielokuvista, siis se hands down. Se tykkää enemmän Howard the Duckista kuin Ghostbustersista, ja itse asiassa Ghostbusters on sen mielestä tosi paska, ja Howard the Duck on kyllä paras. Niin. Mä oon nähnyt tämän vaikka kuinka miljoona kertaa, ehkä ensimmäisen kerran televisiosta, kun se tuli joskus 90-luvun alusta tällä, ja kyllä mä tykkään, ja siis mun mielestä tässä on parasta, tässä filmissä on ehdottomasti parasta Bill Murray ja Harold Ramis ja toi Dan Aykroyd, niiden keskinäinen kemia. Ja niin kuin kaikki nämä yhdistettynä näihin 80-luvun erikoistehosteisiin, ja sitten on yksinkertainen, mutta niin kuin hyvä tarina, mikä tässä on. Niin tää on just tämmönen muodostaa tämmösen lightning in the bottle. Aikakausi, musiikki, näyttelijät, tehosteet. Sitä ei vaan voi toistaa. Eli nyt kun tulee näitä kaikkia Ghostbusters, Frozen Empire ja kaikkea paskaa tämmöset, ei ne vaan sitä ei vaan voi toistaa niinku perässä sitä niinku. Se on niinku semmonen niinku magic happened eränä kertana, ja silloin ne yhdisty. Mun mielestä tää on 4 tähden elokuva, tää on aina viihdyttävä. Muutamia huonoja asioita, mitä mä tässä voisin mainita, on mä en oikein tykkää, siis niinku se koominen musiikki, mikä tässä soi. Se on muutamassa kohtaa ehkä mun mielestä vähän päällekkäyvä. Se alleviiva on vähän liikaa. Tietysti Ray Parker Jr.'in Ghostbusters-teema on ikuinen klassikko. Ja ne muutkin biisit, se It's a kind of magic, se kun ne haamut saapuu New Yorkiin, se on ihan vitu hyvä. Tässä on monta muutakin vitu hyvää biisiä. Se alkukohtaus on vitu hyvä. Hyvä tunnelma. Miksä se muuten siinä 2016 versiossa kestää vartin se alkukohtaus? Ihan samanlainen kohtaus, mutta se kestää vartin. Se oikein höpötetään liikaa, niin kuin oikein selitetään ihan vitusti niin kuin up the ass, niin kuin näin. Kyllä tää on tietynlainen klassikko. Ei mun välttämättä kasari suosikki eikä valinta, mutta niin oikein hyvä filmi, minkä on jaksanut katsoa monta kertaa. Mä tykkään Marsipaanimiehestä, tai tää muuten tää jännä juttu, juteltiin tuo meidän ryhmächatissa, missä on toi Jape ja Rauli ja Catsmatchi, niin juteltiin siinä, että Marsipaanimies, siis se marshmallow, se on vaahtokarkki.
minkä takia me 90-luvun lapset pidetään sitä marsipaanimiehenä? Koska se on aivan varmasti se 90-luvun TV-versio. Siinä on kirjoitettu marsipaanimies, mutta niin kuin se olisi Marzipan Man. Eihän se ole mitenkään, siis marsipaani niin kuin, tiedätkö sä, lohkeilee ja hilseilee. Ei se voisi olla marsipaanimies, se on tehty vaahtokarkista. Niin kuin, minkä takia se on marsipaanimies? I don't know. Mutta niin kuin, mä en muista, miten sen oli tässä 4K:ssa tekstitetty. Oliko se oli varmaan vaahtokarkkimies, Tape of vaahtokarkkimies. Mutta mä oon ihan varma, että siinä TV-esityksessä se oli marsipaanimies. Ja siitä se on lähtenyt, niin kuin Marshmallow Man. Marsipaani. Mä pitkään luulin, että marshmallow on marsipaani. Mutta vittu, ei se voi olla. Vittu! Mä täytyy kyllä sanoa, tää on saanut hyviä arvosanoja tää 4K Ultra HD, mikä mulla on kädessä tässä. Mä en nyt tiedä. Mun mielestä tää on varmaan huonoin 4K Ultra HD, mitä mä oon ikinä nähnyt. Siis, okei, Terminator 2 on omaa luokkaansa, True Lies on omaa luokkaansa, mutta niinku, tää on erilainen mun mielestä huono 4K Ultra HD. Mä en tajua, miksi tää on saanut hyviä arvosanoja, kun siis tää on terävä ja tarkka ja tää on hirveän rakeinen, ja se ei mua haittaa. Mutta musta vähän tuntuu, että tähän Dolby Vision, tää on vaan lätkästy päälle, tätä ei ole katsottu yhtään, että kuinka nämä valotasapainoisuudet on tässä. Hyvä esimerkki, kun sä katsot tätä 4K:ta. Kato se kohtaus, missä nämä Venkman ja nämä on siellä kaupungin talon portailla. Se koko talo on aivan palannut puhki tässä 4K:ssa. Ja sitten mä ajattelin, vittu, tää kuvassa on ihan vitusti jotain vika. Sitten kun mä katson sen Blu-raylta, mä katson sitä kohta. Okei, tää näyttää hyvältä, tää näyttää normaalilta. Siis tässä ne värit on aivan, kontrastit on niinku ihan all over the place. Se on ainoa, se on vaan yksi kohtaus. Tässä tuntuu, että jotkut kuvat on ihan ok, sitten jotkut taas on niinku ihan vedetty ihan kaakkoon. Niinku. Siis mä en tiedä. Tää jäi mulle mieleen, kun mä ekan kerran katsoin. Nyt mä oon 2 kertaa kattonut tän 4K ja mä vahvistin vielä, että okei, mä en tiedä mitä tässä on tapahtunut. Miten tää on voinut saada niinku hyviä arvosanoja. Ja mä en edes valita mistään rakeisuudesta todellakaan, vaan mä valitan siitä, että niin kun, tuntuu siltä, että tässä ei yhtään ollut kontrollia siihen, että miten tämä valotasapaino on säädetty. Se näyttää monesti niin kun, siis raalta, ja se on suoraan negatiivista otettu se kuva. Kukaan ei ole katsonut sitä, että okei, tää on liian valottuna, nyt me säädetään tää Dolby Vision tähän, ja pistetään vain koko niin kun sama settings niin kun koko filmin ajalla, ei sitä tarvitse katsoa. Mutta joo, Ghostbusters itse elokuvalle kyllä niin annan aina 4 tähteä. Varmasti elokuva, jonka tuun katsoa monta kertaa vielä. Ja tietysti teemamusiikki. Ja tietysti Kuusnepa ja Nessin peli ne on parhaita kyllä joo. Ja tää on kyllä paskakansi, se on ihan oikea Jusi Master, mitä sanot siinä kyllä. Sarjakuvissa se oli marsipaanimies. Ai jaa, Karoliina, niin kuin Karo vai? Koitapa Ville ottaa Dolby Vision pois päältä, katson HDR. Okei. Mä teen sen seuraavalla kerralla. Dolby Vision pois ja HDR säätää sitten kirkkaat. Siellä näköjään vaahtokarkkimies tulee, tai marsipaanimies tulee sarjakuvasta, ok. Teidän mielestä ääni on liian hiljaisella vai? Okei. Okay. Let me fix that for you. Onko ääni vielä? Onko nyt parempi? Vieläkin liian hiljaisella? Halo. Paraniko yhtä? Mikrofoni on aina niin samalla äänenpainolla, että niin kun, no, nyt mä vasta näen tämmöisen. Mä en aina... Vähän parempi vai? Onko nyt parempi?
Just Karoliina. Karoliina. Joo. Mä en aina kaikkea viestiä näe, valitettavasti. Kai se vähän. Please, do not babble. What is that babbling bullshit? Nyt on paljon parempi. Joo. Alright, tää on paljon parempi nyt. Nyt kuuluu tosi hyvin. Yes. Yes. Noniin. Hyvä. Mä pistin Gainia 18.6. Mä en tiedä sitten, mitä toi on missään. Ääni kuuluu eroottinen tanssiina. Ja ei näy vain. Busting makes me feel good. Busting nuts makes me feel good. Räkäkurlaukseen tuolin narinat kuuluu nyt. Noniin. Alright. Puhutaan sitten lisää. Ghostbustersissa siirrytään sitten seuraavaan filmiin. Samana päivänä, uskokaa tai älkää, USAssa tuli Ghostbusters ja sen lisäksi tuli myös elokuva Gremlins. Vereherre, Gremlins. Ja se tää on siinä mielessä kummallista, että periaatteessa kaksi kohtalaisen tunnettua populaarikulttuurin klassikkoa tuli siis ensiltaan samana päivänä, Gremlins ja Ghostbusters kyllä. Tässä elokuvassa Gremlins Billy Belzer on semmonen nuori jätkä, joka saa lahjaksi sitten tämmöisen Mogwai jyrsiä, joka sitten on tarkat säännöt, että ei saa suokkia puolen yön jälkeen eikä saa kastella. No, kyllähän sitten se kastuu ja sitten sitä ruokitaan myös puolen yön jälkeen. Ja lopputuloksena kasvaa sitten tänne tämmöisiä riiviöitä sitten, jotka on tämän näköisiä tyyppejä, mitä tässä on. Kaikki on nähnyt tämän filmin varmasti kyllä. Ja tää on Joe Danten, kyllä varmaan ehkä tunnetu elokuva kyllä. Vaikka Joe Dante on tehnyt monta kyllä klassikko genre-elokuvaa kyllä, mutta kyllä mä varmaan luulisin, että varmaan Gremlins on se hänen tunnetuin elokuvansa kyllä. Innovatiivinen tämmönen monsterielokuva. Mä en yhtään tiedä, mistä tää on saanut juurensa. Kuka tän on keksinyt tän tämmöisen kummallisen Mogwai kautta Gremlins homman sitten, niin sitä mä en muista. Jos se sanotaan tässä jossain featureissa, niin mä en kyllä muista. Mä oon kattonut nämä featuret. En oo kyllä muistaakseni kommenttiraitaa kuunnellut, mutta kuitenkin. Niin. Tääkin on semmonen, vähän semmonen leffa, tää on jouluelokuva. Ja hyvin tämmönen erikoistehoste painotteinen elokuva. Ja tää oli Spielbergin tuottama. Ja kyllähän tässä, siinä missä ehkä Ghostbustersin suola on tää kolmen tyypin nämä kemiat ja sitten i-elämän efekti, niin tässäkin efektit on tosi suuressa osassa, mutta kyllä mä sanoisin, että tässä ehkä on enemmän Chris Wallacksen luoma tää Mogwai ja sitten nämä Gremlins, ne on ehkä se centerpiece tässä. Ilman tätä toimivaa gizmo-nukkea, mikä tässä on, niin mä veikkaan, että tää elokuva ei toimisi kauhean hyvin kyllä. Se on sympaattinen nukke ja se se jää mieleen. Tässä oli Jerry Goldsmithin musiikit, ja sekin on se hyvin mieleen jää painuva tää teemamusiikki, se kyllä.
ne aiheuttaa tuhoa siellä pikkukaupungissa. Tiesittekö sitä, se on sama kaupunki, missä kuvattiin Back to the Future, eli siis sama niin kuin studiolot, backlot, Universalin backlotti, siis se keskusta siinä, niin se on sama paikka, missä sitten vuotta myöhemmin kuvattiin Back to the Future sitten, ja loppu oli historiaa kyllä. Innovatiivinen, erikoistehosteltaan ja tosiaan se viimeinen taistelu siellä supermarketissa on hyvin tehty kyllä, missä Gizmo kaahailee sillä leluautolla ja sitten toi heittelee tätä sirkkelin terillä. Kyllä mä sanoisin, että vielä tänäkin päivänä, kun mä katselen vielä uudestaan tämän Gremlinsin, niin kyllä tää herättää semmosia hyviä tunteita kyllä ja nostalgisia tunteita. Mä antaisin tälle 4 tähteä samalla lailla kuin Ghostbustersille, mutta ehkä vähän eri lailla, että jos mun pitäisi valita, kumman mä nyt katsoisin uudestaan, kyllä mä katsoisin Ghostbustersin uudestaan, mutta kyllä sanotaan, että mä en Ghostbustersia nähnyt silloin, kun mä olin tosi killi, mutta mä oon melkein varma, että mä oon nähnyt Gremlinsin silloin, kun mä olin tosi killi. Ja se jäi mieleen, ja se on ollut, vittu, mä en mitenkään pysty muistamaan, mikähän se tilanne olisi, mä olisin nähnyt tämän, mutta se oli tosi jännittävä. Ja tietysti kun joku pistää mikroaaltouuniin ja se räjähtää, niin se on aina plussaavaa. Ja itse asiassa PG-elokuva, niin kuin Indiana Jones ja Tuomion temppeli, niin sisältää kohtalaisen raakoja kohtauksia, siis semmoisia aikuistyylisiä kohtauksia kyllä PG-elokuvaksi kyllä. Tähän aikaan vielä ei ollut PG-13 ikärajaa kyllä. Joo. Mitäs tästä muuta sanoisi? Kyllä eräänlainen klassikko, ja se vielä pitää sanoa, että siis se kakkonen, mun mielestä Gremlins 2 on hands down vitusti vielä parempi kyllä. Siis se on niin balls to the walls crazy elokuva, sitä ei voi olla niin kuin rakastamatta se kakkonen kyllä, niin kuin, se tuli 90, eli 6 vuotta tämän jälkeen sitten, niin kun jos me päästään tässä sarjassa vielä niin kuin 90-lukuun asti, niin sit we are in serious business kyllä. Naavaparta ei ole kattonut Gremlinsia 20 vuoteen. Kyllä en mä tiedä, miten sä tykkäsit siitä, mutta kannattaa ehkä katsoa uudestaan. I like it. Ai niin, Phoebe Cates. Joo, Phoebe Cates on, vittu, se on kuuma muija. Joo. Gremlins 4K Blu-ray on K16, mutta eikö Gremlins ole Suomessa alun perin K? Joo, se on ihan totta, piti sanoakin tosta, mutta niin kuin, joo, Gremlins on alun perin 14, mutta nykyään meillä ei ole enää 14 ikärajaa, joten kaikki 14 elokuvat on pyöristetty ylöspäin. Ja 16 on kyllä mielestäni aivan liikaa, niin kuin, Gremlins on 11 ikäraja, ei sitäkään, niin kuin, vittu, mun mielestä Gremlins on 7 ikäraja. Niinku, siis vittu, niinku nykyään niinku aina kaikki pitää niinku olla niin vitun turvallista, niinku, siis lapset pitää pelästyttää, ei kaikki pidä olla niin vitun kliinistä, niinku, tiedätkö, lapsia pitää pelästyttää, se tekee sitä paljon merkityksellisellä, varmaan niinku just tommonen turvallinen kauhu, turvallinen säikäytys on lapsen niinku, varmaan niinku aivon kehitykselle tosi tärkeää, tiedätkö, että sä pelästyt kunnolla, tiedätkö, että sun aivot pystyy niinku rekisteröimään, tiedätkö, niitä tämmöisiä niinku jotain tämmöisiä pelkoprosesseja, mitä ne oppii niinku, siis mutta kaikki pitää, joo vittu, teletappi on 7 ikäraja, fuck that shit, vittu. Sallittu kaikille ja Scarface 12 ikärajalla, vittu Shining 12 ikärajalla, Alieni, okei, 11 ikärajalla, kaikki vittu raimat jutut, Cannibal Holocaust, okei, raiskauskohtauksena, niin kyllä mä en pidän ehkä K16 ikärajassa vielä, mutta niin kuin, you get my point. Jep, mutta Gremlins on, kyllä se, niinku, mua niinku, siis tää justiin, että siis samana päivänä tulee Ghostbusters ja Gremlins, tää on jotenkin sellainen, vaikka niinku, mä en oikein usko, että näitä pidettiin niinku sieltä, kukaan ei varmaan arvannut, että nämä tulee olemaan jotenkin, tiedätkö muistettavia filmejä, mutta niinku, toisin kävi. Niinku, no, tietysti Ghostbusters tänäkin vuonna on tullut uusi elokuva, Gremlinsistä ei ole tehty remakeä, eikä tarvitse tehdä remakeä. Tää on niinku nimenomaan semmonen 80-luvun tuote. Lightning in the bottle. Älkää tehkö uudestaan, kiitos.
Iltaa tännekin. Kremlis on tullut varmaan katseltu viimeksi joskus Devilta 4K on sekin ollut hyllyssä joku sen vuoden. Pitää ryhdistä. Katoppa Aceman. Mun mielestä tää oli aika jees. Ei nyt mikään referenssi, mutta niinku, tällä niinku HDRn puolesta tää, toisin kuin mä puhuin paskaa tästä Ghostbustersin Dolby Vision versiota. Tässä niinku värit kiiltää tosi, niin kuin pitääkin. Siis nämä Chinatown-kohtaukset siinä alussa, niin tosi hyvän näköisiä mun mielestä. Mun mielestä ainakin. Tää on saanut paskoja arvosanoja, mutta mun mielestä niinku, tää on huomattavasti parempi kuin Ghostbusters. Mutta mä kattelin sen Dolby Vision, se on niinku, värit on aivan jossain hevon perseessä. Tai nää siis valotasapaino. Hei muuten, Jussi Master, hyvä pointti. Tässä on myös Corey Feldman, on tässä samassa elokuvassa. Joskaan ei niin kauhean iso rooli siis Gremlinsissä. Corey Feldman, mikä siis näytteli pari viikkoa aikaisemmin tullessa Friday the 13th. Jumalauta, Corey Feldman on ollut kova vuosi kanssa. Ja seuraavan vuonnahan sitten Corey Feldman sitten oli Gooniesissä kyllä, että joo, hyvä pointti, hyvä kun sanoit, Jussi Master. No. Gremlins remake olisi varmasti CGI-paska, ihan varmasti. Onkohan toi, no niin, nyt kun puhutaan tästä Dolby Vision ongelmasta, niin onkohan tämä nyt oikeasti Dolby Vision ongelma? Koska siis kaikki muut näyttää hyvältä 4K, mitä mä oon kattellut tuossa telkkarissa, mutta niinku, toi on jotenkin poikkeuksellisen niinku semmonen niinku, ylivalotettu. Paremman sanan puutteessa. Niinku, jotkut kuvat on tosi niinku, kummallisen ylivaloisen näköisiä. Siis se on niinku, semmoisen niinku, raaka negatiivin näköisiä. Noniin. Se oli meidän superpäivä se perjantai kyllä, ja nyt on aika ottaa, tässä on vielä 3 elokuvaa mulla, niin otetaan tähän väliin nyt uusi sekvenssi sitten, segmenttiohjelmaa sitten, eli videosäkki. Mulla on tässä videoita, jotka on 84 vuoden elokuvia, ja nämä on vain VHS. Ja tästä mä oon aikaisemmin joskus videodietissä puhunut. Mä otin asiakseni oikein, että mä haluan nähdä tämän elokuvan Playing with Fire. Tässä on Alfa Naaras, Jumalan kautta, Sybil Dunning, näyttää tissit. Mä kaappasin sitä varten, että mä kattelen tämän elokuvan. Se oli siellä panemassa ja tissit hölsky tällä, Herra Jumala. Sitten mä unohdin katsoa se, mun piti katsoa se. Mä en osaa sanoa tästä elokuvasta yhtään mitään, mutta Sybil Dunning on Alfa Naaras ja hän on kyllä niin kuin, oi, en viitti edes näyttää takakantta, mutta niinku tässä on niinku kovia kuvia kyllä. Varmaankin jokainen mies siellä, joka haluaa nähdä lisää Sybil Dunningille, osaa käyttää Googlea kyllä jo. Mutta valitettavasti en osaa sanoa tästä leikkiä tulella They're Playing with Fire-elokuvasta sen enempää kyllä. Voisin sybiloida hänen Dunningejaan, jos tiedät mitä... Soija Makkara, tiedän täsmälleen mitä sinä tarkoitat. Sybil Dunning. Hieno se näyttelee myös tuossa Hovlin kakkosessa ja sitten Jungle Warriorsissa ja About 100 80-luvun B-action-elokuvassa kyllä. Sitten 84 vuoden elokuva Uneton yö eli Initiation. Pääosissa on semmonen muija kuin toi Daphne Zuniga. Jos ootte katsonut joskus 90-luvulla Melrose Placea niin kuin meikäpoika, tiedätte kuka tämä henkilö on. Mutta Daphne Zuniga, tietääkseni tämä oli sen ensimmäinen elokuvarooli, näytteli tämmöisessä teini-slasherissa. Ja tää oli mun mielestä tää on leikkaamaton versio tää Nordic Video, ja kieltoahan tää heilahti sitten videolain tullessa. Tässä on jännittävä takakansiteksti, kun nää on näitä justiin tätä Nordic Video-settiä. Kuunnelkaas tätä. Unettomassa yössä on kaikki selkäpiitä karmivan kauhuvilmin ainekset. Parantulosta karanneita mielipuolet, haran kanssa heiluvia hulluja, rikkaan tavaratalo-omistajan tyttären usein toistuvia selittämättöjä painajaisia, vanhempien epäilyttävää ja outoa käyttäytymistä,
Irrallisia tuntuvat tapahtumat nivoutuvat yhteen tulikokeessa, joka muodostava kaikkea muuta kuin mitä se alun perin oli ajateltu. Lapsellisesta leikistä tulee totista totta. Selittämätön saa selityksensä. Unimaailman kauhut aikavat tuntua mitättömältä todellisen kauhujen rinnalla. Unettoman yön katseltuasi voi olla hyvä, jos siinä on joku toivottamassa sinulle kauniita unia. Hyvin Nordic-videomainen takakaasiteksti, lennotokasta tekstiä. Mun mielestä tää ei niinku... Mitä haran kanssa heiluja hulluja? Mun mielestä tässä on yksi tappaja. Miten niin hara? Niinku siis harava vai? Niin... Ei tää kerro tästä elokuvasta, mutta anyway. Joukko nuoria on loukussa supermarketin, ei kun ostoskeskuksessa, siellä on tappaja. Sitten kun niillä on joku bachelor, tämmönen niinku, mikä tää on tää college kids, tää niinku niitten party. No kuitenkin, ihan ok, ihan katsottava, joo, mutta ei mitään erikoista. Ja just takakansi on varmasti paljon parempi kyllä. Daphne Sunika oli myös Spaceballsissa, kyllä oli. Oliko Sybil yhdessä katuhaukkajaksossa? Paljon mahdollista. Kyllähän se teki TV-sarja noita juttuja. Sun tarvitsisi katsella niitä leffoja, mitä esitän. Mä yritän. Mä oon nyt kuitenkin tässä oli 15 filmiä, mitä mä kattelin, ja mä oon unettoman yön mä oon kattellut. Tää oli yksi niistä, mitä mä en ollut nähnyt. Pyydän sitä tosi paljon anteeksi, että mä en katsellut juuri tätä elokuvaa. Jonain päivänä mä vielä katselen kyllä ton They Are Playing With Fire. Lamberto Bava esittää Blast Fichter. Ai. I'm a son of a bitch who wants to be left alone. Michael Sopkin näyttelee jätkää, joka pääsee linnasta ja sitten meinaa tappaa jonkun senaattoria, mutta se meneekin maalle sitten ja joukko juntteja sitten alkaa ahdisteleen sitä ja siitähän alkaa tämmönen First Blood-tyylinen elokuva. Oikein hyvä italialainen action-elokuva, joka on tosiaan ohjannut Lamberto Bava, Demonssi, samana vuotta ennen Demonsia sitten jo. Ja Michael Sopkin, muistaakseni, Michael Sopkin on vaan 3 elokuvassa. Se on 2019 After the Fall of New Yorkissa, Blast Fighterissa ja sitten Dinosaurus-laakson tuhossa. Ja kyllä se täytyy sanoa, että tämä on kovan luokan action-elokuva. Tämä VHS on leikattu, mutta Future-filmiltä onneksi löytyy Blast Fighter leikkaamaton DVD. Se kannattaa hommata. Kyllä sitä silloin tällöin huutonetissä näkyy. Ja on hyvää actionia, varsinkin lopussa sitten, kun äijää ammutaan granaatilla niin, että käsi lentää irti ja tälleen. Kaikkea hyviä kohtauksia kyllä. Ja George Eastman tässä näyttelee kanssa. Ja se loppukähy on jotenkin mieleenpainuva kyllä jo. Nämä on näitä jotain semmosia elokuvia, mitä kattelin silloin Ossin, Richard Pappen muistaa Ossin, niin Ossin hyllystä katseli ja sitten en ihan siinä vaiheessa oikein ymmärtänyt siitä, niin kuin, okei, että siis onko tämä niin oikea elokuva vai onko tämä niin ihan niin kuin jokina tehty, mutta kyllä tämä on tehty ihan oikeasti kyllä ja se tekee tästä paljon hauskemman kyllä. Tämä on paljon typeriä kohtauksia kyllä ja siis tämmönen hauska, mä oon nähnyt vaikka kuinka monta kertaa ja sitä on niin hauska pointata niin kaikkia virheitä, mitä tässä on ja näin. Italiasten tekemä amerikkalaistyylinen elokuva, I like it. Kyllä mä antaisin helpot 4 tähteä kyllä tälle elokuvalle, kyllä. Kävin tänään juuri hakemassa Blast Fighter Blue. Ai niin joo, mulla muuten on se 88 Filmsin Blu-ray kanssa. Oi, on Blast Fighter ja up the ass, man. – 15 elokuvaa ei riitä. Sinä katsot filmejä. Sinä katsot niitä 50 kappaletta. Joo, siinä on hyvä live. 50 elokuvaa. Nyt, aika alkaa nyt. Blast Fighter, täräystaisteli. Se olisi kyllä hyvä. Täräystaisteli. Ville kattelee kaikki 84 vuoden elokuva. Kaikki. Hei, sitten harvinainen elokuva. Ainoa Suomessa julkaistu Andy Milliganin elokuva. Jos et tiedä kuka on Andy Milligan, älä ällös huoli. Et ole elänyt tynnyrissä. Kukaan ei tiedä kuka on Andy Milligan. Mutta Severin julkaisi kokonaisen paketin Andy Milligan elokuvia. Minä katson ne kaikki. Tää oli varmaan yksi niistä parhaimmista ja tämäkin on tosi paska.
VTC-videon julkaisu, tää on ihan sikana leikattu vielä, varmaan 5 minuuttia. Kaikki Kore-kohtaukset on leikattu tästä elokuvasta kyllä. Miten tää nyt meni? Joukko porukkaa muuttaa kummitustaloa ja sitten se vanha henki alkaa tappaa jengiä. Se, jotain heitettiin sirkkelillä päähän muistaakseni, tällä ei tietenkään tässä VHS-versiossa. Mutta katselin sen Severin Blu-ray, se oli näistä niin kuin ehkä kaikkein mainstream-elokuvin näistä Andy Milliganin elokuvista. Tää jätkä on tehnyt varmaan, mitä se oli, 25 filmiä tai jotain. Mä katsoin ne kaikki. Joo. Mutta tää oli 84 vuoden filmi ja muistaakseni viimeinen Andy Milliganin elokuva kyllä tämä. House of Terror. Kauhutalo. Joo. Huh. Joku jätkän käsi jäi johonkin ikkunan väliin ja se käsi lähti irti ja sitten nyt tästä on jo vähän aikaa. Mä en muista ihan täsmälleen miten se meni, mutta kuitenkin harvinainen kasetti ja oon tosi iloinen, että mulla on nyt se Andy Milligan Blu-ray-boksi ja sitten tää ainoa Suomessa julkaistu Andy Milligan VHS. Yeah! Oliko tässä Dolby Vision? No mä en ole ihan varma edes siitä. No, ei tässä Dolby Atmos, Dolby Audio, ei tässä lue Dolby Visionia kyllä. Sitten videosäkissä, ai että tää on mun, siis oikeesti Vinegar Syndrome, koska te varmasti katselette sitä USAsta suomenkielisiä live-lähetyksiä. Minä toivoisin Vinegar Syndromelta Tom Shaw tupla feature, Tom Shaw Regional Action Director, ja hänen toinen elokuvansa oli Viesti vihollisen, eli Courier of Death, ja se toinen elokuva oli se... Mä puhuin jossain lähetyksessä siitä, mä en muista sen nimeä tällä hetkellä, se oli ihan sikapaska, ja tää on tosi paska, mutta ne on tosi hauskoja paskoja, niin kuin. Tässä tää jätkä, niin kuin se on joku tämmönen CIA-äijä, ja se tekee tehtäviä, ja ammuskelee käsiä irti, että ne saa se salkun tällä, ja sit se vaimo tapetaan, kun se on joku company dispute on siinä ja tällä, ja totta kai se joku muijan kanssa lähtee sitten pakoon näitä CIA-äijä. Siinä niin heti seuraavassa kohtaa se panee sitä muijaa. Vaikka se vaimo on just tapettu. Ei sitä haittaa se. Ja sitten, siis tää on huonosti tehty action-elokuva. Siis niin kuin, ja tää on semmonen VTC-kasetti, mikä on tosi harvinainen. Ja mä etin tätä siis niin kuin kissojen koirien kanssa, koska näissä on tää iso vika, että niin kuin monet näistä on tämän sarjan VTC. Ne on tehty German Agfa paskoille, mutta mulla on onneksi tässä Norway-paska. Ne ei ole niin paskoja kuin German Agfa-paskat. Tän pysty kattoo hyvin ja... Voi pojat, mulla oli varmaan 2 kappaletta tätä ennen. Ne on tosi harvinaisia vielä. Sitten sain tämän 3 ja pystyin katsoa, ai, olipa tää huono. I love it. Mutta Tom Shaw double feature ja odotellessa sitten Vinegar Syndromelta, niin sitä odotan kyllä. Sitten muuten filmi, anteeksi nyt Diumies, en ole ikinä kattonut, lisää verta pyttyyn pojat, Kenneth Everett, ruuvit löysällä Kenneth Everett. Mä taisin tästä videodietissäkin puhua jo, että mun pitäisi katsoa toi lisää verta pyttyyn pojat, mutta niin kun, valitettavasti en nyt saanut aikaiseksi ja oikeastaan tää videosäkki oli semmonen asia, mitä tässä nyt ihan niin kun ajattelin vaan, että otan lisää pontta ohjelmaa, että näyttelen näitä videoita 84 vuoden leffoista kyllä, mutta niin kuin, joo. Moni tästä on niin kehunut, että niin tämä on kuulemma hyvä brittiläinen tämmönen kauhukomediafilmi. Coop sanoi, että tässä on hieno kansi kyllä Jussi Master, mutta Coop sanoi, että on nähnyt pienenä joskus. Ja nimi on Blood Bath in the House of Death. Mielenkiintoinen nimi kyllä. Very colorful. Mutta jonain päivänä mä vielä katselen tämän elokuvan sitten, mutta se ei nyt ollut vielä tänä päivänä. Säkkijeng. Joo, en oo kattonut. I'm very sorry. Mutta siinä oli videosäkki tältä erää ja otetaan seuraavassa 84 vuoden sitten videosäkissä vähän lisää settiä sitten. Sitten mennään 3 elokuvaa vielä ja sitten otetaan supersäkki-jäsenten itse asiassa
Sen jälkeen voidaan ottaa tää Super Chatti-arvonta. Eiköhän me mennä arvontaa kuitenkin. Se on kuitenkin 165, niin huolimatta tuleeko enää yhtään Super Chat-viestiä, niin vedetään arvonta kaikesta huolimatta. Eli niin, jos haluat olla arvonnassa mukana, heitä Super Chattia nyt. Otetaan se, sitten Super Säkki jäsenten arvonta ja sitten kaikkien Visa-arvonta vielä sitten. Noniin, mutta sitten vuonna 1984 ja päivähän oli sitten heti Ghostbusters ja Gremlins päivän jälkeen viikko siitä eteenpäin. Ei kun itse asiassa 2 viikkoa, 22.6. Tuli ensi iltaan tämmönen elokuva, jonka Top Secret. Ai. Tää on mun yksi lapsuuden suosikkeja. Mä nauhoitin sen telkkarista. Se tuli joskus 90-luvun alussa TV2. Mä nauhoitin. Tää tuli monta kertaa katsottu ja aina nauroi, että he's not Mel Torme ja mitä kaikkea. Se Anal Intruder, kaikki nämä hyvät jokit. Erittäin sopimatonta huumoria sen ikäiselle, tai no ehkä juuri sopivaa sen ikäiselle kyllä. Eli Val Kilmer matkustaa Itä-Saksaan sitten ja tää on mielenkiintoinen. Nyt kun mä ajattelen, tai kun mä nyt katsoin tän uudestaan, katsoin tämän elokuvan tätä varten, koska mua ei ainakaan haittaa aina katsella Top Secretia uusiksi, koska tää on sika hyvä ja tää on klassikko. Ja tää on semmonen leffa, minkä mä aina jaksan katsoa uudestaan. Niin nyt kun mä katsoin, niin tässä on mielenkiintoinen just tää Itä-Saksan kuvailma, että ne on niinku semmosia niinku SS-miehiä. Niinku tää on vähän niinku tämmönen niinku vanhan ajan sota-elokuva, mutta niinku sijoittuu 80-luvulle. Ja tää on kummallinen maailma, mitä tää luo. Mutta tavallaan niinku se sopii tähän Zucker-velisten tyyliin. Tää on slapstick-komedia, screwball-komedia. Tässä voi tapahtua ihan miten tahansa, koska tahansa. Ja se on erittäin vaikea huumorilaji. Nimittäin monet on yrittänyt, mutta niin musta tuntuu, että Zuckerit on ainoa, ketä on osannut tehdä sen. Ehkä tämä porukka, mikä teki ton Loaded Weaponin, ne on osannut sen kanssa tehdä kyllä, mutta niin kuin, ehkä niin hyvin kuin Zuckerit. Tässä on monta klassikkovitsiä, mitä mä rakastan justiin. Se Mel Torme-juttu, Anal Intruder-juttu ja sitten toi se pilailukakka-juttu ja ooppera-juttu ja nämä laulujutut, nämä missä on tätä Elvis-musiikkia, hyvät musiikkiesitykset ja nämä parodiat tuosta sinisestä lakuunista ja sitten se lopussa se lehmä, mikä polttaa tupakkaa ja sitten se, että mikäs kiire tässä on, kun se vasikka alkaa imeskeleen sen kullia, kun se on ilmeisesti kulli jotenkin siellä lehmän utareessa, kun se pilailulehmä tälleen. Meillä on kiire, että mennään eteenpäin. Mikäs kiire tässä on? Koko ajan aina pitää olla hirveä kiire, että pysytään tässä nyt vähän aikaa. Oi. Ja sitten se lehmänpää, jos alkaa polttaa tupakkaa siinä, niin siis niin tyhmiä juttuja. I fucking love this. Tää on helposti siis niin kuin vahva 4 tähteä, ehkä jopa 4,5. Ja näin me puhuttiin tuolla Discordissa, siellä Videospacin Discordissa, että tästä on ilmeisesti Paramount Plusalla joku 4K-masteri. Siis tää DVD näyttää tosi paskalta, siis tää filmi on mun mielestä aina näyttänyt tosi paskalta, siis tää roskanen ja niinku vanha, kulahtaneen näköinen elokuva. Mutta mä todella toivon, että tästä tulisi 4K-julkaisu ja siis niinku pystyisi näkemään Top Secret oikein kunnon väreissä. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Niin tosta pitää vielä mainita se just niin se Anal Intruder juttu, siis mä niin aina ääneen nauraan siinä, kun se tulee sen kaveri, tulee Val Kilmer, tulee sen selliin, kun se on pidätetty sitä. Mä oon koittanut kaiken. Mä oon puhunut konsulaattiin ja mä oon puhunut YK:lle ja kaikkia. Mä en saa vaan apua. Mä en vaan saa mun vaimoa laukeen millään. Ai jaa, oletko kokeillut Anal Intruderia? Minulla on tässä laite. Viepä tämä vaimon tykö ja kokeile sitä, että niin on. Varmasti saat tuloksia. Hyvä on. Mitäs tää vankila-juttu? Joo, no siitä me ei puhuttu, mutta hei, kyllä se pärjät tästä. Ei mitään. Moro. Siri Jesman, Hittolan tuon kyllä. Joo, siis Zucker-veljeksi teki Airplane 1 ja 2 ja sitten ton Police Squad ja Man ja Naked Gun. Ne teki tän siinä välissä. Sitten siinä on se ilkeitä ihmisiä vai mikä se on se Ruthless People. Sitä mä en ole ikinä kattonut, vaikka mulla on se VHS, mutta mä en ole ikinä saanut aikaisesti katsoa sitä. Niin kun, en tiedä, jos on yhtään tämän tyylin, niin mielellään kyllä kattoon sen kyllä jo. Ite näytät kulahtanata paska. Sinä olet kulahtanut paska.
Ahaa, Umbrellan Blu-ray, todella hyvä, löytyy, joo. Ich habe Sauerkraut in meine Lederhose. Rautapuoli, kaiken järjen mukaan minun pitäisi rakastaa Top Secret, mutta ei vaan pysty, Rautapuoli, koita vielä. Please, Rautapuoli, you will love it. Tai jos et rakasta, mä hankin Anal Intruderia tuun käymään Kouvolassa. Sinut löydetään kuolleena ja kidurkelta kestää tuntikausia poistaa hymy naamaltasi. Niin kuin sillä se Top Secretin kaverilla kyllä. Ei kyllä mä sanon, että Naked Gun on parempi. Se on vielä parempi kyllä. Niin ja hei, Niko heitti sieltä, oi saakeli, melkein jäi välissä. Vilho 24 joi viskin loppuun Terminator-tyyli. Okei. Niko pelaa kovaa palloa. Hardball Niko. No niin, heitetään Nikolle lisää arpalippuja. Varmaan Terminator lisää. Vähän sieltä 67 Terminaattoria, niin se on Nikon varmaan suuri osa settiä. Tykkäsinpä leffasta, tai niin hyvin käy. Eli tulee Anal Intruder ja Hanuriin kyllä. No niin, Niko, nyt sitten viskiä huikalla. Ei vittu, en mä pysty kaikkea. En irvistänyt. Mä esitin. Vielä tuosta Top Secretistä, se on semmoinen mun mielestä hyvän mielen elokuva, se aina jaksaa naurattaa meikäläistä ainakin, ja siis semmoinen, aina tulee siis oli ilo katsoa se jälleen kerran uudestaan kyllä. Ihan monestakin syystä, ja Val Kilmeri näyttelee mun mielestä, sillä on pilkes silmäkulma, se taisi olla Val Kilmeri aika ensimmäisiä elokuvia kyllä tämä, ja kaikki muutkin, ketä siinä on toi. Ai niin joo, mä tykkäsin siitä Chocolate Musée, se mikä se ranskalainen vastarinta taistelee, Chocolate Musée ja sitten Déjà Vu, ihme porukka, kaikilla on ihmeellinen oma tropinsa siinä, niinku. Kyllä Zuckerit on sota-elokuvansa nähnyt kyllä. Chocolate Musée. Kyllä olen katsonut Police Squad-sarja, se on ihan loistava. Itse asiassa parinkin kertaa on katsonut. Sehän on helppo sarja katsoa. Siinä on vain 6 jaksoa. Termis on kovempia leffa, mutta ääni posliini-opistolla, koska se on viihdyttänyt lapsena usein. Okei, pistetään kuule naavaparta posliini-opistolla. Ja kiitoksia tuolla paljon. Onko se naavapara hönö verissä? Poliisiopistolla ääntä sitten. Eli posliiniopisto siirtyy sitten listalla heti India ensin tuohon 10 ja siitä sitten katsotaan räjähtääkö. Ui. Ai. Sitten pari filmiä vielä. Oi. Videospeskana on 5212 tilaajaa nyt. On tullut tosi paljon tilaajia. Pelkästään tämän lähetyksen aikana. Hei, arvostan tosi paljon. Nyt on viime aikoina tullut todella paljon tilaajia kyllä. Raulijahti on käynnissä.
Mites Ville sun naisasiat? No, ei ole. Semmoisia ei ole. Niin, mutta Vilmi-asiat, niitä on. Niitä on. Kuka osaa arvata seuraava elokuva Top Secretin jälkeen? Itse asiassa samana päivänä tuli Top Secret ja sitten ehkä toinen, mikä muistetaan enemmän. No niin, Richard Papen. You're the best around. You're the best around. You're the best around. No niin, hyvä Kossu, että tilasit kanavan, kyllä. Tappavaaset tulee. No se on tappava, se on nähty kyllä joo. You're the best around. Yes, Kimmo Vaintola tietää. Karate Kid, joo. Karate Kid on semmoisen äijä, tää on mulle tuntematon ohjaaja, tää Harald Svart. Mä en tiedä, kuka on Harald Svart. Mutta anyways, The Karate Kid, niin ei vittu, mä oon kattonut väärää. John G. Avildsen, totta kai siis Rockin ohjaaja, joo, okei, vittu mä katson, tässä on jostain, mä en tajua mikä vittu tää Spookeboxi, mikä mulla on, tässä on jostain syystä ensimmäisen tää remake, että ikään kuin Paramount, ne on niinku kaikista ylpein tästä niinku remakeista, vittu, fuck those motherfuckers. Karate Kid, John G. Avildsenin elokuva vuodelta 1984, missä näyttelee Ralph Macchio, ja sitten sano kuka toi Mr. Miyagi on toi. Pat Morita, joo. Noniin, jätkä muuttaa New Jerseystä, oliko se Los Angelesiin sitten, vai San Francisco, en mä muista, mutta kuitenkin pointti on se muuttaa rannikolta toiseen, ja siellä sitten aletaan jätkää kiusaan tällä, ja sitten se saa turpaa monta kertaa, ja sitten köyhälistön talon, niin kuin tämä talonmies sitten Mr. Miyagi ottaa Danielsonin hoteisiinsa ja alkaa opettaa karate, eli wax on, wax off, näin. Klassinen teini-elokuva kyllä. Ei siinä mitään. Mä en ole ikinä ollut mikään karate-fani. En kauhean fani ole ollut kyllä koskaan. Että tää on ihan hyvä filmi. Ja mä itse asiassa eilen katsoin tän uudestaan taas pitkästä aikaa. Ja joo, kyllä se on ihan hyvä filmi. Tää on tämmöistä kasarinaivismia ja estetiikkaa on kyllä viljelty tässä tosi paljon. Mä tykkään siitä, että tää on vähän niinku Rocky, mutta niinku kuitenkin niinku sellainen, että teineille suunnattu Rocky. Joo. Se on siinä mielessä ihan toimittaa asiansa. Nuori Elisabeth Shue, mikä muuten just kun katselee Henkmeisterin lahjoittamaan Boysia, niin sehän oli Elisabeth Shue ollut siinä kyllä. Se on jotenkin hauska, että se on ihan samannäköinen niin kuin tässä, paitsi pienempi kuin siinä tuossa Boysissa. Mutta joo, ihana Elisabeth Shue ja sitten Ralph Macchio. Mutta niin kuin ehkä tämä tarinan ydin on niin kuin siis justiin tämä Danielson ja siis Mr. Miyagin tämä ystävyys siinä, mikä kehkeytää. Ja täytyy sanoa, että siinä on paljon lämpöä. Ja siis ei täyt action-elokuvana, eikä niinku tämmöisenä voittajatarina. Tämä ei läheskään niin väkevä kuin esimerkiksi Rocky, mutta niinku, täytyy sanoa, että tämmöisen niinku, lämminhenkisenä buddy-elokuvana ja ystävyyselokuvana tämä onnistuu kyllä asiassaan kyllä enemmän kuin hyvin. Ja sitten pitää sanoa myös sekin, että mä en tiedä karate-otteluista oikeasti yhtään mitään. Mä en tiedä kuinka hyvin ne on kuvattu, mutta niin kuin verrattuna Rockin nyrkkeilymatsiin, niin ei ne nyt kyllä ole ihan samaa potkua siinä lopussa, kun tulee tää. Mutta sen mä sanon, että siinä on kyllä hyvä tää Best Around, ja sitten Cruel Summer, tässä on paljon hyviä kasaribiisejä kyllä. On viljelty pitkin poikin tätä elokuvaa. Mutta siitä huolimatta, ei tää mun suosikkielokuvia on tällä ehkä snadisti liian pitkä elokuva, 2-tuntinen elokuva. On ihan varma, että tätä on varmaan pystytty puristamaan 90 minuuttia, niin kuin ilman menettämättä kauheasti mitään oleellista. Ja myöskin tää vähän väistelee asioita, mitä se petaa, esimerkiksi justiin tää Mr. Miyagin sen vaimon kuolema. Ilmeisesti sen takia, että amerikkalaiset sotalääkärit ei halunnut hoitaa japanilaisia sotilaita tai heidän sukulaisiaan jotenkin näin.
Niin siinä on niinku aloitettu se, mutta ei ole kuitenkaan niinku viety loppuun. Niinku. Älkää tehkö sitä, jos ette voi sitten niinku käsitellä sitä. Jätkää se kokonaan pois sitten. Niin. Mutta joo. Tää sai sitten niinku 2 jatko-osaa sitten ja myös itse asiassa 3 jatko-osaa, mikä ei ole tässä boksissa, ja remakein sitten. Ja en ihmettelisi, vaikka tänä vuonna tulisi uusi Karate Kid. Niin. Ja tämähän oli hirveän suosittu elokuva. Mä en muista monesko tää oli lippuluukulla, mutta any case, siis niinku, mä veikkaisin, että ehkä suuri syy Karate Kid-elokuvan menestykseen oli nimi. Karate Kid. Come on. Vähän niin kuin Robocop. Karate Kid. Tää kuulostaa tosi hyvältä. Tää kuulostaa just siltä, mitä sä saat. Karate Kid, Robocop. Okei, karate jätkä. Noniin. Mä en tiedä mikä on karate, mä en tiedä se on jätkä. Okei. Eli siis jätkä, joka hakkaa jätkiä karatella. Niin. Mä veikkaan, että tää yksinkertainen nimi oli se avainsuosioon kyllä. Mä annan Karate Kidille 3 tähteä. Ja ihan hyvä. Ei mun suosikkeja. Ehkä mä joskus tuun toiste kattoo jossain asiayhteydessä, mutta ei välttämättä semmonen, minkä mä pistäisin pyörimään nyt tosta vaan jo. M. Jaada, elokuva 84, joka perustuu kirjaan 84. M. Jaada, kiitos todella paljon. Heitetään 84 listalle, joka on tehty, mä en tiedä, siinä on toi John Hurt. Mä oon nähnyt sen parikin kertaa kyllä, ja itse asiassa joo, mulla ei taida olla tässä listalla, mutta ehdottomasti puheenaiheinen arvoinen elokuva kyllä. Mä en tiedä, tuliko se sitten kyllä vielä tässä alkukevään aikana, mutta niin kuin, joo. Tässä on muuten hyvä, että on paljon tullut sieltä ihmisiltä semmoisia kommentteja ja vinkkejä, mitä mä en välttämättä tiennyt. Tiedätkö että on 84? Koska niin on aika pretty difficult, tiedätkö saada kaikki nämä oleellisemmat 84 vuoden elokuvat yhteen lähetykseen, tai 2. Mutta niin kuin mennään sillä, mitä pistette mulle. Joo, niin. Eli 84. Ja kiitos tosiaan M. Jaada. 2 euroa. 2 euroa. Tuo on 84. Ja sitten Seppo Sakari 5 euroa. Pakko toinen kääntää vihreän timantin metsästä. Oi. Siitä ei ihmiset näköjään saa tarpeekseen. Vihreä timantti kirii. Se kirii niin vitusti heti suuren gangsterisedän taakse. Ai, ja se Sepedeus, 3 euroa, Sepedeus, Toxicamere, se muuten on 84 vuoden elokuva, jumalauta, miksei mulla oo sitä, ei taida jumalauta, Toxicamere, ehdottomasti. Kiitos Sepedeus, hyvä pointti. Hei, 200 on kohta täynnä. Viiltävää analyysiä, mutta lienet oikeassa. Ai, Karate Kidistä. Ville, tee kurkipotku. Heti mä voin tehdä kurkipotkun, kun mä nousen tästä. You're the best on muuten aika suuresti varastettu Maniac-kappaleesta. You're a maniac. En mä oikein tiedä. Leo Laiten, mä en näe niissä samaa rytmiä kyllä. You're a maniac. You're the best around. Joo. Okei, mä näen. Nyt mä näen tässä. Mikä moka? Nimestä. Taika Alladin Villenpalo. Ville Väliaho kattoo Karate Kidia just nyt. Noniin. Kuka arvaa, mikä on illan viimeinen elokuva? Se tuli ensi iltaan. Ootas nyt mun lista tosta esiin. 29. kesäkuuta 84.
USAssa siis. Puhutaan aina USA, ellei toisin mainita, puhutaan USA ensialta. No joo, siis unohdin Toxica. Mä pyydän anteeksi, mä unohdin Toxica. Kato, kun mä katsoin sitä 84 sieltä se box office mojosta, siellä ei välttämättä kaikkia lue aina. Mutta joo, se on ihan totta kyllä. Okei, 5 pisteen vihje. 29.6. tuli ensi-iltaa USAssa. Okei, kukaan ei tiedä, joten 4 pisteen vihje. Tässä elokuvassa näytteli Arnold Schwarzenegger. Come on, it's my movie, my new hit movie. Yeah, I will play this character in this movie. This is an adventure movie, yeah. I know this very cool guy, it's a video space guy, this Willy guy. Yeah, he likes to talk to my movies, yeah. No niin, Arnold, kun siellä näet, niin Come on, can't you understand what the movie I'm talking about? It's not a Terminator movie. It's no Terminator movie. No, come on, Terminator. Terminator is later this year. Yeah, come on. I will speak with the Terminator later this year. Come on. Come on. Don't bullshit me because I don't like it. Come on. It's not a Terminator. It's not a Commander. Come on. Commander was in 1985 now. Come on. Don't bullshit me. Come on. It's not a Predator movie now either. Ah, come on. Niko Ko, Conan Destroyer. Kyllä, Conan Destroyer. Arnold Schwarzenegger palasi Dino De Laurentiksen leipiin, ja tämä oli niiden toisiksi viimeinen yhteistyö, ja sitten hän tuli Raw Deal vielä seuraavana vuonna. Mutta 84 tuli sitten Conan Destroyer. Jatko-osa Conan Barbarille, ja voi vitsi, siinä missä Conan Barbari on ehkä yksi hienoimmista elokuvista, mitä on koskaan tehty, Conan Barbari on täyttä hevonpaska. Ei tämä nyt täysin ansioton elokuva ole. Siis tämä on sinänsä ihan hyvä seikkailuelokuva, joskin typerä ja näin, mutta tämä on ainoa huono asia on tässä, että se on jatko-osa yhdelle ehkä eeppisimmillistä, myyttisimmillistä miekka- ja magia-elokuvista ikinä. Mikään ei voi ylittää ensimmäistä Conania, mutta Conan Destroyer ylitti ja mitä tässä nyt sanoisi, siis okei, tässä nyt Arnold Schwarzenegger palaa ja sitten ne saattaa sitä prinsessaa matkalla johonkin linnaan, mistä saa jonkun kristalli ja sitten se menee seuraavaan paikkaan ja siellä tulee vihollisia ja sitten heittää puukolla, enough talk, heittää puukolla sitä yhtä jätkää rintaan ja sitten tulee se Kalidor oli sitten Red Soniassa ja tulee se palvelija tällä. Lopussa Arnold Schwarzenegger taistelee sitä yksisarvista hirviöä vastaan. Siis mun on oikeasti aina vaikea selittää tämän Conanin juonta. Ei tässä oikein oo. Siis tää on tämmönen vähän roolipelimäinen, tiiäksä, mene paikasta toiseen, hae sitä ja tätä, ja kun nää vittu asiat ei oikein merkitse yhtään mitään. Siinä missä Conan ensimmäinen on hyvin filosofinen ja siis tämmönen stoalainen elokuva. Siis tää kakkonen ei saa yhtään mitään. Tässä ei ole mitään siitä ensimmäisestä. Ja sen takia hommasin muuten tämän 4K Ultra HD Super Special Boxin, koska olen elokuvan selvästikin suurin ystävä. En todellakaan, ei siis. Mun mielestä Conan, siis tää on niin vittu, tää niin kalpenee ensimmäisen Conanin rinnalla. Mut kuitenkin, I guess, tällä on hetkensä kyllä. Niin. Ihan ok efektit tässä on paikoitellen kyllä, ja Schwarzenegger, niin selvästi näkee, että Schwarzenegger ei se ole kauhean kiinnostunut tekemään tätä elokuvaa, kun se sanoi Dino De Laurentiis, että kuuntele nyt satanaan lyhyt mulkku, että ette te voi tehdä Conan Barbarista PG-13 tai PG-elokuvaa, koska vittu kun tää on, se ei tule toimiin, koska mun yleisö tulee katsoa R-rated-elokuvaa. Ja ne teki sen. Ja siis vittu, se sanoi Dino De Laurentiis, mä sanoin, että vittu, mä varoitin teitä tästä, älkää tehkö saatana. Mutta kyllä tää on parempi kuin Red Sonja.
Siitä ei ole epäilystäkään. Niin ja tässä on Grace Jones. Se on varmaan ihan hyvä asia. Niin ja tässä on Mariam Diabo, mikä sitten näytteli Bond-tyttöä. Kuka muistaa elokuvan missä? Richard Pappen muistaa ja varmasti. Tää ei ollut itse asiassa PG-13, tää on vaan PG. Ensimmäinen PG-13 elokuva tulee sitten vasta heinäkuussa 84, mitä me emme nyt käsittele. Se on toi Red Dawn. Onko tämä live? Kyllä se näyttäisi siltä olevan. Laita Coop 77 arpajaislipuketta, sanoo Kupikeppo. No niin, laitetaan Coop 77 arpajaislipuketta. Alright, why not? Katsotaan saako Coop setti. Tämä muija, joka näyttelee tässä elokuvassa, näyttelee Bond-tyttöä, mutta missä elokuvassa? Mariam Diabo. Rautapuoli, miten kukaan ei ole äänestetty Beverly Hills Cop, koska se on sinun tehtäväsi, Rautapuoli. Sinä lähetät 500 € superchat-viestin ja äänestät Beverly Hills Cop. Ei ole Octopillu, se on Living Daylights. Mutta joo. En mä oikein... Tää on semmonen elokuva, mä en oikein keksi kauheasti keskusteltavaa tästä elokuvasta. Niinku, puitteet on kunnossa, mutta niinku, vittu kun tää on niin vitun mamo-elokuva ja tää on niin vitun maito-elokuva. Ja siis semmonen just semmonen väärällä tavalla huono elokuva, tiedätkö, että se niinku... Uninspirational ja... Mitä kaikkea? Sanotaan 3,5 tähteä. Ei vittu, ei. Siis 2,5 tähteä. Enough talk! Hei, JK on mesto. JK kävi täällä kylässä tänään. Se tuli yllättäen Tampereelle ja JK kävi kylässä tänään. Missä JK nyt on? Joo, hei, Jack the Rattle. Mä luin tän Conan Barbari-kirjan, mikä tuli tuossa 4K:n mukana. Mä ajattelin puhua video tuossa tarkastamassa tästä, eli Conan Barbaris, mistä on leikattu, on se kohtaus, missä toi Conanin mutsin pää leikataan irti. Niin se lehdistömies, joka oli siellä kuvaamassa sitä siis oli tekemässä juttua siitä kuvauksista, niin se oli nähnyt sen irtopään siellä studiolla. Ja siis se oli nähnyt, kun se kuvattiin se kohtaus. Eli Conanin mutsin pää tipahtaa lumeen ja se suu liikkuu mekaanisesti. Ja se oli miettinyt, että mahtaakohan tää päästä sensuurien seulasta läpi. Eikä pääs. Mutta mun ymmärtääkseni se on niin kuin ainoa kohtaus, mikä on leikattu Conan Barbarista pois. Toinen saattaa olla ehkä, niin kuin, että kylässä tapetaan lapsia, mutta niin kuin, se on vähän epäselvä, miten se selitetään siinä kirjassa se, että niin kuin, kuvasko ne loppujen lopuksi niitä kohtauksia. Mutta jos jotain, tai kun jotain leikattiin Conan Barbarista, se koskee sitä ihan alkukohtausta. Mutta hei, tässä oli koko alkuvuosi 84 vuoden mun leffavalinnat. Toivottavasti olette nauttinut. Toivottavasti olette nauttinut. Ja nyt sitten, hei, ennen kuin mennään kaikkien katsojien visaan, niin otetaan tästä kuule arvonta pois. Itse asiassa, katsotaan jos tulee vielä superchattia, mutta otetaan tässä ensin supersäkkien arvonta. Eli nyt tämä on supersäkkien arvonta. Tämä seuraava arvonta on supersäkkien arvonta. Jos olet kanavan supersäkkitilaaja,
Jos olet kanavan supersäkkitila ja olet siellä mestoilla, niin pistä numeron tiskiin. Ja mä kutsun lauteille sitten supersäkki. Tietysti jäsen. No niin, supersäkki. Numero tiski. Ai. Jakke Rautio, uusi supersäkki, onko paikalla? Jakker, Plevna Siideretten kruunamaton kunkku. Onko paikalla Niko Räsänen? Silver Fang, California Jani. Annie Rose, ei varmaan tänä iltana paikalla. Saavikko 24. Naava Parta. Niko K. Niko K. Ja Juuso Paakko. Janne S. Piti olla, mutta vaihdetaan järjestystä. Kai. Onko paikalla Kai? Jari MR. Kerran 2. Paska Samppa. JK. Einari Keskiaho. Fimbul. Team Ketunleipä. Markus Känsä-Kangas. Hank Meisters. Ossi Leffa Arkisto. Harri Jokinen. Kuko. Ale. Jamo Salonen. Ainakin alussa oli. Antti Kökkö. Niko 75. Ainakin. Freakasoid 85. 100 olla. Timo M. Dankko. Yläpelti. Eppu Kupila. Nappioilla ja Epis 33 ja Oiskuu ja Kondis. He ovat kanavan supersäkkijäseniä. Osa niistä on 50 kuukautta. Alkaa tulee kohta täyteen kyllä. Voi saakin. Kaikki kunnia kanavan supersäkkijäsenille kyllä. Epis tuli just paikalle. Kappas live perjantaina. Joo, siis tänään nyt on perjantaina live. Anteeksi, siis niin kun mä yritän mahdollisimman tarkasti kommunikoida näitä, mutta huomenna on meno. En pääse niin huomenna tulee. Mutta Epis 33, häitä sulle ja Napille numerot sieltä niin mestoille. Ääni Uunolle armeijassa, kun näkyy vielä listalta puuttuva. Joo, ei muuten ollut vielä Uuno armeijassa kyllä. Ja Epikselle sitten otetaan heti seuraavaksi toi supersäkkiarvonta. Epis 313. Kiitos. Miksi ei sanota, mitä supersäkki voittaa? Supersäkki voittaa filmipaketin, jossa on 5 elokuvaa. Eli supersäkki ja superjäsen voittaa aina 5 filmiä. Sitten kaikkien arvonnassa on palkinnossa 2 elokuvaa. Noniin. Onko numeroita tiskissä nyt? No niin. Napille arvotaan 24. No niin. Sitten antaa mennä, eli valitaan Wheel of Fortune sitten Toivottavasti toi kuulostaa räkäimeskely kuulostaa niin kuin lujempana kuulostaa ärsyttävältä. Joo, anteeksi nyt kun puhuu. Koittakaa joskus puhua, tiedätkö, niin sellainen 3 tuntia putkeen. Itse asiassa kohta tulee 4 tuntia putkeen. Niin puhukaa joskus tällä ja juokaa siinä samalla alkoholia ja katsokaa mitä tapahtuu. Spin the fucking wheel! Holy shit, holy shit, holy shit is spinning! Holy shit! Ensimmäinen numero on 0, ja se todellakin voittaa, kellä oli 0. Ei vaskaan kuseti, ei se tarkoita hevon vittua. Spin the fucking wheel. Spin the fucking wheel! Oi. Satanan wheel spin the, se pyörii sittenkin satana. Galileo, satana kusipää tähtitieteelle, vittu löysi planeettoja, satana vitusti avaruudesta. Satana, sen jälkeen satana 30 satana planeettaa löytyi vittu Jupiterin läheltä, satana heti suoraan perseeseen 30. Epis! 31. Jos ei ole direct-hittiä, niin eiköhän se ole Epikselle sitten supersäkki.
Epis. Mä en ainakaan löydä toista numeroa, mikä olisi lähempänä. Naavoparta 20. Pretty dang close. Pretty dang close. Noniin, Epis. Kirjoitetaan supersäkki Epis. Epis. Onneksi olkoon Epis. Sinun lähtee filmipaketti, jossa on 5 filmiä. Mulla ei kyllä sitä nyt tässä esillä, mutta tulee sitten. Noniin. Sitten seuraavana arvontana on meillä tässä Supersäkki 2 arvonta. Ja siellähän pääsi mukaan sitten Epis vielä tossa, kun aavistuksen verran lykättiin sitä. Joten onneksi olkoon, tai katsotaan nyt sitten mikä se onni on, mutta niin kuin, katsotaan sitten pääseekö Epis palkinnolle tässäkin sitten. Se olisi niin kuin double dip, olisi kyllä kova. Se olisi double dip onko. Ja muistakaa, tämän jälkeen tulee sitten kaikille avoin 84 ja lupaan, tämä on extra hard, extra vaikea, erittäin 00 vaikea, erittäin vaikea. Mä voin taata, että kukaan teistä ei tiedä kaikkia vastauksia. Niin kuin, vittu, tää on niin vaikea, että vittu tulee äitiä ikävä, saatana. Niin. Koska viimeksi oli niin helppo visa. Mutta nyt on niin vaikea. Siellä edes elokuvan ekspertit ei tiedä. Mutta nyt sitten Supersäkki 2. Ja sieltä lähtee Raatteen tie Supersäkki 2. Sieltä vittu äijä tipahtaa satana vasemmalta oikealta. Karate Kid satana kurkipotku. Sieltä tulee satana. Sieltä tulee niinku suoraan iso kurkipotku ja tällä. Ai, ei mitään. Pelin on jatkuttava, Raatteen tie on jatkuttava. Siellä Partaparoni tipahti, mutta ei se mitään. Siellä on vielä monta nimeä. Siellä niinku konepistoli papattaa ja sieltä niinku äijät tipahtaa. Kyllä, tämä on verilöyly. Tämä ei ole mikään kissannainti. Tämä on verilöyly. Tämä on Niko 75. Hevimursu. Partaparoni. Ei voi olla Niko putosi paikan. Hevimursu ja Partaparoni. Sieltä menee. Ai, kuka menee? Jumalauta! Tämä on liikaa kauhua. Enemmän terroria kuin ydin-sota. Tämä on pelottavampi kuin Jack Nicholsonin kirveen kanssa. Tämä on selvää niin kuin kaikkien kuninkaiden. No niin, hyvä. Super Heavy Walrus. Yeah. No niin, onkohan Super Heavy vielä paikalla? No niin, onneksi olkoon Super Heavy. Alkoi tulee epätoivota. Ei vitsi, mä en jaksa huutaa. Mutta pakko se on kuule. Te ootte sen Anna sainut. Te haluatte nähdä kun mä huudan, eikö niin? Super Heavy. Super Heavy. Superchat-arvonta meni jo. Nyt sitten. Jutsi Master. Nyt let me introduce. Kaikista jännittävin peli. Nyt kaikki on mukana pelissä. Otetaan visa. Nyt on visa. Elikkä pelin henki on seuraava. Elikkäs vastaatte numerolla 1-4. Mikä teidän mielestä on oikea vastaus? Tässä on 10 kysymystä. Se, joka saa eniten oikeita vastauksia, voittaa pelin. Jos on useampi sama pistemäärä, otetaan deathmatch. Kaikki tietää tämän pelin kysymyksen, tai siis pelin hengen. Nyt sitten, ootteko valmiita? Ja tää on siis kaikille vapaa peli. Eli saa pistää numero. Mä ohjeistan teitä sit kun as we proceed. No niin. Nyt sitten. No niin, sieltä lähtee. Start on käynnissä. Yes. 84 leffat visa käynnistykö. Minuutti aikaa. Ei kun sitten kusetin saatana. Se on 57 sekuntia aikaa. No niin. Elikkä vastaatte numerolla 1-4 10 kysymystä. Nämä on extra hard.
Jos joku saa kaikki oikein ja se on tietoinen, I salute you. Martti Ahtisaari! Epis 313 on melkein jo voittaja. Martti Ahtisaari, ai että. Kiitos Epis, Martti Ahti. Mutta nyt peli alkaa. 10 sekuntia. En varmaan vittu irvistänyt. Don't bullshit me, I don't like it. Ensimmäinen kysymys alkaa nyt. Eli, montako katsojaa vapaaduunari Ville Kalle sai Suomessa elokuvateatterikierroksellaan vuonna 1984? 80 106, 661, 551, 1510. Heti vaikea kysymys. Mitähän se vapaana duunaa toi sakeli Ville Kalle? Perkele Ville Kalle. Nyt mä haen jonkun arvonta juomaan tähän. Kyllä, oikeesti. Ryemild IPA. Noniin, vastauksia tiskiin. Kertokaa hei kavereille, että jos ei ole katsomassa liveä, niin tulee nyt katsoa liveä, niin pistetään live kysy. No niin, kuka vastasi oikein? Kenellä on eniten vastaus? Oikea vastaus on 551. Eli todella vähän katsojia. Well, we're waiting. Se on niin paljon vastauksia, että tämä tietokone räjähti. Tässä muistaakseni ikinä kestänyt näin kautta. Vilho näyttää kohta extra hardi. Okei, 10 sekuntia seuraavaan kysymykseen. Tää vieläkin laskee näitä. Okei, toimiiks tää? I don't know. Okei. Okei, Conan the Destroyer sai ensi-iltansa uusessa kesäkuun lopussa. Koska Suomessa? 15.1.85, 9.8.84, 50.84, 1.1.84. Itse asiassa mä en itekään muista tätä vastausta. Muistaakseni se oli kyllä saman vuoden. Ei mitään. Vartti Arkisaari. Kyllä ne varmaan ne vastaukset, vaikka se äsken ei näyttänyt, ne varmaan tallentuu sinne kyllä. Mä tuolla toivon sitä. Mutta tää on niin ammattilaissysteemi kyllä, että kyllä ne varmaan tallentuu. Noniin, oikea vastaus on Beast the fuck out of me. Muistaakseni se oli 5.10.84. Tarkastetaan vastaukset. Tuleekohan nyt oikea vastaus? Ei se taida tulla. It's not coming. Pitäisikö mun refresh? Ei, mä en uskalla refreshata tätä. Sitä räjähtää koko järjestelmä. No, seuraava kysymys.
Kuka seuraavasta henkilöistä näyttelee poliisiopistossa? 1. Martti Ahtisaari. 2. John Wood. 3. Bruce Mahler. 4. Ali Sheedy. Eli kuka seuraavasta henkilöstä näyttelee poliisiopistossa? Tästä mä muistan tämän oikean vastauksen kyllä. Kuka tietää? Se oli oikea vastaus 3. Bruce Mahler, joka näyttää Frackleria. Tää on vähän tyhmä, kun se ei nyt näytä tätä oikeesti. Mä en tiedä mikä tätä vaivaa. Että se on aikaisemmin toiminut ihan hyvin, mutta... Tää on niinku kiva, jos se näyttää nämä oikeat vastaukset tossa ja kuinka monta vastas oikein, mutta toivottavasti se myös näyttää lopussa ne. Pitikö tää olla vaikea? No, okei. Okay. Hei, it's coming. It's coming, Nico, it's coming. I'm coming for you, Nico, I'm coming for you. No niin. Seuraava kysymys alkaa tuota pitkin. Kuka sävelsi Karate Kid-leffan kenties muistettavimman biisin You're the Best? 1. Tony Stern. 2. Robert Tepper. 3. Giorgio Moroder. 4. Bill Conti. You're the best around. You're the best around. Martti Ahtisaari. You're the best. Ahtisaari. Bill Conti, joka on tehnyt myös Rockin unohtumattoman teemabiisin. You're the best around. Oikea vastaus on Bill Conti. Sanoinko mä äsken Bill Conti? Seuraava kysymys. Kysymys numero 5. Ollaan puolessa välissä. S-Home mielestä nämä on liian helppoja kysymyksiä. No, it's gonna get harder. Elokuvassa Karate Kid soi Cruel Summer, josta Ace of Base teki coverin. Kuka oli alkuperäinen esittäjä? Martti Ahtisaari and the Presidents. 2. Blondie. 3. Bananarama. 4. ABBA. Winner takes it all, di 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 di. Vai she's got it, she's gonna be Martti Ahtisaari and the Presidents.
Di, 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 di. Di, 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 di. Di, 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 di. Di, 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 di. Di, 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 di. Kyllä se oikea vastaus oli Bananarama, Ding Dong Fudge. Hyvin menee. Jantero kysyi, mistä tää Martti Ahtisaaren juttu on alin perin. Se tuli muun TV:llä silloin 2000-luvun alussa kyllä. Siinä Martti Ahtisaaren kysyttiin, että kuka seksikäs oriental kissa oli yksi Charlien enkeleistä? 1. Super Mario. 2. Eikö se oli... Kuka Nintendon suosittu pelihahmo oli... Kuka on Nintendon suosittu pelihahmo? 1. Martti Ahtisaari. 2. Super Mario. 3. Sonic. 4. Jotain muuta. Niin Martti Ahtisaari on siitä lähtien ollut aina Martti. Ja sitten toinen oli, kuka seksikäs orientaalikissa esiintyy Charlien enkelissä? Tarja Halonen. Elokuvassa Friday the 13 Crispin Gloverin naamaan lyödään 1. Pokasaha, 2. Machete, 3. Lihakerros, 4. Korkkiruuvi. Vastaan numero 1, 2, 3 tai 4 chattiin. Korkkiruuvi, lihakirves, machete, pokasaha. Crispin Gloverin naama. Huom, Crispin Glover, ei Jasonin naama. Richard Papen ei taatusti tiedä tätä kysymystä. Tämä ei ole kompakysymys. Se on tasan yksi ase, mikä sen naamaan lyödään. Kyllä, oikea vastaus on lihakirves. Eli korkkiruuvi lyödään Crispinia kädestä läpi, ja sen jälkeen se on naulittu siihen, ja sen jälkeen tulee lihakirves naamaan sieltä. Mä vielä katsoin pysäytyskuva, se on lihakirves. Se ei ole machete, se on lihakirves. Täytyy selvittää tää asia tästä, että minkä takia se ei laske näitä pisteitä oikein kyllä. Ja Crispin Glover tanssi niinku, tähän väliin. Niinku. Se on paras hahmo varmaan kaikissa Friday the 13:istä yhteensä, niin on Crispin Glover se tanssimovesit kyllä. Seuraava kysymys alkaa tuota pitää. Mistä elokuvasta tämä kuva on? 1. Top Secret, 2. Spinal Tap, 3. Repo Man, Once Upon a Time in America. Anaaliapu, Anal Intruder. Tää on mahtava kohtaus. Mä tykkään tuosta paketista, missä tää Anal Intruder on paketoitu tohon. Siinä on tämmönen vanhempi pariskunta, se on se hymyilet. Joo, tää on niinku hyvä juttu. Mä tykkäisin, että jos taas Once Upon a Time in Americassa, tää niin sopisi tosi hyvin siihen tunnelmaan kyllä. Kyllä oikein vastaus oli Top Secret 1. Kesti tuntikausia meidän kirurgilta saada hymy pois hänen naamaltaan, kun oli... Tää jätkä oli mennyt hotellihuoneeseen ja pistänyt väärän verkkovirran päälle ja sitten se ilmeisesti se nyrkki oli mennyt sen perseestä suoraan niin, että se on tullut mahasta ulos tai jotain.
Jaha, sitten 2 kysymystä, ei kun 3 kysymystä vielä, 8, 9 ja 10 vielä, että nyt, mitähän ne kysymys, mä en edes muista mitä ne kysymys. TV:ssä taisi olla perätuuppari, se on kyllä paljon parempi nimi toi perätuuppari kuin anaaliapu. Mikä on anaaliapu? Siis se on joku niinku, tiedätkö, ulostuslääke tai joku semmonen, tiedätkö, joku rasva, niinku anaaliapu, mutta perätuuppari, nimenomaan anal intruder, ehkä niinku perseen tunkeutuja. Noniin, kuka hyräilee näin? Noniin, kuunnelkaa mua. Mie, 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 mie. Mie, mie. Mie, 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 mie. Mie, mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Maito Ahtisen and the Gizmo. Martti, iso perse. Kyllä se oikea vastaus on Gizmo. Harmi kun tää ei nyt näytä niitä oikeita vastauksia. Haluaisin tietää, moniko osasi sen arvata oikein. Onkohan tää sittenkin liian helppo, liian vaikea kisa? Se muuten, mä huomaan tässä niinku vastaukset. Se joku yksi pistää vastaukseen ja sitten kaikki imitoi sitä vastausta. Mutta mitä jos ne 2 ensimmäistä on väärässä? You fucked it up, you fucked it up, man. You fucked it all up. You fucked it all up, man. You fucked it up. Joo, kato, yleensä tässä pitäisi olla tulokset, jos ne, kun tää tuntuu vähän pitkältä, kun niitä tuloksia ei oikeasti tule tähän, vaikka yleensä ne pitäisi tulla. Mutta ei se mitään, ei tässä ole enää kauaa, tässä on 2 kysymystä. Mikä oli paikan nimi, missä Ghostbusters nappaa ensimmäisen haamuunsa, eli hotellin nimi? Sedgwick Hotel 1, 2 Sedelbaum Hotel, 3 Hotel Ritz, Hotel Cosa Nostra. Hotel Ritz, Sedgwick 2 Sedelbaum, 4 Hotel Cosa Nostra. Mikä oli hotelli, missä Ghostbusters nappaa ensimmäisen haamuunsa? Nyt se tulee vähän variaatio vastauksessa, kyllä, enemmän kuin muissa. Hotel Ritz, Sedgwick Sedelbaum, Hotel Cosa Nostra. Huom. Te ette kerkiä katsoa tätä Googlesta. Kuka teistä on viimeksi kattonut Ghostbustersin? Mutta nyt minuuttia. Oikea vastaus on Sedgwick Hotel, eli 1. Mä sanon, että tää on extra hard. Ja vielä viimeinen loppukysymys. Tää on kaikista vaikea. Tuossa olisi pitänyt Hotel Ritzin tilalla olisi pitänyt Hotel Ahtisaari. Noniin, viimeinen kysymys sitten. Tää on ei vitsi. Kato, kun mä en pysty ajan kyselyä tässä. Mä en pysty tietämään sitä, miten tää toimii lives. Mutta Poliisiopiston klassikkokohtauksessa tanssitaan Blue Oyster Barissa El Bimbon tahtiin. Mutta mikä yhtiö alun perin biisin on esittänyt? Los Noches del Bimbo. Los Noches del Bimbos.
Los Bimbos, Bimbo Jet, 4 Bimbo Express. Los Noches del Bimbos. Los Bimbos. Bimbo Jet. Bimbo Express. Mä voin teille kertoa, että tää oli ranskalainen yhtiö. Los Noches del Bimbos. Mä tykkään toista. Los Noches del Bimbos. Los Bimbos. Los Bimbos on vaan mies. Okei. 3, 2, 1. Ja viimeinen kysymys, se on siinä. That's it. Mä voin sanoa sen teille, että se oli Bimbo Jet, ranskalainen yhtye vuodelta 1975. Ja siitä on, suomalainen Marion on tehnyt remakein sitten, cover-biisin on tehnyt kyllä, mutta siitä me ei puhuta, mutta siis alkuperäinen biisi oli Bimbo Jet. Katsotaan nyt sitten, toimiiko tää pisteiden lasku tässä. Mä todella toivon, jos tää pisteiden lasku toimii, niin we're fucked, man. Sitten meidän pitää mennä vaan perusarvontaan sitten. Ja hei, what can I say? Tekniikka petti. Come on, Jusimasta. Älä nyt laske koko ajan piruja seinälle sieltä. Oli paska kysymys. Ei voi tietää elokuvaa katsomalla. No, ei todellakaan voi. Hei, pisteet tuli JT! 9 oikeata vastausta. Leo Laitin 9 oikeasta vastausta. Laurilla 9. Pops 8 vastausta. M. Jaara. Eli hei, JT 88, Leo Laitinen, Lauri. Meillä on 3 henkilöä, jotka on oikeat vastaukset pistänyt niin kuin 9 kertaa. Kellään ei ollut 10/10. Eli voisiko sanoa, että tämä oli siltikin vaikea, vaikka kaikki naureskeli, että vittu, tää on ihan vittu helppoa, saatana. Mutta hei. Näin se menee. Eli Deathmatch otetaan JT, 88, Leo Laitinen ja Lauri. Deathmatch, eli me pistetään Deathmatch. Leo ja Lauri. Noniin. Nämä 3 sälliä pääsevät deathmatchiin. Nyt vedetään aika kymppiin. Tää on extra slow. Ja sieltä lähtee 3 jätkää. Kuka telotetaan ensin? Kuka telotetaan ensimmäinen? Kuka telotetaan? Kuka lähtee ensimmäisenä satana tähän maailmasta pois? Onko se Leo, Lauri vai... Ai JT! Satana! Sieltä lähti lukemaan satana harppua soittelemaan Tiine. Ei jumalauta! Siellä Lauri ja Leo Laitinen menee taistelun loppuun asti. Ai saatana! Tämä on tappamisen ja verenjanon meininki. Tämä on hirveetä teurastuksen riemujuhlaa. Jätkiä ei ole koskaan tapettu näin pahasti kuin tässä niinku hitaassa. Tää on etänä vastaan etänä taistelu, mutta ei se mitään. Tämä on jännityksen takia vedetty näin pitkäksi 10 sekuntia. Tämä intervoli on. Tämä on satana moinen kiisa. Missä mulla on viina? Lisää viina. Siellä Leo Laitinen on suverenisti johtamassa, kyllä, mutta epäilen, että Lauri saattaa tulla kyllä perästä takaa. Perästä kuuluu nimittäin Leo Laitinen, ootko se ikinä kuullut sitä vitsiä tai juttua tuosta niinku kilpikohdasta Jäniksestä? Sieltä se Lauri tulee saatana, kuten Rauli konsanaan tulee helvetisti. Ei jumalauet. Ai, se on Leo Laitinen, se on siitä huolimatta Leo Laitinen, viimala. Leo Laitinen.
JT nielee katkeraa kalkkia. Oh shit. Noniin. Eli ei kun siis kaikkien arvonta on. Voittaja on Leo Laitinen. Leo Laitinen, lähetä mulle sun osoitteesta ruudussa näkyvä sähköpostiosoitteeseen. Todella paljon onnea ja toivottavasti olette nauttineet tästä lähetyksestä. Ja me palaamme ruutuun sitten 84 vuoden elokuvissa palataan ruutuun sitten varmaankin lähempänä joulua. Mutta ensi viikolla, ainakin näillä näkymin, lähetys on taas lauantaina. Palataan silloin asiaan ja aiheena silloin on varmaan taas videodieetti. Todennäköisesti kyllä. Hei! I'm out. Huomenna tosiaan ei ole live-lähetystä. Mä menen sen synttärikekkereille. Sillä on Tommi ja Annukka. Kaksoset täyttää sitten vuosia. Muistaakseni täyttää saman verran mitä mulla nyt on, eli 44. Voin olla väärässä. Ehkä se on 43, mutta aika lähellä kuitenkin. Sunnuntaina ei ole videotalkki, mutta maanantaina on videotalkki, koska sunnuntaina menee kattoon toi Horizon, Kevin Costnerin filmi, ja se vie koko viton päivän. Se kestää 3 tuntia. Me mennään, mikä se oli puoli 4 näytökseen, niin se kestää se, ei kun 4:30 näytökseen. En mä ota sen jälkeen enää liveen, mutta niinku maanantaina videotalk live, voidaan chiikata vähän Vinegar Syndromen noita uutuusjulkaisuja, koska nehän julkaistaan siinä sitten just maanantaina, niin otetaan se maanantai-illassa sitten jo. Mutta ensi viikolla tavataan sitten videotalk-meiningissä, ja hei, muuten on tulossa hyviä videoita, eli keep on watching, man, kyllä. Kalifornialla on tänään sytär. Hei, onneksi olkoon Kalifornian Jani. Wow. Fucking amen. Onneksi olkoon. Tuleeko Horizonista arvostella? No siis mä olettaisin näin, että me kuvataan, Apassi tulee kans messiin ja Mätsi tulee messiin, niin olettaisin, että me kuvataan kyllä arvostella, mutta mä en nyt halua luvata, jos se on tilanne silloin, että ei pysty kuvaa ja näin, mutta niin kuin olettaisin, että tulee. Jep. Mutta tämä tässä tältä iltaa. Meikä lähtee nyt on varmaan televisio ääreen, siis niinku oikeesti. Tämä tästä. Ehkä mä otan lasille vielä jotain whiskyä ja jotain. Mutta niinku hyvää yötä. Richard Pubbe menee huomenna kattoo Horizonia. Okei. Mutta nyt. I bid you very good night, sirs and madams. Ja kiitän Supersäkki-jäseniä, kanavan Ujuju-jäseniä ja kanavan support-jäseniä, tukijäseniä ja kaikkia kanavan katsojia ja tilaajia.